Kello on vartti yli. Tervetuloa teekkarikokoukseen. Onko joku jotain, jota odotetaan vielä? Tietääks joku, että joku puuttuu? Okei. Okay. No joo, no mennään tähän kohtaan yksi, eli kokouksen avaus. Ja avataan kokousajassa 17.15. Siirrytään kohtaan kaksi. Läsnäolijoiden toteaminen. Tässä on mulle nämä toimitut niin nimettää ja ihan täydellinen tämä lista, mutta aletaan käymään läpi tätä ja sitten huutakaa, että paikalla, kun teidän nimi tulee. Eli aloitetaan arkkareista. Kaisla Soljanto. Paikalla. Aina Hukkanen. Paikalla. Sitten Aasselta Antti Regelin. Paikalla. Meri Hiipakka. Paikalla. Fysiokilalta Anna-Maria Raduli-Baka. Paikalla. Martti Ranta. Inkupiolta Max Müller. Rosanna Manninen. Paikalla. Konnesöörikilasta Lauri Seutu. Paikalla. Senja Santala. Paikalla. Maamittarikilasta Janne Kousa. Paikalla. Ja Tommi Alajoki. Paikalla. Prodekolta Pekka Urvas. Paikalla. Ja sitten Veeran tilalla oli joku. Merikalke. Yes. Sitten PT:ltä on Hanska. Paikalla. Ja Atte Reunanen. Paikalla. Sitten Pujalstakilasta Reetta Penttinen. Ilmoitettu ainakin, onko paikalla? Tulkitsin, että ei. Rakennusinsinöörikilasta Jaan Rönkkä. Paikalla. Ja Fanni Matson. Täällä on. Selvä. Otaniemen Sikiltä Johannes Ora. Juu. Ja Erna Virtanen. Tämä on tärkeää, koska Sikkejä on kaksi, on Oulussa ja Otaniemessä, niin sitä aina tehdään eron väliin. Täffältä Christian Segerkrantz ja Edward Ohlström. Tietokillasta Oskari Järvinen. Paikalla. Ja Niklas Valuri. Juu. Selvä. Onko jotain, joiden nimiä ei sanottu siellä? Kymistä. Joo, yksi kerrallaan, kiitos. Kymistä kilta. Anna Kärjäinen. Ja Arvi Heinikki. Arvi Heinikki, selvä. Siellä Atene, Arne Talvela ja Marianna Malkamäki. Joo. Antaako se kemistikivalta oli Anna Kääriäinen ja Hanna Kääriäinen. Hanna ja Arvi Heini. Arvi Leiniä. Heiniä. Onko muita eri nimeä sanottu siellä? Fyskilta Henri Prax. Fyskilta Henri Prax. Ja siinä okei. Okay. Joo, kyllähän se on tullut. Nää, niinku siis, aina kyllä on välillä, jos me äänestetään jostain, sit siellä on väliä, ketkä on varsinaisia ystäviä. Mut sit täällä oli vielä edessä joku. Skamanderin Kimi. Joo, haluatko sä esitellä itse nopeasti? Pyöreän tornin killa Kiltomani, eli puheenjohtaja. Jees. Sit voidaan varmaan todeta, että paikalla on myös Matias Saikku, ylioppilaskunnan hallituksen jäsen ja teekkarikokouksen varapuheenjohtaja, tänään sihteerinä. Sitten vielä sekä Samu Nurmi, AY:n vastaava tuottaja. Ja moi kaikki, mä oon tosiaan Onni Lampi, mä oon tämän teekkarikokouksen puheenjohtaja. Teknisesti ottaen jo toista vuotta peräkkäin, mutta ensimmäinen kokous vasta. Oliko muita vielä, joita ei mainittu? Siellä teekkarijaustolaisia, esittäytykää vaan. No, kiitos. Selvä. Ja OUPSilta on paikalla henkilökuntaa. Kyllä toinen. Selvä. Sitten suljetaan kohta kaksi, siirretään kohtaan kolme. Kokouksen laillisuuden kokouksen päätösoluksen toteaminen ja pohjastus on, että näin on. Viikko etukäteen on toimitettu tämä esityslista ja ohjesääntöä on ainakin mun nähdäkseni noudatettu näin ja sen suhteen, eli ollaan päätösvaltaisia ja en tiedä, miten laillista toiminta muutenkaan on, että mitä laitonta me voitaisiin tehdä, mutta selvä. Sulten kohta kolme, yritän kohtaan neljä. Kahden pöytäkirjan tarkastajan valinta ja ääntenlaskijoista päättäminen. Onko vapaaehtoisia pöytäkirjan tarkastajiksi? Näin paljon. Historiallinen hetki. Kaikki on yhtä haukkaa. Selvä. Eli sieltä pöytäkirjan tarkastaja Christian Segerkrantz ja Herran Virtanen myös vapaaehtoinen. Ja sitten valitaan ääntenlaskijat kanssa. Tuskin tulee tarvetta. Mutta valitaan nyt vapaaehtoisia. Siellä Edward. Yes. Ja kukas muu?
Yes. Selvä. Ja teillä varmaan käyttötoimintoja toisten varahenkilöinä tarvittaessa. Sitten suljetaan kohta 4, siirrytään kohtaan 5, kokouksen työjärjestyksen vahvistaminen. Tässä on mun lähettämä esityslista. Siellä on tällaisten peruskokouskohtien lisäksi 4 tuollaista, anteeksi, 5 tuollaista niin kuin asiakohtaa, ja ne on sellaisia kohtia, mistä me voidaan tehdä päätöksiä. Ja luonnollisesti on tuo muut esille tulevat asiat kohta, missä voidaan kyllä keskustella ihan mistä te haluatte tai jotain, mutta huomioikaa, että vain noi numeroidut kohdat on sellaisia, missä me voidaan päättää yhtään mitään. Eli nyt jos jollain on joku juttu, minkä te haluatte, että jostain päätetään enemmän kuin sille, että ihmiset keskustelee aiheesta, niin nyt se pitää sanoa tai sitten vaihetkoon iäksi. Siellä. Mä haluaisin sitä tänne kohtaan 12-13 väliin teekkarikokoukseen koolle kutsuminen, jossa keskustellaan siitä, että miten jatketaan tästä eteenpäin. Okei, okay. Ihan legit juttu. Se on esityslistan ulkopuolelta, joten kannattaako joku tätä lisäystä? Siellä, selvä. Okei, todetaan, että lisätään esityslistaan kohta 13 tai 12-13 väliin kohta teekkarikokouksen. Olisiko teekkarikokouksen seuraava kokous tai joku kokoontumisaikataulu tai joku tämmöinen? Haluatko sä, onko sulla jotain omaa esitystä siitä? Vai sä haluat? Niin, okei, okay, no niin, selvä homma. Onko muita kokouskohtia siellä? Teekkarikokouksen puheenjohtajan valinnan prosessi ja tulevaisuus. Selvä. Haluatko sä, että sekin ollaan niin kuin ennen, olisiko sun mielestä fiksi olla ennen vai jälkeen tuon kokousajan kohdan? Itse asiassa varmaan ehkä ennen tässä. Onko mielipiteitä suuntaan tai toiseen? Munkin mielestä olisi fiksu olla ensin, koska silloin väliä, että miten se puhuisi valitaan, että miten se piti aikaisen kokouksen voi pitää. Okei. Okay. Ihmiset selkeästi kannatetaan, eli lisätään sinne tota. Eli mikä tältä tarkka teekkarikokouksen puheenjohtajan valintaprosessi? Vaikka sillä. Okei. Onko sinulla siitä jotain omaa esitystä vai onko vain niin kohta, mistä sinä haluat jutella? Halutaan jutella siihen. Okei, okay, no. Mitäs muita? Kaikki tällaiset kohdat on siis niin erittäin hyvä juttu. Jos teillä on tällaisia mielessä, niin sanokaa vaan, että voidaan päättää. Tulkitsen, että ei. Eli mä esitän, että päätetään hyväksyä kokouksen työjärjestykseksi esityslista kahdella niin kuin mainitulla lisäyksellä. Päätettäneen päätetty. Sitten tullaan kohta 5, siirrytään kohtaan 6 ilmoitusasiat. Voisin ainakin ilmoittaa, että tämä kokous tallennetaan OPSin toimesta, tämä ei live striimata, mutta tästä tehdään tallenne nimenomaan historiallisista syistä, ja jos jostain keskustellaan, sitten on jotain pohjaa niin kuin palata niihin keskusteluihin niin kuin myöhemmin. Ensin voisin ilmoittaa, että tämä on ylioppilaskunnan historian ensimmäinen teekkarikokous, ja voitaisiin ottaa sille ehkä pienet aplodit tässä vaiheessa. Venaatko se hetken, mutta Will päätti, että hän ei halua toimia. No joo, niin näköjään. No niin. No mitä sä teit? Control Shift Windows B. Mitä? Okay. Onko muita ilmoitusasioita? Kuka? Anteeksi, on myöhässä, en löytänyt tänne. Mikäs sun nimi on? Veetta Penttinen. Veetta Penttinen saapui 26. Hetki. Joo, jos ei muuta, niin tähän väliin voitais ottaa sitten, oliko teekkarijohtajalla jotain kuulumisia, mitä haluatte kertoa? No joo, yleisesti voidaan sanoa, että teekkarijohtajakin on nyt tämän pitkälle venyneen pandemia-ajan jälkeen jälleen aktiivisesti tunnuva ja pääsääntöisesti myös hyvin voiva. Ollaan päästy jatkelemaan semmoisia tapahtumia, mitä meiltä ehkä vuoden aikana monesti odotellaankin, ehkä näkyvimpänä blogilasia, jos otetaan ajopäivät, on näkynyt tämäkin tässä oleville ihmisille. Myöskin varmaan jämärän jälki on tälle porukalle ollut semmoinen tässä viikolla tapahtunut oikein blogilasia. Ja ollaan paljon myös käyty keskustelua ohjausryhmän ja AT-perusta50-jaoston kanssa yhdessä tulevasta vuodesta ja siihen liittyvistä asioista. Sulla on jotain kysyttävää teekkarijaoston tyypeiltä? Jos ei, onko silloin kysyttävää yleisesti niin kokousjärjestelyistä tässä vaiheessa? Näyttää siltä, että ei. Eli näin ollen suljetaan kohta 6 ja siirrytään kohtaan 7.
Lyhyt kertaus Tekrikouksen taustoista. Kuinka moni täällä oli siinä mun keväällä pitämässä perehdytyksessä paikalla? About puolet. Eli varmaan ihan oikeaan paikkaan. Kuinka moni muistaa siitä, että mitään siitä perehdytyksestä? Noin puolet niistä, jotka paikalla. Eli ihan hyvä kerta asioita. Eli niille, jotka ei tiedä, mä tosiaan pidin tuossa maaliskuussa sellaisen lyhyen perehdytyksen, missä käytiin läpi vähän, että mikä tämä niinku idea tässä on ja mitkä nämä historiat tai niinku historialliset tekijät täällä taustallakin on. Ja nyt on tämmöinen nopea kertaus. Eli teekkarikokoushan on niinku luotu ratkaisemaan semmoinen tietty niinku ongelma, joka on siis se, että miten niinku teekkarit pystyy keskenään niinku päättämään asioista, mistä teekkarit nimenomaan haluaa päättää, mitkä on sellaisia niinku kulttuurillisia asioita. Eli aiemmin on ollut semmoinen vähän niin munakana ongelma, että teekkarit on esimerkiksi halunnut päättää teekkarilakista tai teekkarihymnistä. Sitten nämä asiat on mennyt vähän niin kuin yleensä teekkarijaostolle, joka on ollut vähän sillä, että jos ne on yleensä jäänyt semmoinen limboon. Sitten on saattanut mennä ylioppilaskunnan hallitukselle, mikä ei ole halunnut päättää niistä asioista, koska on koettu, että se on, niin kuin, ei ole heidän asiansa. Jonkin jälkeen ne yleensä on mennyt edustajistoon, missä kaikki ei-teekkarit on ollut lähinnä silleen, että miksi meidän aikaa tuhlataan tämmöisillä jutuilla. Ja sitten ne on kierrynyt sellaiset niin muutaman vuoden syklissä vähän niin kuin kehää, kunnes sitten tässä yhteisrakenneprojektin niin kuin myötä tämmöinen perustettiin. Tämmönen. Ja nyt ja niin kuin tärkeää tässä on tietää nimenomaan tämä, että miten tämä homma toimi niin kuin aiemmin. Eli kaikki, niin kaikki tietää, niin Back in the Days meillä oli TKY, ja TKY oli teknisen korkeakoulun ylioppilaskunta, jossa luonnollisesti oli teekkareita jäseninä. Ja käytännössä TKY:n hallitus oli niin kuin se ylin päättävä tai operatiivinen elin siellä, joka valitsi, niin kuin, jonka valitsi niin kuin teekkarien edustajisto. Eli edustajissa oli vain teekkareita. Ja sitten oli tämä teekkarijaosto, ja ideana oli vähän niin kuin se, että hallitus päättää, ja sitten teekkarijaosto niin kuin toteuttaa sen, mitä teknisen korkeakoulun ylioppilaskunnan hallitus niin kuin päätti. Ja se nimenomaan sellaisia asioita, niin kuin jotain lakkilupia tai tällaisia, mitkä nyt rehellisesti oli sellaista, että hallituksella oli parempaakin tekemistä kuin myöntää lakkilupia. Ja jaoston niin kuin puheenjohtajan nakki oli yksi semmoinen hallituslaisten nakki, mitä hallituslaiset niin kuin teki, eli joku oli, mikä se nyt olikaan TKY-hallituksen isäntä, jos muistan oikein, joka oli vaan niin kuin teekkaristin puheenjohtaja, tai no, en halua vähätellä, mutta joka oli niin kuin teekkaristin puheenjohtaja. Eli siinä ei ollut sinänsä mitään sen kummosempaa niin kuin, hallintorakennetta siinä niin kuin edessä. Okay. No, sitten AY:llä tämä homma vähän niin kuin moninkertaistuu, eli kun on AY, ja edelleen on AY:n hallitus, minkä hallitsee AY:n edustajista, mutta se ei ole niin pelkästään enää teekkarijuttu, vaikka siellä käytännössä aina on enemmistö teekkareita. Ja teekkarijaostoa valitaan hyvin samalla prosessilla kuin ennenkin, eli niin kuin hallitus nimittää sen jaoston in essence. Mutta sitten se ero on siinä, että nykyään teekkaristen puheenjohtaja on niin kuin erillinen niin kuin homma, ja teekkaristen puheenjohtaja ei sinänsä välttämättä on missään tekemisissä hallituksen niin kuin normaalien projektien kanssa, ihan luonnollisesti syystä, koska se on hallituksen jäsen. Ja sitten niin kuin TEI on yksi AY:n monesta muustakin jaostosta, ja se tekee pitkälti sama asioita kuin TK:n aikanakin, mutta teekkarijaostoa ei niin kuin valita edustamaan teekkareita mitenkään niin kuin eksplisiittisesti. Eli vaikka se yleensä on sellainen taho, mikä just päättää esimerkiksi lakkiluvista ja siellä istuu niin kuin fuksimajuri ja niin edespäin, niin teekkarijaosto ei ikinä valita silleen, vaikka siellä on jokaisesta killasta tai korkeakoulusta merkittävällä tavalla edustusta tai jotain, vaan sitten valitaan niin kuin teekkarijaoston puheenjohtaja ja tuottaja valitsee sinne haasteelle niin kuin hakijoita. Eli ensinnäkin se on niin kuin hakuperusteinen järjestely, eli jos sinne ei vaikka hae ketään niin kuin engiltä, niin sitten siellä ei ole yhtään engiläistä. That's it. Yes. Ja sitten niin kuin yksi tärkeä pointti tässä on myös se, että ylioppilaskunnalla eli AY:llä ei ole käytännössä minkäänlaisia niin kuin sääntöjä tai dokumentteja mihinkään teekkariasioihin. Eli Back in the Days TKY-aikana oli sellaisia asioita kuin pysyväispäätöksiä, mitä hallitus oli joskus vaan päättänyt ja todennut, että tässä on nyt tämä pysyväispäätös siitä, vaikka keillä on oikeus käyttää teekkarilakkia. Ja sitten oli, niin kuin, ne oli käytännössä sellaisia asioita, mitkä sit, niin kuin, mitä pystyi tosi kevyellä prosessilla niin kuin päivittämään. No sitten ylioppilaskunnan hallituksella on vastaavia, tai AY:n hallituksella on vastaavia niin kuin tällaisia pysyväispäätöksiä, mutta ne ei ole, niin kuin, ne ei ole sellaisia niin kuin teekkarikulttuuria määrittäviä niin kuin dokumentteja. Ja tästä ollaan päästy vähän niin kuin siihen, että sit jos esimerkiksi tulee Piinalle niin keskustelua siitä, että pitäis vaikka teekkarilakista puhua niin kuin kriittisesti, ketkä sitä saa käyttää tai niin edespäin, niin ei ole oikeasti mitään niin kuin tarttumapintaa sille keskustelulle. Eli
Eli ei ole olemassa mitään tapaa, miten sä voit esittää jotain muutosta johonkin päätökseen tai johonkin dokumenttiin, koska semmoista dokumenttia ei ole. Tekkarilaki on vaan niin kuin, tavallaan status quo tällä hetkellä. Ja tekkarilaki on niin kuin ehkä paras esimerkki siitä, että miten niin kuin, homma toimii ihan hyvin, mutta sitten jos joku haluaisi muutosta, niin on tosi vaikea niin kuin fasilitoida sen keskusteluun. Ja niin kuin viime vuosien aikana on nähty, että vaikka sitä muutosta haluttaisiin tehdä, niin sen niin kuin fasilitoiminen ja niin kuin esille tuominen ja siitä niin kuin oikeasti päättäminen on tosi vaikeaa. Ja niin kuin, tähän valittiin tämä niin kuin teekkarikokous. Ja ideana on tämä, että tämä on niin kuin demokraattisesti valittu elin. Eli täällä on niin kuin kaikki teekkaritahot on edustettuina täällä. Ja ennen kaikkea se, että kiltojen vaalien kautta toteutuu tämä demokratia. Ja tämän takia mä niin kuin aina sanon, että muistakaa ilmoittaa ne edustajat mulle etukäteen. Että jos joku kilta vaikka toteaisi, että he haluaa niin kuin järjestää avoimen haun sille, että keitä killat voi tulla edustaa tänne, niin olisi voinut sen tehdä. Ja idea on niin kuin siinä, että nyt kun tämä porukka jotain päättää, ja ylioppilaskunnan hallitus vielä vahvistaa ne päätökset, niin kellään ei ole mitään nokonkoputtamista siihen, etteikö teekkarit itse olisi niin kuin päättänyt tehdä jotain. Tämä on niin kuin tosi tavallaan, no, mun mielestä oikeastaan ainut tapa tehdä tämä asia niin kuin ylioppilaskunnan sisällä. Ja ennen kaikkea tämä, että teekkarithan on aina ennenkin, mikä ei ole tavallaan estänyt vaikka jotain heittämässä neuvostossa, että hei, voisivat kaikki teekkarikiltojen puheenjohtajat keskustella asiasta ABC, mutta ei niin olekin tapahtunut. Eli mikään ei ole aiemmin estänyt tällaisia kokoontumisia, mutta nyt täällä on joku prosessi ja joku tämmöinen hyvä tapa, miten tätä voidaan edistää oikeasti. Ja nimenomaan tämä, että toiseksi tänne idea on ollut se, että tämä pidetään nyt tämä eka kokous, ja sitten tarpeen mukaan kokouksia sillä aina, jos joku taho haluaa sellaisen pitää. Eli tämän kokouksen voi kutsua koolle niin killat itse, eli tekerikokouksen jäsenet itse, tai sitten esimerkiksi yliopistokunnan hallitus voi todeta, että okei, nyt on joku asia, mistä tekerien pitää päättää, ja sitten kutsua tämän koolle. Ja teekkariyhteisölle pitäisi olla aika selvää, että miten tämä niin kuin, voivat ja eivät voi päättää. Eli tämän kokouksen idea on niin kuin se, että nyt jos joku on sitä mieltä, että no, eikö teekkarijaosto päätä asiasta X, niin pitäisi olla selkeää, että onko se niin kuin teekkarijaoston vai kenties niin kuin teekkarikokouksen päätettävissä asia. Ja sitten yliopistokunnan edustajiston ei tarvitse niin kuin, vapata päätään kulttuuriasioilla, että siellä käsitellään aika isoja asioita, ja sinänsä mikä ei estä sitä, että siellä puhuttaisiin kulttuuriasioista, mutta ikävä fakta on vaan se, että hyvin usein yliopistokunnan edustajistoon ei esimerkiksi valikoida sellaisia tyyppejä, mitkä vaikka edustaa millään tavalla kiltoja, tai siellä on puolet henkilöitä, jotka ei ole teekkareita, niin ei niitä kiinnosta puhua mistään teekkarihymnistä tai lakeista tai jostain, tai ylipäänsä mistään niin kuin teekkarien asioista, ja sitten se niin kuin vaan vie tilansa kokouksesta niin kuin joltain isolta päätöksiltä, kuten opiskelijakeskus tai muut vastaavia. Tässä oli lyhyt kertaus. Onko kysymyksiä, kommentteja? Kuinka monelle tuli fiilis, että nyt on vähän enemmän kärryillä tästä systeemistä? Voisi myös kysymys. Joo. Oli keskustelua siitä, että teekkarikokouksen päätöksiin on joko yhteiskunnan hallituksella tai edustajistolla oikeastaan muotoinen, niin mä ehkä vaan kysyisin tässä, mikä se tavallaan oikea muotoilu tai ohjessa, jos on näin niin päätösten kumoamisen. Hyvä kysymys. Ja pointtihan ei ole siinä, että kyse on päätösten kumoamisesta, vaan pointti on siinä, että kun vaan ne päätökset vahvistetaan yliopistokunnan hallituksessa, ja se minkä takia se tehdään, on se, että kun täällä jotain päätetään, niin ei haluta tilannetta, että teekkarit päättää jotain, mutta sitten se ei vaan tapahdu se asia ikinä. Eli sitten kun yliopistokunnan hallitus niin vahvistaa ne päätökset, niin ne on niin sanoisin, ne on niin legitiimejä päätöksiä, kun ne voi yliopistokunnan toimintakontekstissa olla. Ja se idea on siinä, että sit kun yliopistokunnan hallitus ne vahvistaa, niin sitten joku ne oikeasti myös toteuttaa. Joku huolehtii siitä, että ne menee yliopistokunnan semmoiseen, pipeline, jonka lopputuloksena ne on valmiit. Eli että ne ei jää semmoiseen limboon, että teknologi päättää jotain hienoja asioita, ja sitten kukaan vaikin tee niille mitään. Ja siinä on toinen puoli myös on se, että teekkarikokous voisi todennäköisesti vahingossa päättää jotain sellaista, mikä on täysin toteuttamiskelvotonta ylioppilaskunnan piirissä. Yksi optio voisi olla vaikka sellainen, että teekkarikokous päättäisi jotain, että teekkarit tekee asian X, mille ei vaan olisi niin kuin resursseja, tai mikä olisi vaikka vahingossa sellainen, mitä AY niin kuin arvot ei vaikka, salli. Ja joka on niin kuin ristiriidassa AY:n oman toiminnan kanssa. Niin silloin yliopistokunnan hallitus luonnollisesti toteaa, että no miettikääpä uudestaan ja kutsuu koolle uuden kokouksen, mihin ne tulee kertomaan, että minkä takia tämä päätös, vaikka olikin ihan arvokas, niin ei välttämättä ole sellainen, mikä on toteuttamiskelpoinen.
Eli silloin ei käy, niin kuin, välitään tilanteet, joissa vahingossa päätetään asioita, mistä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Vastasinko mä kysymykseen? Kyllä, mutta voisi vielä jatkokysyä ihan, että olen itsekin ymmärtänyt, että tämä on uutta. Sitten kummekin on siis, että kaikki meidän kokoukset menee erikseen vahvistettavaksi ylioppilaskunnan hallitukselle. Kaikki TK-kokoukset menee käytännössä sillä, että ylioppilaskunnan hallitus niin vahvistaa. Esimerkiksi eihän tässä kokouksessa ole niin mitään, niin kuin, jos nyt sanoisi, isoja sellaisia asioita, että ylioppilaskunnan hallitus ei jostain syystä vahvistaisi. Yeah. Mutta niin ne menee sinne vaan niin kuin, tavallaan varotoimenpiteenä. No ennenkin, menee sinne sen takia, just, että siitä oikeasti tapahtuu ne päätökset, kun ne on täällä päätetty. Muita kysymyksiä, kommentteja? Siellä. Onko niin kuin KY:n ja Tokion kaitenkin samanlainen systeemi, että niin kuin, varmistaa niin kuin AY-hallitus kanssa niiden tekemiä päätöksiä, vai onko tämä, että halutaan teekkareiden yhdessä niin valua sieltä AY-hallituksessa? Hyvä kysymys. Ja tarkoitus ei ole se, että AY-hallitus niin kuin valvoo teekkareita silleen, että teekkarit eivät tee mitään tyhmää. Se olisi tarkoitus, että teekkarit tekee aina jotain tyhmää joka tapauksessa, niin kuin, jos ei muuten niillä on killan KP:llä. Ja niin kuin, se KY:llähän on niin kuin se KY:ry, mikä on niin kuin itsenäinen yhdistys. Ja jos KY:ry päättää jotain kyltäriä asioista, niin ei AY:llä ole siihen mitään sananvaltaa. Samalla tavalla kuin AY:llä ei ole mitään sananvaltaa siihen, jos joku kilta päättää se sisäisistä asioista jotain. Mutta koska teekkarilla ei ole sellaista yhdistystä niin kuin itsellään, niin sitten niin AY niin organisaationa käytännössä fasilitoi kaiken teekkarien toiminnan. Niin sen takia on tärkeää, että se taho, joka on viime kädessä niin vastuussa sen toiminnan fasilitoinnista, niin hyväksyy ne päätökset. Ja toki ollaan sitten niin toki samalta kuin KY:llä on KY. Vastaako kysymykseen? Joo. Okei. Mitäs siellä? Voisi ehkä lisää sen verran, että niin on kaikki päätökset, mitä me täällä tehtäisiin, on tavallaan AY-resurssien, AY:n niin omistamat asiat käytännössä, niin sen takia niin mun mielestä on ihan hyvä, että se, joka niitä omistaa sitten loppukädessä myös hyväksyy sen päätöksen, että jos se olisi niin räikeästi ristiriidassa esim. Lain tai AY-sääntöjen mukaan, niin sitten olisi vähän vaikea, jos me ollaan päätetty täällä, että se on näin, ja sitten siellä ollaan silleen, ei ole ihan kiva, että se on näin, niin se on vaan se asia, mikä pitää ymmärtää. Näin. Eli tarkoitus ei ole, että ylioppilaskunnan hallitus vahtii tavallaan näitä asioita. Muita kysymyksiä tai kommentteja ihan vapaasti. Meillä on ihan hyvin aikaa tässä, ei ole mikään kiire. Eli kysykää vaan, jos on mitään mielempää. Sä puhuit niistä pitkäaikaispäätöksistä, niin mitä on ollut. Niin minkälaisia AY:llä on ja minkälaisia on aikaisemmin ollut tai tekoiluaikaa ollut? Tai silleen, että miten ne eroaa? Tämä, jos puhut, että on olemassa jotain, mutta sitten on olemassa, niin miten ne eroaa? Onko enemmän mainintoja vai onko se oikeita päätöksiä AY:llä? Siis pysyväispäätökset on niin kuin, se prosessi on ihan sama, eli hallitus päättää niin kuin jotain. Mä en muista niitä AY kaikki ulkoa, mutta siellä on esimerkiksi jotain sellaisia jostain niin kuin Hallopen nimeämisestä tyyppistä jotain. Ja TKYlkin niitä oli tosi monta. Siellä oli muun muassa yksi pysyväispäätös siitä, että TKYltä saa halpaa lainaa. Siis kirjaimellisesti sait, niin kuin, jos menit kahden teekkarin kanssa keskustoimistolle, niin saat 400 euroa niin kuin, puhtaana käteen. Siis sulla oli aina kuukautta aikaa maksaa takaisin. Ja se oli niin kuin se pysyväispäätös tavallaan. Ja sitten yksi pysyväispäätöksistä oli niin kuin teekkarilakin käyttöoikeuksista tyyppisesti. Ja esimerkiksi se, että ketkä saa päättää lakkiluvista, on teknisesti ottaen AY:n pysyväispäätös. Eli AY:n hallitus päättää, tai on päättänyt joskus, mitä onkaan, että teekkarijaosto saa jaella lakkilupia näillä ehdoilla. Ja niin edespäin. Jos haluaa katsella niitä, niin kannattaa tsiigaa insight.ay.fi, niin aina niitä vuoden ekoja hallituksen kokouksen pöytäkirjoja, ne on siellä kaikki listattu. Mä jakaa. Joo. Siellä on myös kaikki hyviä tämmöisiä nakkeja, mitä hallitus jakaa aina keskenään. Mutta joo, kannattaa käydä lukea niitä, jos kiinnostaa. Eli niin kuin vuoden ekoja pöytäkirjoja aina hallitukselta, siellä ne löytyy kaikki. Ja sitten jos haluaa niitä TKY-vanhoja tutkia, niin ne löytyy nettisivut paljon. Polyteekkarimuseo.tky.fi. Toisinpäin. No niin. Onko se toisinpäin? Tky.polyteekkarimuseo.fi. Sieltä löytyy nämä kaikki. Niin kuin. Ne on ikään kuin nettisivut sellaisina kuin ne oli joulukuun viimeinen päivä 2009. Eli siellä nyt voi lueskella. Mut hyvä kysymys. Erittäin hyvä pointti. Onko jotain muita kysyreitä, kommentteja?
tulitsin, että ei. Eli sitten voidaan sulkea aiheesta keskustelua ja siirtää päättämään. Päätetään kortti 7, että merkitään tiedoksi aiheesta käyty keskustelu. Päättäneen päätetty. Siirrytään kohta 7, siirrytään kohtaan 8. DataGuild ry:n jäsenyys teekkarikokouksessa. Eli onko DataGuild, onko Anselmi täällä? DataGuild ry:n puheenjohtaja. Uhkaisi tulla paikalle. Ei näy. No joka tapauksessa. DataGuild ry:n puheenjohtaja, uhkaisi tulla paikalle. Koe, mikä se nimi? Siis nimi. Anselmi. Anselmi. Se oli joku. No. Se oli joo. No any case, jäsenethän on tässä niin kuin nämä alkuperäisjäsenet. On, on listattu tässä ohessa, jossa itsessään kohdassa 4. Ja ne on käytännössä kaikki nämä vanhat killat plus sitten PT ja TÄFFÄ ja niin kuin organisaatioina. Ja sitten on erikseen kohta, missä luotaan jäsenyyden myöntäminen, eli AMEN piirrestelmäyhdistys voi pyytää Tekrojuksen jäsenyyttä hakemuksella puheenjohtajalle. Ja mä oon tämmöisen hakemuksen saanut. Ja pyynti ja hakemus on käsiteltävä seuraavassa kokouksessa. Ja niin kuin jos 2/3 teistä on sitä mieltä, että DataGuild ry:lle tämä jäsenyys voidaan myöntää, niin sitten se jäsenyys myönnetään. DataGuild ry on siis... Haluatko sä, Oskar, kertoa ehkä nopein? Sulla on ehkä paras tieto tästä. Siis DataGuild ry on siis tosiaan tihistä tuossa vähän aikaa eronnut yhdistys, tai erityisaseman yhdistys, ja tosiaan kasvattaa tekstarikuksia kuten ihmisissä. Okay. Oliko se niin, että se on tää joku data science -kandiohjelma? Joo, data science -kandiohjelma. Okei. Eli on niin ensimmäinen fuksikatras on menossa ja vanhemmat opiskelijat, eli 3 vuotta vanha se linja ja 2 vuosikurssia ennen sitä on ollut digin alla ja nyt on ensimmäistä kertaa, kun niillä on omia fuksia tunnistaa harmaista haalareista ja mustasta hiasta. Selvä. No. Esitys on, että myönnetään Tekrikouksen jäsenyys DataGuild ry:lle. Kommentti. Tällainen ohjesääntöön liittyvä kommentti, eli koska sinne on listattu ne teekkarikokouksen jäsenet, niin jos me lisätään DataGuild ry:tä niin näin, niin eikö se tule tuohon teekkarikokouksen jäsenet listaukseen, eli se tulee ohjesääntöön. Ja täällä lukee, että ohjesääntöä muuttaminen vaatii 2/3 enemmistöä, niin sitten pitää käydä edustajistossa hyväksymässä vielä sen jälkeen. Mä tulkitsen, että se ei mene noin sen takia, että on tämä jäsenyyden myöntämiskohta erikseen, ja siinä todetaan erikseen tästä jäsenyyden myöntämisestä. Eli käytännössä tätä vaan niinku virkamiestyönä päivitetään tätä niinku ohjesääntöä itsessään. Se ei ole mikään niinku funktionaalinen muutos tähän ohjesääntöön. Eli se on vähän sama asia kuin, että jos joku päättäisi, että aas pitää heittää veksi täältä, niin ei se olisi niinku edari asia, vaan se olisi vaan, että näin tehdään. Mutta joo, hyvä tarkennus kyllä, hyvä tarkennus. Ettei ole tätä, mä en joo, ei. Tämä on ihan tota. Ja totta kai siis, mikäpä sitä estää, se ei muuta tavallaan sitä päätöstä lainkaan täällä. Eli sit jos joku on sitä mieltä, että se pitää vielä edarille, niin sitten varmaan edarissa käytetään 10 sekuntia sen asian vahvistamiseen. Mutta joo, tässä on esitys. Käsi ylös, kaikki kannattaa tätä esitystä. Tulkitsin, että yli 2/3. Eli suurataan aiheesta keskustelua ja siirrytään päättämään. Esityksen alle, että myönnetään Tekrojuksen jäsenys DataGuild ry:lle. Päättäneen päätetty. Selvä. Suurataan kohta 8. Siirrytään kohtaan 9. Pöörentornin killan tervehdys. Ja olin tuosta end show. Yes. Morjens tosiaan kaikille. Kuten aikaisemmin kävi ilmi, niin olen siis Kavanterin Kimi. Toimin Pöörentornin killan kilta vanhimpana ja puheenjohtajana. Onni pyysi mut tänne pitää semmosen lyhyen presiksen siitä, mitä me ollaan ja mitä me tehdään. Ja sitten mä tein hyvin lyhyen presiksen ja sitten mä luin ohjelmaa, että mulla on 1/2 tuntia aikaa, että saatte kysyä paljon kysymyksiä täällä. Että sitä tulee riittää sitä aikaa. Mä jaoin tämän esityksen vähän niin kuin 3 osaa, että on pikkasen nopea historiakatsaus, tosi nopea, mitään hirveän tylsää. Sitten kautan vähän, että ehkä tähän kokoukseen enten liittyviä asioita, eli miten me niinku päätetään, mikä kuuluu niinku meidän tontille vähän, niinku, että siitä voidaan keskustella. Ja sitten viimeisenä on niinku tämä meidän... On tullut kysymyksiä, että miten me otamme meidän jäsenet, ja siitä on vielä lopuksi vähän. Mene vaan. No. Eli todella nopea historia. Eli 47 PTK perustettiin. 48 TTEY perustettiin. Eli nämä on 2 eri kerhoa, jotka myöhemmin sitten yhdistyivät
2010 yhdeksi organisaatioksi. Eli käytännössä mikä nyt ero oli se, että PTK oli niin kuin tämmöinen niin kuin arvollinen yhdistys, johon kutsuttiin arvoisia, ja ne vaali teekkariperinteitä, ja niin oli, nämä niin kuin arvot toi niiden juttu. Ja TTY oli ehkä enemmän semmoinen, se perustettiin sitä varten, että silloin kun haluttiin kerätä varoja teekkarikylän perustamista varten, siihen tarvittiin semmoinen pieni lipasfirma, jota kautta rahat piti pyörittää, niin sitten se perustettiin siihen, ja se keräsi aika paljon varallisuutta, ja jos sä naputat siitä, niin sitten 2006 TTY:n varat siirrettiin käytännössä TTR:lle, eli TTR muodostui vanhasta TTY:stä. Mutta tosiaan TTY siirtyi meille tämmöiset niin kuin viralliset oikeudet ja velvoitteet ja nimitykset ja edustukset, eli just TTR:n edustukset ja kautes PTK edustaa siellä ja ylioppilas tuolla Terveys ry, kyllä. Ja sitten taas tosiaan PTK siirtyi niinku tälle uudelle PTK ry:lle sitten tää ATN toimittaja, tämmöset niinku arvot sun muut, tämmöset niinku mitkä ehkä on siellä niinku toiminnan sydämessä. Onko tästä kysymyksiä? Tää on hyvin semmonen, Samu lois tässä semmonen 30 slaidin esitelmä, miten tää oikeesti meni, mutta tää on ehkä pikkasen yksinkertaisesti. No kun pitäis sen seuraavassa. No niin, hyvä. Jes, mennään eteenpäin vaan. Mut tosiaan, mitä tehtäviä meillä on, niin siinä vaiheessa kun AY perustettiin tai oltiin perustamassa, niin TKY koki, että olisi hyvä, että heidän semmoiset niin kuin omat teekkari-asiat, mistä heidän pitää päättää niin kuin teekkareiden puolesta, niin ne siirtyisivät semmoiselle taholle, joka varmasti vaalii niin kuin teekkareiden etua. Ja he koki, että PTK olisi semmoinen taho, joka näin voisi tehdä. Niin ne siirsivät PTKlle velvoitteita omasta toiminnastaan ja teki tämmöisen TKY-TTY-sopimuksen. Eli käytännössä siis TKY-PTK-sopimus, mutta silloin se on TTY-nimellä. Eli siinä sanottiin, että PTK ja TTY yhdistää toiminnan yhdeksi, niin kuin sanoin aikaisemminkin. Sitten PTK kutsuu arvoisat yhteistyössä teekkariaston kanssa. Tässä mitä on myöhemmin, ja sitten tosiaan meillä on lippu ja merkki, jos painat taas. Yksi näistä tämmöistä isoista, jos on toi ikiteekkari arvonimi, eli PTK ry kokous päättää ikiteekkarin yhteistyössä teekkariaston kanssa. Tämä oli yksi niistä päätöksistä. Sitten teekkari honoris causa arvonimi, niin PTK ry kokous päättää sen TI-esityksestä. Teekkarin käyttöoikeus. Huomioistuksena, niin TJ päättää sen, mutta se menee taas toiseen suuntaan PTK-raajuutekeistyksen sinne. Ja sitten, jos halutaan tempasta, niin tempauskirves on käytännössä PTK-omaisuutta, vaikka se onkin museolla näytöllä kaikille. Eli jos tempastaan, niin silloin yleensä pitäisi kysyä PTK:lta vähän niin kuin lupa siihen, joka yleensä luvataan aika helposti, ellei ole jotain todella tyhmää ideaa tulossa. Siihen käytännössä sitten antaa niin kuin oikeudet sille taholle tehdä se tempaus. Nämä on käytännössä niin kuin tätä TKY:n periä tulleet vastuut ja velvollisuudet, mitkä on tullut PTK:lle, mistä me päätään. Onni vaan halusi, että tämä tulee tässä esille, että tiedätte suunnille, että mikä meidän rooli tässä, kun ilmeisesti jengillä on saattu olla ihan epäselvää se, että kun epäselvää on myös se, että mitä teekkarikokous päättää ja näin, että mitä myöskin niin PTK-tontolle kuuluu. Joo, mä nimenomaan aika usein kuulen, kun puhutaan tällaisista niin teekkarikulttuuriasioista, nimenomaan lakista tai jostain tällaisista niin hymnistä esimerkiksi, niin tosi usein se ajatus on se, että no, pitäisikö tästä kysyä niin Pyöreän tornin killalta tyyppisesti, että eikö ne päätä näistä asioista? Ja niin kuin, käsittääkö nyt mikään näistä ei ole tässä listassa, eli vaan tämä lista on se, mistä Pyöreän tornin killalta päättää. Ja, niin kuin, periaatteessa kaikesta muusta voi päättää, niin kuin päättää tällä hetkellä teekkarijaosto, mutta teekkarikokous voisi päättää, että teekkarikokous päättää näitä asioista, jos haluaisi. Kyllä, se on ihan totta. Tietenkin me ei kautta pahalla sitä, jos joku kysyy jotain. Meillä on tavallaan vanhoja jäseniä ja historiaa löytyy, niin kuin tietoa on loputtomasti. Et tietenkin jos haluatte kysyä jotain, niin me vastaan mielellään, mutta meillä ei ole mitään syytä niin kuin rupeaa linjaa mitään niin kuin opiskelijoihin liittyviä asioita. Ne on ihan täysin teidän hommia.
Yes. Sitten on niistä jäsenistä vielä, eli käytännössä me jäsenistä tehdään tämä haukkierros. Nytkin oli just haukkierros, joka loppui tuossa vähän aika sitten. Siinä saa kenen tahansa tehdä ehdotuksia. Ja sitten käsitellään semmoissa kokouksissa, missä on valintatyöryhmä, joka koostuu about 50-50, siinä on PTK-jäseniä ja teekkarijaoston jäseniä. Sitten ne yhdessä valitsee sieltä ne henkilöt, jotka ehdotetaan sitä arvoisiksi. Ja sitten meidän PTK-raadin kokous niin kuin päättää esittää sen hyväksyttäväksi sitten meidän niin kuin yhdistyksen kokoukselle, joka sitten loppujen lopuksi päättää ne arvoiset. Näin se lyhykäisyydessä on. Tuota tosi aktiivisia kysymystä. No hienoa. Tai niin kuin todella lyhykäisyydessään PTK. Mitä tahansa kysymyksiä? Selvä. Ei sitten. Jätetäänkö niistä arvoista valinnoista jossain vaiheessa? Joo, ne tulee tuonne teekkaripäivän juhlassa. Esitetään aina uudet arvoiset. Niin, joo. Tämä on vähän juurissa selvä. Niin kuin te kaikki. Joo, siellä esitellään uudet arvoiset ja sitten näin. Yleensä levii sitten kulovaakeen tai vaan se juoru eteenpäin. Joo. Joo, olisin kysynyt tuosta Jämeräpartassa insinööriin liittyvistä perinteistä. Mm-hmm. Ihan vaan itse koen, että kohtuukaan on tavannut siltä Jämeräpartojen ja mystiseksi, niin onko se asia, mistä voisi saada, mitä se tarkoittaa käytännössä tässä PTK-perinteitä vaan? Erittäin hyvä kysymys. Mä otan tuon pallon ja nappaan sen suoraan Samulle. Joo, siitä on tiettyä mustaa valkoisena kirjoitettuna. Se dokumentti löytyy edestä salkusta, jota mä oon pyytänyt nähtäväksi, että mä olis kannatassa. Muuta mä en itekään osaa sanoa. Tyhjentävä vastaus. Meidän mieltä molemmat. Tähän kysymys, että jos Samu saa tämän paperin käsiinsä, niin voitko hän toimittaa vaikka tässä kokouksessa olleelle joku yhteenvero sieltä, että mitä siellä on oikeasti ollut, jos siellä on jotain relevanttia, sillä niin kuin ihan mielenkiinnosta. Eiköhän tuskin se mitä salaista on. Sitä mä voin sanoa. Okei. Mutta siis Samu tekee voin kyllä tehdä tiivistelmän. Mitään muuta? Oho. Kiitos. Kiitos. Se olikin tosiaan todella hyvä ja hyvä ytimekäs presentaatio. Sitten voitaisiin varmaan tehdä nyt tässä, koska me ollaan aika hyvin aikataulusta edellä, joka on siis positiivinen asia. Eli voitaisiin tehdä niin, että käsitellään tämä teekkarien toiminta AY:n edustajistossa tässä välissä. Ja otetaan sen jälkeen sitten tämä teekkarista 50-systeemi. Niin, ei tuoleta aikaa sitten, ainakaan täällä ei siis nimittäin paikalla vielä niitä henkilöitä, jotka lupas esitellä tämän teekkarista 50-systeemi. Eli. Jees. Sulta on tosiaan kohta 9 ja päätetään merkitä tiedoksi pyöräntorin kilan tervehdys. Ja sitten siirrytään tähän kohtaan 11. Tämä on semmoinen, mikä tuli toiveena meikäläiselle. Ja tämä on tämmöinen, mitä sanoisi, vähän niin kuin hähmäinen aihe, mistä nimenomaan olisi mielenkiintoista kuulla niin kuin teidän nimenomaan kiltojen edustajien niin kuin ajatuksia. Eli tällä hetkellä niin kuin tilanne on se, että niin kuin aiemmin mainitsin, että ylioppilaskunnan edustajisto on vähän niin kuin epätasapainossa. Ja ylioppilaskunnan edustajistossa on niin kuin muitakin kuin teekkareita. Ja ylioppilaskunnan edustajistossa on tällä hetkellä niin kuin kyltäreillä on se oma hyvin niin kuin selkeä, onko nyt 11-henkinen just eilisen tuloksen perusteella niin kuin edustajistoryhmä. Ja siellä niin kuin on aika selkeä, että ne ajaa niin kuin kyltärien asioita, ja nimenomaan KYRY:n asioita myös siellä edarissa. Sitten teekkareilla on omia liittoja, niin kuin monen varmaan teistä tietää, on niin kuin Voltti, Luja, Kem, Luova ja Skisma, ja sitten suluissa ehkä kuudentena toi Vooga, mikä on niinku Teknologföreningenin oma liitto, mutta ei varsinaisesti ole niinku teekkari juttu. Siellä on muitakin ja se on niinku tahallaan erillään esimerkiksi Jämärästä rattaasta, mikä on tällainen niinku näiden viiden aiemman niinku yhteenliittymä.
Ja sitten, no eilisen tuloksen perusteella artsilaisilla ei ole tällä hetkellä omaa edustusta myöskään. Hyvä, ehkä vähän sääli, mutta ei sitten enempää. Ja tota, sitten on näitä muita, on niin kuin Aallon kokoomus ja vihreämpi Aalto sitten kans siellä. Ja on pahoittelut nyt, arkkarit ja muuthan on siis artsilaisia, mutta näin niin kuin tämmöisillä perinteisillä taiteilijoilla ei ole omaa yhdistystä tai omaa liittoa. Ja sitten tässä on semmoinen vähän niin kuin kaikista tällaisista niin kuin edustuksen demokratiasta, niin yleensä se, jolla on niin kuin joku noin kolmasosa, ehkä neljäsosa äänistä, niin joka äänestää niin kuin ryhmäkuurilla, niin yleensä saa aika helposti niin kuin asioita läpi niin kuin edustajistossa. Eli käytännössä historiallisesti hommahan on mennyt niin, että esimerkiksi ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtaja tai hallituksen muodostajaksi valitaan semmoinen henkilö, jota kylterit kaikki äänestää. Eli jos sä haet niin kuin, oot eri käsitellä jotain asiaa, ja sitten siellä on joku tyyppi, ja se on sellainen tyyppi, jonka niin kuin kylterit haluaa niin kuin hallituksen puheenjohtajaksi, niin se saa niin kuin siltä heti semmoisen yli 10 ääntä, ja sen jälkeen sen tarvitsee saada vain hyvin pieni määrä niin kuin kaikilta muilta ääniä, jotta nyt valitaan. Sitten tietenkään niin huono asia, just sen niin kuuluu mennäkin, kun demokratia, vähän niin kuin, that's the point, mutta se, että sitten siinä usein käy niin, että teekkarit jää vähän niin kuin lähtelneisiin tuollaisissa tilanteissa. Teekkarit ei keskenään esimerkiksi keskustele siitä, että kuka nyt olisi vaikka niin kuin teekkarien mielestä hyvä hallituksen muodostaja tai edustajista puheenjohtaja tai edustajista varapuheenjohtaja. Ja teekkareilla on aika vähän niin kuin työkaluja myöskään siihen, että miten siellä käsitellään oikeasti niin kuin teekkareihin vaikuttavia päätöksiä. Eli kuvitellaan vaikka näin, että edustajissa käsitellään jotain niin kuin resursointikysymyksiä, nimenomaan vaikka niin kuin teekkariaston tai tapahtumatilojen vuokrausperiaatteiden suhteen. Niin esimerkiksi niin kuin kyltereille, ja mä en nyt enää luottaisi mitään niin vastakkainasettelua, mutta kyltereillähän on niin kuin perinteistä se, että niillä on niin kuin kaikki tilat ilmaiseksi, ja KY:llä on niin kuin omia tiloja käytössään, joita ne saa käyttää ilmaiseksi. Eli lähtökohtaisesti, jos edustajistaan tulisi vaikka päätös, että tasapainotetaan meidän talous sillä, että me nostetaan kaikkien näiden kertavuokrattavien tilojen hintoja ihan helvetisti, niin kylterit olisi hyvin todennäköisesti silleen, että no ihan sama, käy. Ja silloin sillä hallituksen pohjaesityksen niin kuin puolella olisi jo niin kuin ne merkittävä määrä kyltereitä. Ja jos teekkareet niin kuin ei tämmöisen tilanteen edessä niin kuin organisoituisi, niin voisi käydä silleen, että teekkaritoiminnan niin kuin toteuttamisedellytykset merkittävästi huononisi edustaisen päätöksen perusteella. Ja niin kuin, mä vähän tiivistin tuohon, että niin kuin kylterit saa käytännössä aina tahtonsa läpi edustaisissa, mutta teekkarit hyvin harvoin. Toki se on ihan luonnollista, koska ei voi niin kuin yleistää, että teekkarit olisi niin kuin yksi massa. Että kyllä niin kuin esimerkiksi jollain vaikka niin kuin, no, eri korkeakoulujen niin kuin killoilla on aika erilaisiakin toimintaedellytyksiä, ja ei se ole niin kuin mikään itseisarvo, että ne on aina kaikesta samaa mieltä. Mutta tämä ongelma tai tämä niin kuin juttu, mistä pyydettiin keskustelua, oli just tämä, että pitäisikö alkaa niin kuin, ottaa vähän niin kuin ryhtiliikettä tämän asian suhteen. Ja tämä on niin kuin tämä biiffi, että teekkareilla on jämeratas, mihin kuuluu, kuka muistaa paljon jämeratas sai läpi miten eri vaaleissa? Paljon se on? 45 miinus 11, 19 edustajaa, eikö se ole? No, any case, silleen parikymmentä paikkaa. Ja niin kuin, killathan ei ole varsinaisesti niin kuin määrätä, mitä jämeratas tekee. 17. Ja. Mutta niin kuin, kyse on siitä että halusiko killat vaikka niin kuin teekkari kokoossa voisi vaikka niin kuin lausua, että heidän mielestä joku asia on tärkeä. Tai heidän mielestä joku resursointi on tärkeä, tai että vaikka että olisi niin kuin tärkeää, että ylioppilaskunnalla olisi niin kuin tekrikoissa voi tehdä esimerkiksi kannanottoja asioihin. Te ei tarvitse niin kuin päättää, että AY tekee näin, mutta voitte päättää, että vaikka tekrikoksen mielestä on ensiarvoisen tärkeää, että vaikka tekrikoisten toimintaedellytykset säilyy AY:n sisällä. Ymmärrättekö te, mitä mä ajan tässä takaa? Millaisia ajatuksia herää? Siellä. Joo, mä voisin lyhyesti vielä. Mä siis lähestyin tästä asiasta tuossa edustajista vaalialla just on. Ja ehkä yleisenä ajatuksena se, että vaalialla tämä on todella kiireinen asia ja helposti vähän ehkä liiankin hätäinen. Ja koin vaan itse tuossa edustajista vaalialla, että on harmillista, että meillä on se vaalirengas, mutta sitten ei ehkä kuitenkaan teekkarikokouskaan ratkaisi sitä ongelmaa, että edustajistossa päätetään niin kuin paljon myös teekkarien asioista. Ja myöskin samaan aikaan tämä rinnakkaiskeskustelu tavallaan politisoitumisesta, joka koskee myös teekkariyhteisöä.
ja mä itse ehkä näen sen jopa silleen, että niin kuin, voisiko olla niin kuin, tavallaan vahvistaa sitä teekkarien toimintaa sillä, kun meillä on muutenkin se rengas siellä. No, on joku paikka, jos keskustellaan tässä vähän systemaattisemminkin kuin vaan yleiset myöhäisyyden muut kaljakylmät päällä. Niin. Itse koen, että eikä varmasti mitenkään kirjoitettu, mutta mun oma kokemus on, että se voisi olla vähintäänkin vahvemmin ajaa teekkarien etua, että siellä sitten olisi koottuna jotain yhteisiä kantoja, eikä vaan, että on neksi tästä korkean koulurisille. Kuulen kaikkia ajatuksia. Eli mä oon samaa mieltä kuin Antti tästä, että tällä hetkellä ongelma on siis se, että kaikki teettorin päätavalta on tosi hajautunutta ja mistään ei oikein ole sovittu missään ja sen takia ei ole mistään yhteistä mieltä. Ja sitten menee asioita läpi sitä varten, että meillä ei ole, tai se on se asia, mitä ei haluta, että menisi läpi sitä varten, koska meillä ei ole yhteistä päätäntövaltaa tällä hetkellä edustajistossa. Onko muita, onko jotain, onko joku, jonka mielestä on ihan sama, että tästä keskustellaan? Onko tämä niin kuin ihan täysin irrelevantti pointti jonkun mielestä? Se on ihan ok mielipide siis, ja mun mielestä ihan legit mielipide. Aika moni asia, mitä edes tehdään, on ihan niin kuin, tälleen kiltojen näkökulmasta. Mulla on lähden mieleen, että oli tämän ryhtiliikkeen niin kuin ajatuksena, että niin kuin enemmänkin se, että koetaan aktivoida sitä vaalirengasta tekemään tavallaan keskustelemaan näistä tekkereihin liittyvistä tavallaan päätöksistä edustajista, vai se, että nimenomaan tämä tekkeri kosmosin vai toimia sellaisena aikaa, että tuollakin sille rinnille sitten tavallaan ajattelin, että okei, me olin tätä mieltä tavallaan niin tekkereiden puolesta, että vaikka niin käyttäkää vaikka meidän niin vasta hyväksemme niin kuin vähän yksittäisenä tekijöitä. Tai kumpi tässä on niin se voi olla jompikumpi tai molemmat. Eli niin kuin, mikähän ei estä vaikka silleen, että te voitte nyt vaikka tässä päättää, että teidän mielestä aina kun puhutaan jostain teekkarien niin kuin kulttuuriin liittyvistä niin kuin resursoinneista tai tällaisista, niin teidän mielestä te haluaisitte, että teekkarikokoukselta kysyttäisiin niin mielipiteitä tähän asiaan. Et tietenkään niin teekkarikokouksen ei voi millään tavalla päättää siihen, mitä AY tekee rahoillaan. Se on niin kuin edari asia aina. Mutta on ihan eri asia, että jos te niin kuin ylioppilaskunnalta mietitään, että mitä niin kuin eri opiskelijat haluaa niin kuin edellytyksiltä, niin silloin on ihan perusteltua, että kysytään niin kuin joko jämärältä rattaalta tai sitten tekkarikoukselta. Siellä. Niklas, mutta mä mietin vaan sitä, että on tosi tärkeä pointti, että tässä ehkä niin just ryhmistäytymistä tehdään, että saisi niin kuin tehtyä sellaisia päätöksiä, jotka edesauttaisi sitä resurssointia niin kuin tekkarikulttuurin suuntaan ja estäisi sellaisia päätöksiä, jotka mahdollisesti heikentää sitä. Ja just olla, että olisi niin kuin tuo jämärältä siten, siis ole edustajistossa mukana. Enkä sille ihan kauhean tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta mä mietin vaan sitä, että jos teekkarikokous olisi se, missä näistä asioista keskusteltaisiin, me päättäisiin siihen tulokseen, niin näitä kokouksia pitäisi järjestää varmaan tiuhempaan kuin mitä muuten tulisi. Ja tämä on myös vähän kömpelö elin, koska nämä on kuitenkin 4 viikon välein pystyy vain aika minimittain niin silleen, että pitää 4 viikkoa etukäteen tietää se asia, mikä tuossa edustajiston päätökseen, jos asiat saattaa olla nopeampia, niin sitten se mun mielestä keskustelu olisi tosi tärkeää käydä niin kuin semmoisissa vähän ehkä nopeimmissa asioissa niin kuin siellä rattaan sisällä, mutta silleen, että jos rataas niin kuin sitten näkee, että on joku isompi asia, missä haluaa enemmän niin kuin isomman otoksen vielä niin teekkarikulttuuria, niin sitten se pyytäisi niin kokouksen mielipidettä kokoustas, ja että se, jos se päätös on niin kaukana, että se pystyy kokoustamaan ennen sitä, että niin kuin tänne niin kuin ohjeessaan mukaan, eli sun 4 viikkoa ennen pitää kutsua, niin se on aika pitkä väli silleen, jos päätös tulee vähän nopealla aikataululla tai herää vähän liian myöhään, niin se tulee ongelmaksi. Ja hyvä pointti on se, että tämä kokouksen niin kuin, tämä on vähän vaikea eli niin kuin reagoida kaikkeen, mitä erityisesti tapahtuu. Mutta yksi hyvä vaihtoehto voisi olla vaikka se, että kaikkien teekkarikiltojen niin puheenjohtajat vaikka perustaa yksinkertaisesti niin Telegram-ryhmän, mä en tiedä onko sellaista, ja jonka niin kuin ideana olisi nimenomaan se, että sinne, niin kuin, että mitä nyt sanoisi, ja sitten siellä voisi olla vaikka, niin kuin, että sinne lisätään jotain niin edattoreitakin, ja idea olisi se, että sit sieltä sitä kautta tulee se tieto, että hei, nyt pitäisi ehkä niin kuin keskustella näistä asioista. Että ja niin kuin teekkarien tarvitsee tämmöistä kokousta joka kerta, mutta tärkeintä olisi niin fasilitoida jotenkin se, että miten teekkarit voi niin kuin herätä tavallaan, että he nyt pitäisi varmaan kutsua tämmöinen kokous koolle, että voidaan niin kuin lausua tästä jotain tyyppisestä. Se on niin kuin yksi vaihtoehto.
Niin ja sitten silleen, niin kuin, mielestäni en hirveästi ole edellisessä, että silleen tiedä, mitä silleen niin tapahtuu, mutta siis toi, että konsensus vie niin kuin välille, että vaikka saattaisi olla vähän erimielisyyttä niin kuin asiasta, mutta just se, että jos se päätös merkittävästi vaikuttaa johonkin asiaan, niin sitä on hyvä, olisi hyvä keskustella, että jos on yhtään niin kuin päätös, joka vaikuttaa enemmän vaikka teekkareihin, vaikka olisi ensin, niin kuin, silleen, että olisi hyvä niin kuin, ryhmien keskustella keskenään tästä asiasta, että mitä he ovat mieltä, että miksi niin kuin silleen, että saisi semmoista niin kuin voimaa siihen päätöksen taustalla, että se ei vaan vahingossa lipsahda läpi. Hmm. Onko tästä muita kommentteja? Jep. Sellainen, että jos tässä nyt lähdetään niin kuin fasilitoimaan, tuota, että vaikka kiltojen päijohtajat ja jotain näitä, niin kuin verrataan edattoreita, niin kuin jossain TG-ryhmässä vaikka keskustelissa asioissa, niin mun mielestä ei kannata sisäyttää ihan pelkästään, että omien verrataan sen, koska vihreän saa olla sun mielestä aika monita. Joo. Niin tavallaan, mikähän ei estä ensi vuoden toimijoita lisäämästä just niitä ihmisiä, joita ne haluaa johonkin telekantaryhmiin tyyppisesti. Se tavallaan on niin kuin ehkä se este tässä. Muita kommentteja, pointteja, mielipiteitä? Siellä. Mua kiinnostaisi kuulla, mä en siis itse ole tästä vielä mitään mieltä, mutta mua kiinnostaisi kuulla niin kuin, tämmöisiä puolesta ja vastaan kommentteja siitä, että onko niin kuin, periaatteessa korkeakoulujen mukaan jaetut ryhmät silleen, mitkä edut siinä on versus sitten se, että olisi yksi ryhmä, joka olisi niin kuin teekkariryhmä, koska niin kuin, se on koulutuspoliittisissa asioissa mun mielestä silleen selvää, että korkeakoulut on edustettuina, mutta mä en tiedä, kuinka paljon niitä käsitellään edarissa, koska en itse ole siellä. Eikö tällä hetkellä ryhmäkokoulua? No joo, mutta aina voi tehdä vaan silleen, niin kuin kylterit tekee, että sulla on kaksi niin kuin listaa ja sitten ne yhdistyy ensimmäisen kokouksen ensimmäisen sekunnilla yhdeksi listaksi. Siis, niin kuin. Joo. Mitä miettii tästä? Joo, mä ehkä just itse koin aluksi sitä, että niiden tavallaan korkeakouluryhmien olemassaolo ei ole, vaikka mä oon korostanut, en ole itse ollut edustajissa aiemmin. Ja se, että mulle se näyttää, että sille korkeakouluryhmille ei välttämättä ole tarvetta siellä, vaan että siellä on enemmänkin sille vielä suurempia kysymyksiä kuin sitten se korkeakoulut. Ja ehkä näin. Siksi mä koitin vähän muualla tuossa mun ajatuksia myös tavallaan tämmöisestä skenaariosta, mutta se, että, niin, että koska vaikka sitten silleen just, että se ei toki ole meidän päätössä on niin, niin kuin eräryhmät, jotka tai itsenäisiä toimia päättää, mutta se, että miltä voisi näyttää tavallaan edaripäätöksenteko, että siellä olisikin kylterirengas ja teekkarirengas sitten nämä osittain ne niin kuin poliittiset ryhmät esimerkiksi ja muuta. Eli Krisolle, joo. Joo, vähän kokeneempana edattorina voi sanoa, että ikään kuin mikä ongelma olisi, se on vaan siitä kiinni, mitä ihmiset haluaa. Ja aina mitä suurempi ryhmä on, sitä enemmän sitä niin kuin, mielipideeroa siinä on keskenään. Ja se on se ongelma aina, että sit, jos ollaankin yksi teekkariryhmä, mutta sit, yli 90% kysymyksistä ei liity teekkarikulttuuriin etenkin, vaan on jotain rahakysymyksiä tai korkeakoulupoliittisia kysymyksiä tai sosiaalipoliittisia kysymyksiä, niin sitten se on niin kuin, siinä mielessä on vähän turhaa, että ne niin kuin, olisi yksi ryhmä, koska sitten se mietitään, niin kuin, tavallaan ryhmässähän se idea, että se on joku ryhmäkuri ja mietitään samalla tavalla asioita, niin sitä sitten niin todennäköisesti olisi hyvin harvoin siinä. Se ei myöskään toteudu varmaan noissa korkeakouluryhmissä ja kannattaa myös muistaa, että kaikki ei ole korkeakouluryhmiä, niin Luovahan on niin kuin, arkkarit, IK ja MK ja sitten on Luja, joka on valkoinen. Mut, siinä on ehkä just vaan se, että jos se ryhmä, niin kuin, siinä voi esim. Olla yksi syy, miksi tuo kylterirengas menetti niin paljon paikkoja tänä vuonna, koska niin kuin, jos ne kaikki kylterit ei ole just samaa mieltä kaikista kysymyksistä, niin sitten ihmiset hakeutuukin enemmän niin kuin, eri suuntiin. Joo, mä halusin jatkaa samalla linjalla tästä nimenomaan, että aika harvat kysymykset koskee kuitenkaan teekkarikulttuuria itsessään, niin on vaikeaa ehkä löytää semmoista yhteistä.
yhteistä sävelet sit muihin asioihin. Itse siis puhun tietysti oman edariryhmäni puolesta, että silleen tavallaan se, että mä koen tärkeänä sen, että mun edariryhmäni niin kun edistää kampuskehitystä ja kestävää rakentamista, jota silleen mitkä ei ole vahvoja teemoja kylläkään muulla ryhmällä. Ja sitten jos semmoinen tavallaan, jos se menetetään, niin sitten se onko se niin kaksi tyyppiä sitten 12 tyypistä, jotka ajaa niitä asioita, että siihen ei saada edes sitä niin kuin ryhmän tuomaa tukea. Että jos meidän opiskelualat on laajoja, ja mä nyt ehkä edustan itse sitä niin kuin yhtä ääripäätä niistä, niin lähinnä ehkä se, että myös osaamisasiat tai osaaminen eroo ja se kiinnostuksen kohteet, ja mikä kokee itse tärkein, vaikka tietenkään arvot ei mene suoraan aina koulutuslinjan mukaan, se on ihan hyvä asia, mutta niin kuin jotenkin se, että et mitä, yleensä mitä enemmän jostain asioista tietää, niin se tärkeintä on sitä pitää. Sitten oli siellä ja seuraavaksi. Mulla on niin kuin tässä, mä oon ihan samaa mieltä tästä niin kuin vaaliteema-ajatuksesta ja niin kuin äänestäjänä. Mulla on sellainen utopistinen ajatus, että vaaliteemat korostuisi silloin, jos kaikki olisi niin kuin yhtenä ryhmänä. Mutta sitten sellainen dystopinen ajatus, että se voimistuisi, että äänestetään vaan parasta kaveria. Mutta että niin kuin on aika helppo mennä sinne oman killan tai oman opiskelualan tai oman korkeakoulun ryhmään katsomaan. En mä edes katso näitä muita ryhmiä, koska mä tunnen vaan tästä ryhmästä niin kuin nämä kaikki ja mistä uusista ryhmästä en ketään. Joo, eli tosiaan sehän just on se, että edellisissä päätetään tosi paljon muutenkin kuin vain teikkariasioihin liittyviä asioita, mutta sitten taas on myös päätöksiä, jotka liittyy vahvasti teikkariasioihin, vaikka esimerkiksi AY-yhdistys, rakennemuutokset ja kaikki yhdistysrakenneet jutut, jotka nyt tulee olemaan ainakin ensi edellattorikaudella tärkeitä, niin sitten taas siinä kohtaa olisi kiva, että olisi tällainen ryhmäkuri, että otettaisiin, että teikkarit katsoo, että heitä ei siinä niin kuin heitä sivuun. Mietitään tällaisia rakennejuttuja, jotka voi vaikuttaa vaikka niiden tapahtumatoimintaa tai muuhun resurssointiin. Edattorista tai ulkopuolella ollut henkilöä tälleen, mutta tämä keskustelu just kuulostaa siltä, että siellä on aika lailla kahdenlaisia päätöksiä. Siellä on sellaisia päätöksiä, että mitkä vaikuttaa niin kuin yleisemmin teekkarikulttuuriin ja yleisemmin AY:n toimintaan ja yleisesti teekkariasioihin. Niin tämä on vähän semmoinen, että niin kuin, mitä Krisu sanoi, hyvä pointti siitä, että niin kuin, jos on isompi ryhmä, niin tulee enemmän mielipiteitä ja on hankalampi ajaa sitä omaa asiassa, mikä niin Kaisalle tuli myös esille. Niin sitten tämä kuulostaa jo siltä, että se pitäisi olla enemmänkin semmoinen just katto-organisaation tyyppinen tai niin kuin just, niin kuin semmoinen, joka on niin kuin vähän se ryhmäkuri, joka vähän niin kuin ohjaa tämmöisiä isommissa päätöksissä, jotka vaikuttaa teikkareihin, niin ajaa sitä asiaa, mutta sitten muissa päätöksissä, jotka ei niin vahvasti vaikuta siihen, niin antaa vaan niin kuin tehdä mitä haluaa, tai niin kuin ei ole ryhmäkuria tämmöistä. Niin kuin, silleen, mutta on jo tosi hankala poliittisesti tehdä tai niin kuin ohjata tuommoista, mutta silleen toivottavasti kuulostaa, että se pitäisi niin kuin ehkä toimia. No kyllä ja sitten Erä. Joo, no nyt me aletaan mennä aika syvälle edustajiston ongelmakohtiin, mutta paljon syvempää, mitä mä oon tullut edustajista viime aikoina, mutta siis en ehkä noin karkeasti niitä luokittelista, että on nämä, jotka teekkaria koskee, jotka ei vaan teekkarit kumminkin on niin 70% jäsenistöstä, niin kaikkia ei mikään koske. Aina niin kuin siellä edustajistossa melkein niin kuin teekkaritoiminta, jos johonkin menee vähemmän tai enemmän rahaa, niin tietenkin se on vähemmän tai enemmän rahaa jostain toisesta tai niin kuin näin. Ja sitten tietenkin riippumatta mitä me täällä päätetään, niin demokraattisesti valittuja edattoreita me ei voida pakottaa mihinkään. Aina tietenkin voidaan toivoa, mutta silloin kun oltiin vielä, niin kuin, tai politiikkaan oli vielä jämerä rattaas, niin silloinhan se ongelma oli vaan sitä, että ei kukaan jaksanut oikein semmoista vetää. Niin kuin, ei se ollut niin kuin, ja se on se ongelma edustajistossa. Siellä voisi tehdä vaikka kaikkea kivaa, kunhan niin kuin ihmiset teki niitä kaikkea kivaa. Mm-hmm. Voisi siellä teikkarit olla niin kuin tosi vahvasti ja päättää asioista, kunhan niin kuin olisi se ryhmäkuri, mutta en tiedä, että niin kuin haluuko ne edattorit sitä ryhmäkuria vai ja haluuko joku vetää sitä joku puheenjohtaja tai tälleen. Se niin kuin näin siitä osuudesta. Mäkin aika varma, että mä olin joskus MR-rattaan puheenjohtaja. Mäkin aika varma. Se on varmaan se viimeinen, joka tein. Siltä piti olla musta. Mä olin silloin muistaakseni samaan aikaan yliopiskunnan hallituksessa, niin se oli tosi legittiin. Riippiä. Joo, jatko vaan. Joo, niin esitys niin tällä nyt loppuvalla edelläkaudella, niin eihän jämeranratas ole kokousta varmaan ollenkaan. Että on ollut CG-keskustelua. Että ehkä itse näkisin, että on järkevänä, että jos halutaan
Edarin suuntaan vaikuttaa jotenkin, niin ehkä olisi joku keskusteluryhmä, ei ehkä mikään virallinen kokous, mutta sellainen, missä niinku voitaisiin keskustella asioista ja ehkä tehdä jotain sellaisia niinku alustavia päätöksiä, mutta niinku tosi vaikea mielestä ehkä niinku just joku mitä kriisosana, että ei oikein voi vaikuttaa yksittäisten edattoreiden mielipiteisiin silleen muuta kuin ihan vaan keskustelemalla. Tai ei voida lähteä vaatimaan tällä porukalla mitään ryhmäkuvia mihinkään. Niin ehkä just se, että fasilitoitaisiin niitä tilaisuuksia, että pääsee yhteen. Ja nyt on tosi vaikea tilanne, koska on tulossa tosi paljon budjetointileikkauksia, mitä koskee varsinkin teekkaritoimintaa ja kulttuuritoimintaa. Ja ei niistä oikein puhuttu teekkareiden kesken ollenkaan millään tavalla. Tai niin varmaan aina ryhmien kesken, mutta ei silleen yleisesti. Mm. Että ihan tärkeä on kyllä. Tai tärkeä. Tähän on puututtava. Niin mulla ei ainakaan jonos puheenvuoroja, mutta sen verran voin kanssa todeta, että seuraavat edervaalit tulee aika äkkiä. Et nyt on kohta vappu, sitten on kesä ja sitten onkin vuosi edervaaleihin. Tää voitte niinku, päättää, että ensi edervaaleissa niinku te perustatte semmoisen niinku tavallaan Tekrakouksen kautta, Tekrakouksen kanssa hyvin vahvasti toimiva jämerrattaa ja niin edespäin. Että se on niinku. Mitäs siellä? Ihan sen tietenkin voisi lisää vielä, että niinku, tosiaan edattorina ja teekkarina niin ei se kovin niinku, ydinfysiikka ole. Sä niin opiskelin sitä totea, että teekkariasioihin on kiva. Niinku, teekkarit on sitä mieltä, että sinne kannattaa laittaa rahaa ja panostusta. Et, niinku, kyllä sen verran varmaan edattorit kumminkin ymmärtää, että kyllä ne siellä jäljellä taas jonkun verran äänestää samaa suuntaa asioissa. Vaikka on niin vähän karkista, että kyllä teet on aina, jotka saa asioita läpi. Mutta joo. Niin. Niitä ei. Mun on vaikea kuvitella, että hirveän moni jämerrattaa edattori niinku tahallaan äänestäisi eri tavalla kuin vaikka tämmöinen kokous päättää. Jos tämmöinen kokous niin olisi jostain jotain mieltä, niin varmaan aika moni toteaisi, että tätä mieltä mäkin varmaan on. Se olisi vähän munakana ongelma, että ei voi niinku velvoittaa demokraattisesti valittuja edattoreita tekemään yhtään mitään, mitä ne ei itse halua tehdä tyyppisesti. Siellä. Jos keskustellaan siitä, että mitä teekkarikokous voisi vaikuttaa edattoreihin, niin on siinä myös se osa, niin kuin ongelma, että eihän tänne niin kuin saa informaatiota, miten se edattori on tulossa. Ei, niin kuin, täällä ei, niin kuin ihmiset ei periaatteessa ole pääsyä niihin pöytäkirjoihin ja muihin ilman, että on joku edattorin varajäsen tai jäsen. Että tavallaan niin kuin tosi vaikeaa kokouksia päättää mitään niin kuin linjauksia ja päätöksiä, jotka on tulossa, jos ne ei saa sitä informaatiota. Mitä voitte ensi vuodella vaikka valita keskuudesta ne jotkut tyypit, joiden tehtävä on niin lähettää sinne Tekarikon sähköpostilistalle näitä asioita, jos te haluaisitte esimerkiksi. Joo. Siellä. Sinällään varmasti juuri se, mitä puhuttiin alunperin, että niin Tekarikon-edaattorit ei pelkästään järjestää, vaan niin kuin kaikki tunteet tässä Tekarissa ja puheenjohtajat, niin siitä saisi sen sillä lailla, että ne kertoo, että mitä on tulossa niin pöydälle ja sitten ne puheenjohtajat voi nostaa niitä esimerkiksi missä hallituksen tai yleisessä kokouksessa, niin sitten tuli paljon niin kuin läpinäkyvämpää siitä, että mitä on niin kuin tapahtunut sitten yliopistokunnan puolella. Voisin nostaa taas asian silleen, että näiden se pitäisi toimia muutenkin, että ei tarvitse kertoa niiden äänestäjille, että mitä on nyt tulossa. Ja sitten vähän niin kuin, että tässä on niin kuin tietenkin hyviä ideoita, mutta Ehkä se on tavallaan hyvä tavallaan tapa niin kuin tiputtaa sitten sellaista niin kuin ylimääräistä tavallaan taukkaa pois, jos edattorien ei ole tehtävä kertoa niin kuin äänestää kunnalleen silleen kauniisti, vaan että kertoo vain kiltä puhiksille, niin se on ehkä vähän simppelimpi kuvio. Mäkin aikanaan joskus mun mielestä Voltti aikana jotenkin me kirjoitettiin niin kuin sellaisia tiivistelmiä kouluksia, lähetettiin ne kiltojen hallituksille joskus 2016, mutta en mä tiedä lukiks niitä ikinä kukaan. Joo. Onko tässä mitään muita kommentteja? Musta tuntuu, että tämä lähetekeskustelu niin kuin biiffinä oli vähän se, että et, joo, asialle pitäisi tehdä jotain tyyppisesti. Ja se, että varmaan aika pitkälle päästä siihen vaan sillä, että joku niin kuin esimerkiksi joku nyt tällä hetkellä jämerattaa edattoriksi valittu henkilö, esimerkiksi vaikka Johannes, niin katsoo kaikki teekkari-edattorit ensi vuoden kiltojen puhikset ja sitten
sitten perustaa TG-ryhmä, että miten tehtäisiin asialle tai jotain. Ja sitten se TG-ryhmä voi nukettaa, jos se on ihan perseestä ja edespäin. Ja se, niin kuin... Mun mielestä toi kuulostaisi aika sellaiselta, mitä te voisitte, niin kuin, mikä ratkaisi sitä ongelmaa. Siellä. Ja taiteen keskustelun mun käytössä on just vaan ehkä ongelma on, mutta ei ole mukaan poikkeellut tästä todella, että tässä on joku valmis ratkaisu, että tämä löytää, mutta ehkä just tämä ongelma on ja loppujen lopuksi tuntuu, että on kaikki tällaiset jossain määrin tiedostaa, mutta se ratkaisu on, voi olla vähän mitä vaan. Ja. No, toivon ei kuulla mitään ajattelusta. Joo. Mä ajattelin tässä kovasti, että seuraavan kuoskoon esitteli, että saapuisi paikalle. Lupas olla täällä kuudelta, mutta vähän myöhässä. Et jos ei tässä ole sen enempää keskustella, niin voidaan varmaan käsitellä näitä esitellisten lisättyjäkin kohtia, eli nimenomaan puheenjohtajan valintaa ja niin kuin, koko sykliä tässä ensin. Jos ei ole mitään muita kommentteja tästä. Tuntuuko ihmisistä, että tämä oli niin kuin relevantti kokouskohta? Oliko tämä sellainen asia, mistä ei haluaisi tämmöisessä paikassa keskustella? Kuinka moni koki tämän kohan hyödylliseksi käsivuudessa? Melkein kaikki. Kuinka monen mielestä tämä oli ihan turhaa? No. Voi laittaa vaikka privas mulle, jos ei ole sitä. Jes, no, sieltä tulikin. Tuoma, onko muista tietoa? Linda on töissä, kun sen verran nopealla varoitus on, ja Heikko tulee ihan just. Joo. Okei. Okay. Se odottaa vähän aikaa. Joo, no voitaisiin varmaan tässä vaiheessa käsitellä sitten tästä niinku puhiksen valinnasta tämmöinen nopea juttu. Oliko sulla joku... Eli siirrytään kohtaan N. 12. Joo, odotapa sekä. Tosiaan siis tällä hetkellähän niin ohjeessana mukaan AY-hallitus päättää aina hallituskaudeksi liittokokouksen puheenjohtaja, joka on ihan fine, mutta ongelma on se, että se prosessi, kun se tehtiin silloin 2019, niin oli tosi pimennossa, että ei ollut mitään hakua, ei ollut mitään tietoa, kenen niin valitaan, sitten ei ollut missään, niin ainakin itse kokisin, että olisi kiva, että se olisi ainakin vähintään läpinäkyvä prosessi, että nähtäisiin, että okei, tässä on niin haku, josta voi hakea, ja sitten AY-hallitus päättää. Tai sitten vaihtoehtoisesti itse tämä kokous päättäisi seuraavaksi kokouksen puheenjohtajana. Voisin tosiaan kertoa siitä, että miten mä oon päätynyt tähän pestiin. Eli oma meni silleen, että 2019 loppuvuodesta tai 2020 alkuvuodesta niin vanhojen edustajien puheenjohtajien kanavalle tuli viesti, että hei, tarvitsisi joku tämmöinen tyyppi, joka ehkä olisi vetänyt kokouksia. Ja sitten mä olin silleen, että no, mä voin tässä 2020 keväällä pitää jonkun yhden kokouksen. Sitten Kriso oli silloin muistaakseni hallituksessa ja sitten mut niinku tässä me rekryttiin tää idea nimenomaan niinku, että tässä me rekrytään tyyppi, että saadaan niinku yksi kokous vaan niinku käyntiin ja sit siellä voidaan niinku keskustella nimenomaan siitä, että pitäisikö niinku muuttaa, just näin kuin tuotiin esille. Ja sit no, kaikki tietää mitä tapahtui 2020 keväällä, että mutta siis joo, tää on tää niinku idea, että se oli vähän niinku tietoinen päätös tehdä se niinku vaan niinku tehokkaasti. Ja esimerkiksi nyt on ihan relevantti pointti, että halutaanko päivittää ohjesääntöä. Onko käynyt sen ohjesäännön siitä, mitä siellä sanotaan puheenjohtajan valinnassa? Ja me voitaisiin vaikka tässä päivittää ohjesääntöön, että katsoppa sieltä puheenjohtajan valintakohta. Että se pitää olla niin kuin jonkun haun kautta. Niin kuin se on ihan mun mielestä legit vaihtoehto, jos me niin halutaan. Täällä mainitaan kohtana 11 kokouksen puheenjohtajuus. Teekkarikokousta puheenjohtaa AY:n hallituksen valitsema äänivallaton henkilö. AY:n hallitus nimeää puheenjohtajan ja tälle varapuheenjohtajan aina hallituskauden ajaksi. Joo. Onko kommentteja? Krisolla oli siellä. Mä voin antaa toinen puoli tästä. Minä olin tätä fasilitoimassa tämä valinta. Niin ja sulla oli väärä vuosi, se oli kyllä tasan vuosi sitten mun mielestä. Ei kyllä niin oli iskin, että oltiin silleen, että nyt muuten tarvittaisiin puheenjohtaja. Meillä nyt aikaa enää hakea joku, että tarvittaisiin vaan se ensimmäinen kokous asat pystyyn. Niin kun se olisi tarkoitus, että saadaan tämä homma pyörimään, niin silloin valittiin joku kokenut puheenjohtaja, joka saisi vaan homman toimimaan. Tarkoitus olisi mun mielestä, tässä ei nyt sitä määritelty tietenkään, mutta tarkoitus olisi, että se olisi avoin haku aina vuoden vapaaehtoishaussa. Ehkä tämä oli jäänyt multa kertomatta saikunnan siitä. Voi varmaan vielä hoitaa. Se koko puheenjohtajan ideana on se nimenomaan, että se on vaan joku, joka saa tämän niin kuin hoitumaan tämä. Ja itse asiassa tiedotettiin kyllä kaikille kiltojen listoille silloin, sekä edustajistolle että kaikille AY:lle. Että ei mennyt yleiseen jakeluun, koska se ei ollut niin relevantti asia. Mutta nimenomaan vielä siitä, että mikä se puheenjohtajan rooli on vaan, että
hoitaa, että tämä tapahtuu, hän sillä ei ole mitään valtaa, että tämä tapahtuu sitten muuten. Että se on se idea, että päätetään vain joku, jotta sitä on olemassa, kun sitä tarvitaan. Joo, nimenomaan se juttu on siinä, että tuolla on aika paljon ohjeissäännössä kohtia, että jos esimerkiksi jos killat haluaisi järjestää tämän kokouksen, niin pitäisi ilmoittaa siitä niin kuin kokouksen puheenjohtajalle. Eli pitää olla aina niin kuin vuodessa kerrallaan joku tyyppi nimettynä siihen. Ja periaatteessa mikä estäisi sitä, että se tyyppi olisi vaikka suoraan yliopiston edustajisten puheenjohtaja, tai joku hallituksen jäsen, tai tekkäräisten puheenjohtaja, tai laulava lintukoira, tai ja sanoin, se voisi olla niin kuin kuka vaan, mutta pointti on, että se pitää nimetä joka vuodeksi aina. Mutta haluatko joku esittää jotain muutosta tuohon ohjesääntöön? Koska se on nyt mahdollista, jos se haluaa tehdä. Ja please do, jos se on niin kuin miehen päällä, koska... No, ehkä mä en ihan vielä suoraan haluaisi esittää niin muutosta, koska mä haluaisin ainakin henkilökohtaisesti tässä keskustella siitä, että kumpi on niin kokouksen mielestä parempi ratkaisu, se, että me itse päätetään kokouksessa, että otetaan joku henkilö, ei tarvitse olla kokouksesta, vaan jostain vaan sanotaan, että tämä henkilö on seuraavan puheenjohtaja, että tehdään tällainen sääntömuunnos, vai halutaanko se, että pidetään tämä systeemi, mutta otetaan vaan kannanotto, että toivottaisiin AY-hallitukselta, että tämä prosessi olisi läpi. Silloin ei tietenkään välttämättä muuttaa ohjesääntöä. Ja sen verran pakko sanoa, että ohjesäännön muuttaminen siis mitään, niin kuin, se on ihan yksi älyttömän helppoa, että sitä ei kannata niin kuin pelätä sinne. Kyllä se on pointti. Joo, sekin tietenkin voi tehdä niin, että vaikka tässä lukee tälleen, niin sen niin kuin valintaprosessia voisi mennä nimenomaan. Teekkarikokous sitten suosittelee aina hallitukselle, että haluttaisiin tämä, niin hallitus vaan nuijii sen, että silläkin voi tehdä, että vaikka niin kuin, tämähän tosi lyhyesti kerrottu, että miten prosessi menee tässä, että sitten voidaan niin kuin, käytännössä just tehdä silleen, että kokous sitten suosittelee, että tämmöinen haluttaisiin, ja sitten se varmaan hyvin varmasti hyväksytään sitten siellä hallituksessa. No. Siellä. Ja ehkä Antti. Lyhyesti tuohon, mitä on jotain keskustelua, että ehkä tuntuu ainakin, että jos nyt tähän täällä ohjesääntöä esittää, kun ei ole itse ainakaan, vaikka se on tuossa Silvian alla, niin en ole jotenkin vähän tämmössä sudenkuoppia vielä liittyen läpi, että jos ne vaan lähtee lätkiin jotakin, ettei synny sitten jotain niin uutta ongelmaa tai ajatellut, joka tavallaan on ehkä silloin, kun tämä ohjesääntö on luotu, niin mietitty vähän pidemmälle. Mä olin silloin luomista ohjesääntöä, ei mietitty pidemmälle. Okei, no niin, osaan sitä. Se oli just siitä, että joku esitti jonkun muutoksen ja sitä äänestettiin ja sitten niin ei se... Tämä ei ole siis mikään, että ohjesääntö ei ole niin kuin mikään semmoisen niin kuin äärimmäisen analyyttisen ja niin kuin lakimiesten kautta käytetyn prosessin tulos. Niin kuin harvoin mikään tämmöinen ohjesääntö. Joo, siellä. Niin semmoinen tuli mieleen, että jos tämä ohjesääntö lähtisi muuttaa sellaisen suuntaan, että tämä kokous päättää ja seuraa puheenjohtaja, niin se tarkoittaa myös sitä, että kokous pitäisi kutsua kolme valitsemaan sen puheenjohtaja myös silloin, jos se kokouksen laitamalla tämä muuta asiaa. Koska kyllä mä ainakin muistin, niin silloin sieltä keväästä esityksestä tarjoutu sille, että kokous kokoontuu ehkä normaalisti 1-2 kertaa vuodessa, mutta tavallaan ei sitten tarvitse olla aina, että kun on tuossa vaikka loppusyksystä sen takia vaan, että valitaan uusi puheenjohtaja. Miljoona oli joku pointti? Joo, ei tehnyt esitys vielä muutoksia ohjesääntöön tähän kommenttina, että toi mitä Priso aikaisemmin kuvasi tätä prosessia, niin kuin, että mitä viime vuonna on tapahtunut, niin vastaa kyllä myös mun muistikuvia siitä käsittelystä, että silloin se keskustelu esimerkiksi hallituksessa oli just sen suuntainen, että Olli niin täsmärehtytään tähän sen takia, että on kokemusta ja saa niin perehtyä ensimmäisen kokouksen, jossa sitten teekkarikokous pystyy keskuudestaan valitsemaan sen tyypin, joka teidän mielestä parhaiten puheenjohtajan tehtäviin soveltuisi. Ja uskon, että puhun kyllä varmaan koko hallituksen puolesta, että meidän päässä tahtotila on, että teekkarikokous on just se oikea taho niin itse päättämään, että miten te haluatte tässä asiassa toimia. Jos te haluatte, että meillä ei ole mitään, meillä ei ole preferenssiä, että miten toimitaan. Hallitus on niin ihan tehokas työkalu sellaiseen, niin kuin just, että avataan hakuja ja sitten katsotaan, että tällaiset hakemukset tuli ja sitten tehdään päätöksiä ja pystytään viestimään niistä. Mutta ei me, meillä ei ole niin silleen halua, että me roikkuu just tässä päätöksessä, että ehdottomasti me ollaan sitä päätöksessä päättää. Eli miten te vaan toivotte, että edetään esimerkiksi toiminta, mitä niin kuin Riso tuolta just myös ehdotti, että teekkarikokous antaa vaikka jonkinlaisen lausunnon hallinnolle tai hallitukselle siitä, että kenet te toivoisitte. Ja sitten en näe niin syytä, miksi siinä kohtaa hallitus olisi silleen, että tällainen tyyppi tuli, mutta valitaan toi toinen. Siin. Joo, tuli vaan tässä mieleen, kun tuolla puhuttiin, että pitäisi niinku pyytää teekkarikokouskoolle, että voidaan niinku vaan nuijia seuraavan puheenjohtajan kasaan, niin sen ongelman pystyisi ratkaisemaan vaan silleen, että kokouksessa olisi esityslistassa henkilöitä, jotka on ilmaissut mielenkiintoisia tai mahdollisia, tai niinku on mahdollisia henkilöitä, tai jotka on ilmaissut mielenkiintoisia ja niinku on lupautunut, että jos valitaan
niin tälleen niissä kokouksissa pystyttäisiin vaan keskustelemaan läpi, että kenestä tulee seuraava kokouksen, niin eikö kokous tai toi puheenjohtajakausi yksi kokous? Ei, puheenjohtajakausi nimenomaan, se on sen vuosi. Joo, se on vuosi. Okei, okay. Mutta kuitenkin silleen, niin kuin, että se pystyisi aina päättämään syksyllä kokouksessa, että jos olisi, niin kuin, onko se sitten se yksi kokous vuodessa vai silleen, mutta päättäisi niin kuin, siinä vähintään yhdessä kokouksessa, mikä on vuoden aikana, niin seuraava puheenjohtaja luisi läpi ja sitten se ehdotuksen, että se AY-hallitukselle, niin periaatteessa ei tarvitsisi tehdä mitään muutoksia niin ohjesääntöön, mutta sen pystyisi vetämään silleen, että teillä on niin periaatteessa vähän niin kuin se idea siitä, että kuka otetaan seuraavaksi. Eli sitten se pystyttäisi vaan niin kuin sen puheenjohtajan kanssa, joka vetää sitä, niin esille tänne ehdotuksesta. Onko tässä muita kommentteja? Musta tuntuu, että tässä olisi ehkä niin kuin päättää tästä aiheesta jotain sen suuntaista, että Terkkarikokous toivoo, että niin kuin puheenjohtajavalintaprosessiin osallistetaan kokousta niin jatkossa paremmin, tai osallistetaan kokousta niin kuin aktiivisesti ja sitten joku, että prosessista viestitään ja se on niin kuin läpinäkevämpi. Ja niin kuin, haku, esimerkiksi voitte linnata, että toivotte, että haku olisi julkinen. Ja se on aika eri asia, että se haku on julkinen, kuin se, että se on esimerkiksi niin kuin vapaaehtoisrekrytten toimii silleen, että ei esimerkiksi julkista, ketkä on hakenut, tai kuinka monta esimerkiksi on hakenut johonkin jaostopestiin vaikka. Ja se on siellä just siksi, että et, no, en tiedä, en lähde kommentoimaan, miksi se on siellä, mutta sitten toisaalta esimerkiksi niin kuin edustajistossa puheenjohtajahakuhan on julkinen. Ja hallitushakuhan on julkinen. Joo. Toi on niin nimenomaan se pointti tavallaan, mihin myös kaipaan tarkennusta, että jos pyydetään läpinäkyvää prosessia, niin mitä se tarkoittaa just tämä pointti, että meidän niin perusvapaaehtoishaut on läpinäkyviä niin, että niistä viestitään, milloin haut aukeaa ja milloin ne päättyy, mutta tavallaan se tarkempi keskustelu siitä, että no miksi nyt on päädytty tähän henkilöön X eikä tähän henkilöön Y, niin se ei ole niinku osa sitä valintaprosessia, jota sille julkisesti viestitään. Eikä toisaalta tavallaan, eihän se ole vaikka jonkun edustuksen puheenjohtajan kanssa valinnan kohdalla, että ne edaattorit kertoo, että no minä äänestän Matti Elus, Matti on tämä tyyppi, vaan se äänestystulos on vaan siinä kohtaa julkinen. Tässä tulee myös tuohon keskusteluun, niin just se, että mitä se vaatii esille, ja sitten tuohon mun pointtiin ehkä silleen, että jos kokous päättäisi sen niin kuin seuraavan puheenjohtajan, niin pitäisi ehkä olla sellaiset, niin kuin, että miten se toimii, että onko se silleen, että avataan avoin haku AY-toimesta, vai onko se, että vanha puheenjohtaja avaa haun niin kuin silleen, tai ilmoittaa, että hei, voit hakea puheenjohtajaksi, ilmoittaa mielenkiintoisi, ja sitten miten se, että tekeekö ne jonkun tietynlaisen, täyttääkö ne jonkun niin kuin formsin tai tämmöisen, missä ne niin kuin kertoo itsestään, niin sitten kokouksessa käsitellään, tai niin kaikille annetaan etukäteen tietoa, että sitten kokouksessa käsitellään henkilöt silleen, että kuka valitaan seuraavaksi, tai silleen, jos vaikka äänestetään siitä, tai tämmöistä, niin kuin noin semmoisia asioita, mitkä pitäisi niin kuin, että se vaan päättää, tai silleen, niin kuin, että joko AY hoitaa seuraavan, tai sitten me päättää seuraavassa kokouksessa nämä käytänteet läpi, ja sitten päättää siellä samassa, tai sitten seuraavassa kokouksessa sitten se, että miten se hoidetaan. Onko sulla kausi loppuu tän vuoden? Minun joo, mulla loppuu siis kausi niinku nyt. Joo. Tai siis se, että mä menin just sanoa, että tässä niinku kaksi asiaa on. Yksi asia se, että päivitetäänkö ohjesääntöä mitenkään. Ja toinen asia on se, että mitä voidaan nyt päättää, että se vaikuttaa ensi vuoden puiksen valintaa ja ennen kaikkea, että milloin se puiksen valitaan. Eli niinku periaatteessahan ihan legit vaihtoehto on myös se, että nyt vaan niin kuin hallitus vaan avaa haun tähän hommaan ja sitten niin kuin ensi vuoden puissa valitaan nimenomaan semmoisen niin vapaaehtoisrekryyn, samalla tavalla kaikki muutkin AY:n vapaaehtoiset. Ja sitten sen jälkeen se on valittu niin kuin sillä yhdellä prosessilla ja sitten ensi vuonna te voitte pitää kokouksen tai muut toimijat voi pitää kokouksen tai tekkarit voi pitää kokouksen, jossa sitten niin kuin päätetään, että oliko tämä hyvä ja jos tämä oli hyvä, niin sitten jatketaan tällä prosessilla. Jos siinä oli jotain ongelmia, niin sitten se voidaan niin kuin päivittää sinne sääntöön. Mitä tässä oli? Se oli Kriso sitten Antti ja sitten. Joo, se oli hyvä osa tässä valintasysteemissä on se, että kukaan meistä ei tarvinnut sitä sormeakaan sen eteen, että tuonne tulee joku puheenjohtaja. Että se on kokonaan nyt sitten, kun siinä on mainittu vain hallitus, niin sitten se hoituu toivottavasti. Ongelma, niin kuin suurimmat ongelmakohdat, mitä mä näen, on just se, että meidän pitäisi jotenkin erikseen kokousta just, että saataisiin se puheenjohtaja valittua. Ja vielä niin kauan kuin nämä kokoukset, tai niin kuin ennen kuin me tiedetään, kuinka usein nämä kokoukset on, tai että onko ne niin kuin säännöllisesti, niin sitä ennen se voi olla tosi vaikeaa, just, että jos meillä on kokous vuodessa, niin on kyllä työlästä sitten valita se puheenjohtaja jotenkin niin kuin eriksellä tosi vaativalla systeemillä, jotta saadaan se yksi kokous pidetty, että se on niin kuin ehkä sen suurin ongelma tai riskikohta, että alkaa muuttaa. Sitten jos meillä on kuukausittain kokouksia, niin sitten se on ihan luonnollista panostaa siihen paljonkin.
Antti. Olisin ehkä kysynyt siitä, että onko sitä tällä hetkellä tietoa, niin vaikka tämä ei olisi ollut tässä kokouksessa, niin onko se jotenkin alustavasti vireillä, että miten sun seuraaja oltaisi jolloin tätä kokousta vai? Ei mitään haju. No siis täysin suoraan, että niin kun, jos siellä toimistolla on jotain mietitty siitä, no siis mitä mä oon tätä pitkään suunnitellut miettinyt, että esimerkiksi sieltä lähettäisiin niin kuin, tietenkin niin kaikille jäsenille eli niin kuin, sinne sähköpostilistaan, jossa on kaikkien ainejärjestöjen tai kaikkien niin teekkarin ainejärjestöjen hallitukset, että sillä he, että nyt on niin kuin mahdollisuus ehdottaa tai niin kuin, että ehkä tämä on just niin kuin siitä syystä, että se ei niin kuin, tietyllä tapaa niin kuin päätösvaltainen niin kuin asema, niin se semmoinen että järjestetään niin kuin, vaalit ja tenttaukset ja muuta, niin se on mun mielestä tosi niin kuin, turhaa. Ja myös se, että niin kuin, et tietyllä tapaa mä näen hyödyn siinä, että teekkarikokous itse olisi päättämässä siitä puheenjohtajastaan, koska sitten se voisi vaikuttaa siihen, mutta sitten taas se on niin kuin, suhteessa, kuinka paljon aikaa siihen menee, suhteessa siihen, mitä siitä saadaan irti, niin ei se mun mielestä ole fiksu. Että just niin kuin, mitä Kriisa sanoi, että jos niin AY:n hallitus on vastuussa siitä valitsemista, niin se tulee myös tehtyä, kunhan hallitus tietää ja muistaa, että sen pitää se tehdä, niin lähtökohta semmoinen niin kuin, sähköpostiviesti sit se, niin kuin asettuu menee, ja sitten jos tulee useampia, niin sitten katsotaan, että miten niistä valitaan, koska kuitenkin ehkä enemmän semmoinen, niin kuin, ei ole mikään niin kuin megasuuri vastuupesti, mutta kuitenkin semmoinen, että siihen tuskin niin kuin mitään maailman suurinta yleisöryntäyttä niin kuin myöskään tulisi. Joo, sitten siellä sitten Erna. No siis tässähän vaan tuli mieleen silleen, että jos me nyt haluttaisiin, niin mehän voitaisiin esimerkiksi tästä huoneesta, jos täällä on joku innokas, niin voisi ilmoittaa, että haluaa olla seuraava puheenjohtaja, me voimme ehdottaa tätä AY:n hallitukselle, niin voisimme periaatteessa saada valittuja seuraavan puheenjohtajan vuoden pari sisään. Et silleen, että AY pystyisi lujissa läpi, että eihän silleen meitä ei estä mikään sanomat, että meiltä nousee joku sanoa, että mä haluan olla seuraava, ja sitten me ehdottaa sitä, ja luultavasti se menee AY:n hallituksen kokouksessa lujitaan läpi vaan, ja sitten se on seuraava puheenjohtaja. Silleen, että tämäkin on yksi vaihtoehto, miten se voi vaan hoitaa. Että joku, joka on ollut kokouksessa aikaisemmin, voi nostaa eholle ja sitten hoitaa seuraavat vuoden kokoukset, kaksi kokousta tai yhden kokousta. Tai kolme tai neljä. Siis silleen, että se on niin kuin. Niin ainut vika tuonne systeemissä, sit kun on pari vuotta tiedä kokouksia ollenkaan jostain syystä, niin sitten se katkee se viesti. Niin mutta sitten taas AY hoitaa sen, koska kohdissa on sanoa silleen, niin sitten siinä ei olisi mitään, koska me ei tarvitse tällä hetkellä periaatteessa, me vaan autettaisiin AYtä siinä, että me tehdään päätös siitä. Eli löydetään henkilö suoraan, AY voi lujia sen läpi, mutta sitten jos ei ehdotusta tuu, niin sitten AY hoitaa. Sitten Erna ja sitten siellä. Niin, mä näkisin, että tässä prosessissa kuitenkin haetaan puheenjohtajaksi henkilöä, joka tulee ei ole äänivaltaa, niin itse asiassa luottaisin, että AY:n hallitus pystyy tekemään tämän päätöksen. Ja sitten jos kokouksella on jotain sanottavaa siihen, niin sitten se varmaan voi tulla esille. Mutta lähtökohtaisesti se on ihan. Lähtökohtaisesti luotan AY:n hallituksen arvioon. Tässä on semmoista lawful evil pro tip, eli jos teknologiuksen mielestä se puheenjohtaja on ihan pelle, niin kukaan ei vaatu paikalle sinne kokoukseen. Sitten AY:n hallitus varmaan pitäisi nimittää kuin muu tyyppi. Tämmöisiä kaikkia hauskoja temppuja voi tehdä. Joo, toi on mun mielestä erittäin hyvä pointti pitää mielessä, että tosiaan se on äänivallaton se puheenjohtaja. Vaikka puhutaan puheenjohtajasta, niin silti jotenkin niin mulla on mielen päällä myös se, että joo, me voidaan valita nyt joku puheenjohtaja tai vaikka kuukauden päästä valita puheenjohtaja, mutta tämä kokous on niin kuin laadultaan sellainen, että vaikka joka ikisessä kokouksessa niin kuin, voi vaihtua edustajat. Et sille, kuinka hyvin meidän päätös tässä nyt niin kuin edustaa sitä, mitä vaikka ensi vuonna ne haluaa puheenjohtajalta, mutta tässä pitää kuitenkin muistaa se, että se on äänivallaton, joten siinä mielessä ei ongelmaa. Mutta et niin kuin on mahdollista, että jos kokoustetaan vaikka kerran tai kaksi kertaa vuodessa, niin siellä on aina eri ihmiset, jotka ei tiedä tästä asiasta yhtään mitään ja ei oikein osaa keskustella asioista, joten silloin okei, no ehkä kukaan tästä asiasta kokematon ei haekaan puheenjohtajaksi, mutta esimerkiksi se, että sulla on paljon tietoutta tästä asiasta, niin on silleen tosi iso etu meille, jotka ei vielä tiedä tästä systeemistä enää kauheasta. Eli jatkuvuutta perään. Onko mitään muita kommentteja? Onko jotain, jonka mielestä pitäisi niinku radikaalisti miettiä erilaista systeemiä kuin mistä nyt on keskusteltu? Onko joku, jonka mielestä vaikka puheenjohtajan pitäisi olla vain
vaan joku hallituslainen. Ei ole mitään kummosia. Eli otetaan ehkä keskustelu ja siirrytään päättämään. Tässä ei mitään varsinaista päätöksistä ollut, mutta mä ehdotan, että päätökseksi kirjataan, että Tekkarikokous keskusteli puheenjohtajan valintaprosessista ja niin kuin, koki prosessin, jossa nimityksen tekee, tai koki prosessin tällaisena niin kuin pääpiirteittäin hyvänä, kuitenkin peräkuulutettiin läpinäkyvyyttä ja niin kuin läpinäkyvyyttä ja niin kuin parempaa tiedottamista. Kuvaako tämä teidän meille sitä, mistä puhuttiin? Tuleepa se ääneen vielä toimun horinat, mikä on tullut. Kokous päätti merkata käydyksi keskustelun puheenjohtajan valintaprosessista ja koki prosessin tällaisenaan toimivaksi muistutuksiin läpinäkyvyydestä ja paremmasta tiedotuksesta. Joo. About. Selvä. Päättäneen päätetty. Suljetaan kohta 12, siirrytään kohtaan 10. Pekkarista listaprojektin kuulumisen. Joo. Saadaanko konekirjoittaa slaidit vaan mukaan? Joo, tässä on tökkeli. Toisi hirveä. Joo. Sitten vaan. Eli paattu päästä viivästyksestä teknisiä ongelmia näissä vuonna. Meikän nimi on tosiaan Tuomas, tässä on ollut tämän vuoden ohjausryhmän puheenjohtajana, eli järjestelmän valmistelevan tiiminen vetää, ja mulla on ollut apuna monta kivaa, hyvää, tekevää kokemusta ihmistä tässä, mutta meikän on tarkkaan loppua, ja heikko on tästä ensi vaan tämmöisen kokkeasta Linnan kanssa, mutta Linta ja tällä vuonna saa päässyt tuolla tämmöisen Excelua. Joo, mä tosiaan Heikku, eli Teekkarisen varapuheenjohtaja, ja niin kuin sanoitkin, niin Linda on tällä hetkellä ekskursiossa jo. Ei siksi päässyt paikalle, mutta on jaoston puheenjohtaja. Jes, sitten ihan itse asiaan. Jos olette edustajalistalla, siellä on ollut että Kallonnassa on alkupuoli suoraan kopioitu siitä, että hyvää toistoa teille, mutta lopulta totta kai uutta asiaa. Eli lähdettiin tosiaan yhteisen toiveiden pohjalta tekemään juhlavuotta ja tälleen erittäin kiteytetysti. Haluttiin tehdä kerran elämässä kokemus teekkarilla. Puolenvastaan pyöräät tulee kerran 50 vuoteen, eli haluttiin pistää ihan kaikki panokset kiinni tähän, mitä nyt irtoakaan tästä yhteisöstä aika paljon. Mutta kuitenkin osa Aalto-yhteisöä, niin haluttiin kutsua myös koko Aalto-yhteisö mukaan juhlaan meidän juhlaan tänne. Ja myös jonkun verran kilpailu toivottiin, niin sillä sopii ihan mukavasti tähän näin. Eli toivottavasti näytään koko yhteisössä ensin vaan huikeasti. Sitten pesiksen sisältö tälleen lyhyesti, siinä on aika monta kohtaa. Käytännössä aluksi on meidän projektin esittely, sitten tuon loppupuolelta se, että mitä kiinnostaa, ehkä toivotaan tässä kohtaa, suunnittelut on jonkun verran vielä auki erinäistä syistä. Ja sitten tässä kun sattuu olemaan sopivasti kaikki paikallaan, niin halutaan myös kertoa vähän, että tässä on ollut pienempiä ongelmia, jos tämä tuolle syksyn puolella jäi tämmöistä isoa teikkareiden juhlua, mutta siitä enemmän myöhemmin. Mutta pääpaino ehkä just tässä, että saadaan teet kartalle siitä, mitä ollaan suunniteltu, Toivottavasti olette yhtä fiilisissä kuin mitä sitä juhlavuodesta. Ja sitten tosiaan se, että mistä kaivattaisiin teille apua mahdollisesti ensi vuonna. Yes. Elikkä, okei, disclaimerit suoraan. Suunnitelmiin näköisesti tulee jotain muutoksia. Ja se on Raiderille kopioitu asiat, niin tuossa on jonkun verran asioita vielä piilotettuna. Elikkä ei haluta julkista tämmöistä jatkopaikkaa, että voidaan yhdistyksellisesti mennä sinne tämän tyyppistä hommaa. Ihan vaan tuollainen disclaimer. Sitten juhlavuoden suunnitteluun, niin kuin sanottiin ihan alkuun, eli koitetaan tehdä ihan täysillä, niin paljon kuin rahaa ja tekijöitä riittää koitetaan kaikki irti. Saamme näkymään täällä niin paljon kuin pystyy vaan. Koko 150-vuotisen teatterihistorian voimalla ja uudella tekijöillä totta kai. Sitten ei haluttu ohjausryhmän näköistä juhlavuotta, haluttiin yhteisön näköinen juhlavuosi, sen takia ollaan käynyt testaamassa melkein kaikkien kokouksessa. Keväällä hallituksen kokous juttelemalla pahoittelut edustajille TD-valtaisesti ehdittämättä muista, että kaikilla muilla käytiin. Mutta aika kattavasti saatiin toimeen sieltä hirveän kiitos siihen osallistumisessa. Sitten meidän yhteydessä on paljon erilaisia kiinnostuksen kohteita, jotka tykkää vailla, jotka tykkää tehdä ihan jotain muuta, niin koitettiin tarttu siihen kanssa. Sitten Teikkapäänkin tykkää tehdä paljon asioita, niin koitettiin saada mahdollisimman paljon osallistuttua erilaisilla festeillä erilaisia ihmisiä tekemään juhlavuotta. Vapaaehtoisalussa on ollut aika hyvin hakijoita tähän mennessä ja vieläkin on hautaakin johonkin toimikuntiin. Sitten vielä
tosiaan usko on ollut, että tekijöitä löytyy. Sitten tässä on meikältä Kiltiksellä viimeisen 4 vuoden aikana pysäyty, milloin pääsee tekemään. Eli meidän Kiltiksellä ainoa. Ja se on ainakin realisoitu tässä ekan kahden vaihtoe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 h
vasta kun kerran teki jotain poliisi. Yes. Sitten kevään workshopeista tiivistelmä. Tästä on noin, ehkä ne, jotka eniten näkyy juurtia killoilla, vähän sitä, mitä teillä näkyy kanssa muualla. Eli varmaan joka ikisellä killalla tuli esiin tuo, että tekkarit on, mitä näkyy yhteisen tekemisenä. Eli tehdään yhdessä hauskaa, kivaa, joskus ei voimaltavaakin. Tärkeintä on vaan se, että kaikilla on kivaa. Historiaa on todella monet toivoi, ei välttämättä pelkästään historiikkimuodossa, semmoinenkin on tulossa, mutta koitettiin saada sitä jollakin keviämmekin tavalla esiin. Sitten tekkarit osaavat paljon asioita ihan omista kiinnostuksista ja aloista johtajana, että halutaan sen hyötykäyttöön. Kilat haluaisivat tutustua paljon toisiinsa. Kiitos teille siitä. Saattaa teille työtä ja sitten voidaan sanoa yksi hommista, että mistä teidän apua tarvitaan. Se on ihana kuulla. Monilla ja paljastajia kyllä haluaisi paljon vieraan. Se on täysin kesken vielä, mutta suunnitelmissa ei kiirtä tällä hetkellä. Sitten jonkinlaista voimanäärettä haluttiin, mihin oikein pystyisiin kohta kootaan kaikki resurssit. Siihenkin meillä on erittäin hyvä idea tässä näin. Sitten haluttiin panostaa näkyvyyteen yhteisössä ja mahdollisesti ulkopuolellakin, jos siihen tarvitaan paljon. Eli pystyttiin aikaisemmin panostusta tähän vapaaehtoispuolelle viestintäpuolelle. Ja sitten tämmöltäkin tuo takapalle, että saadaan kuulpaakun näkyviin jollakin tapaa juhlavuonna. Sekin on vielä tässä kohtaa työnalla, että ei ole niin kiireistä, kun sielläkin vaihtuu toimintaan vuodenvaihteessa. Mutta koitetaan ottaa ensin huomioon. Ja tosiaan nämä on niin kuin ne pääpointit, minkä pohjalta me lähdettiin suunnittelemaan juhlavuonna. Toivottavasti vastaa toimintaan, eikä minä olen ymmärtänyt täysin väärin asioita tai ohjaisuuksia. Sitten tosiaan noiden kannasta on paremmin erityispanostukset. Eli tosiaan viestintää ja markkinointiin paljon. Idea olisi vähän samaa suuntaan kuin killoissa on viestintätoimikunnan kaltaista. Nyt tässä kohtaa meidän juhlavuoden puolella totta kai. Eli tarkoitus on, että on saada paljon osaavaa porukkaa, jotka sitten saa juhlavuoden oikeasti näkymäänkin. Eikä se ole vaan sitä, että yksi tapahtuma kuolee jossain päin kylä ja sitten muut ei tiedäkään sitä. Tarkoitus olisi tosiaankin näkyä paljon. Ja se, että viesti myös tavoittaa kaikki mahdolliset. Ja tuokin on huomiona toi K ja suuntaan viestin tärkeä tarkoitus tosiaankin on saada sielläkin tehtäviä, että se ei ole sitten tuohon tekniikka-osaamiseen tehtiin tämmöinen temppu, että usein toimikunnissa on ollut erinäisiä pestejä, jo puhutaan esimerkiksi juhlatoimikunnista, kohdistaan viestintää, kohdistaan tekniikkaa, kohdistaan markkinointia, kohdistaan raksamista ja tyyppistä. Mutta päätettiin tämmöisen ratkaisun, että me erotetaan noista tekniikka-osaajat omaksi toimikunnassa, joka sitä auttaa kaikkia muuta toimikuntia. Eli jos tarvii jossain kohtaa vääntää nettisivuja, tuotteetyöosaaja, jos saa kohtaa tarvitsee vääntää jotain muuta koodia, elektroniikkaa, agitsaa, tuotteetyöosaajaa. Paljonko tämä idea on tämmöinen tilanne? Paljon pissioita ja kestä, mutta katsotaan, mitä siellä päätyy loppujen lopuksi. Tämä on mahdollistava toimikunta kuitenkin. Meillä on sen suhteen suunnitelmia. Niistä paljastamatta enempää. Yes. Sitten juhlavuosi projekti. Tämä on suunnitelmat on lainattu yhdestä aiemmasta. Siitä osallisesti tietona, mutta ei haluta tässä kohtaa paljastaa enemmän. Toivottavasti kun suunnitelmat vähän varmistuu, niin päästään siitäkin mahdollisimman nopeasti tiedottamaan. Mutta vaikuttaa erittäin potentiaalisesti onnistuvalta. No. Ja sitten historiaehtoisesti tämmöinen tapa, me saadaan historiaa kiertämään helposti muodossa. Ja myös tosiaan kiltahuoneelle jaotellaan, että tässä pitkin vuotta katsotaan, mitä toimitus ehtii, niitä toimittaa aikoinaan. Itse ainakin tykkään lukea hauskaa historiatekstejä, sen täytyy vähän hämmentäviä asioita. Ja sitten voisi pistää semmoista niin sanottua hauskaa historiikkaa, mikä ei välttämättä virallisiinkaan, niin siinä on niin relevantti. Voi niin kuin vähän tämän näkymä siihen, millaista aiemmin on ollut. Ja loppujen lopuksi varmaan saadaan käsitelty tässä koko 150 vuotta, niin katsotaan miten niitä rehtisäädessä vuotta ilmeisesti teidänkin näkyisi. Yes. Ja sitten totta kai tapahtumia myös. Pieni pääpäivä slaidi, ne on aika ympäripyöreä, mutta toivottavasti, että tyyppiä pitäisi mahtuu. Pääjuhlaa jatket paikassa X luonnollisesti, tosiaan siisti. Paikka, minne ollaan menossa, ja siitä paikka on ihan auki, mutta kuitenkin tuotiin just tulee markkinoihin myös, mitä meillä on haussa tällä hetkellä. Varmasti houkuttelee mainostoiminen. Sitten tämmöinen, varmaan puolet killoissa meni toivomaan tätä, eli otetaan hieman idealainaa tuosta itäisestä satamakaupungista. Naatin torilla mahtuu sellainen noin 1000 henkeä alueella mahtuu, meikä laskulla 3000 verotaan.
Tarkoitus olisi olla tosi avoin tapahtuma, että mahdollisesti myös muille kuin teekkareille mielellään totta kai kyltäneet artsalaiset mukaan. Ehkä myös omat isät, äidit, siskot, veljet, mitä nyt kaikkea löytyy. Eli katsotaan, tämä on niinku resursseista kiinni, että millä skaalaa toteutetaan. Tämmöinen työnimä teekkareukko täysin suunnittelussa vielä, nimi tulee mitä ilmeisesti muuttumaan, mutta tämmöinen yliopiston kanssa tekemä tämmöinen tekniikan monipuolisesti esittävä yhteistyötapahtuma tuohon keväälle tarkoitus saada järkätty, jos siinä on tämä suunnittelu etenee vaihteeksi. Yliopiston kanssa tosiaan jonkun verran keskustelua asioista. Tätäks Heikko tässä muita uusimpia uutisia? Tällä hetkellä uusin työnimi on Tekniikan taikaa, koska Heureka ei katso kauhean hyvällä, jos käytämme heidän nimeään tänne juttu. Yliopisto on ihan täysillä mukana ja varmasti saadaan jotain tutkimusryhmien uusimpia, en tiedä, innovaatioita ja kaikkea päräyttävää ja siistiä. Ja samalla siinä markkinoidaan sekä aveille, eli tuleville opiskelijoille, että myös alumneille, eli esimerkiksi vähän startup-ideaa ja muuta yhdistetään tuohon. Eli tulossa varmasti tosi päräyttävä konsepti, eli ei ihan niin kuin replay, vaan jotain aivan muuta interaktiivista. Ja ehkä tehdään myös, jos onnistuu, niin Heurakan kanssa yhteistyötä ja saadaan sieltä sitten jotain heidän näyttelytekniikkaa mukaan. Odotan innolla. Sitten vielä tämmöinen hauska, mikä tuossa on pari kieltä tämäkin on viimeinen takia ehdottamaan. Itä on naureskellut tälle. Kiskot löytyy, niin katsotaan, saataisiin lupa mennä siihen ajalle varmasti. Tässä on ajoitus kaikki kaikessa, eli pitäisi olla just ennen kuin sinne tulee oikeasti liikennettä, mutta kuitenkin niin, että ne kiskot on valmiit. Mä menin juomaan kaljaa tuossa viikonloppuna. Ilmeisesti niin siinä on ehkä koeajat just alkamassa, mutta tarpeeksi aikaisin. Saattaa vielä onnistua, kyllä. Ja tällä ainakin saadaan näkyvyyttä koko Suomen mittakaavassa. Saadaan ainakin tähän jaloita ihmisen, jos pääkaupunkiseen, jos haluaa tulla leikkimään tuossa, kun se on mahdollista. Kyllä. Tässä on tämmöinen hyvän mielen tapahtuma. Jes. Eikä siinä. Sitten aikataulua, jos Heikko ottaa vähän koppeja. Joo, paitsi jos haluat kertoa ohjausryhmää. Kerro, voidaan niin lennosta vaihtaa tuolla. Joo, mä otetaan ne harmaan osuuden tuosta. Itse asiassa meillä on tarkemmin ensin seuraavan kalvoisen, niin hyppäsä suoraan tuosta. Okei, selvä homma. Eli tosiaan itsekin ollut mukana tuossa ohjausryhmässä Lintan kanssa. Ollaan aloitettu heti vuoden alusta alkaen. Esim. Keräämään just yhteisen toiveita ja suunniteltu, mitä kaikkea ohjelmaa juhla voi sisältää. Suunniteltu sen resursseja. Ollaan aloitettu muun muassa tekemällä mediakorttia ja tämmöisiä alustavia keskusteluita AY:n yrityssuhdetoimijan kaupan kanssa. Sitten ollaan alettu rekrytkäyntiin, eli nyt ollaan jo marraskuun alussa alkuvaus, ei vielä ole tapahtunut. On tapahtumassa, ei haluta siitä antaa sen enempää spoilereita, mutta kannattaa tulla paikalle. Toivottavasti kaikilla on sinne liput. Jos ei ole, niin silloin saattaa myös ihan sähköisesti päästä seuraamaan, mitä tapahtuu. Tosiaan silloin oli status, että viestintä starttaa ja nyt ASAP rekrytoidaan viimeiset vapaaehtoiset, mikäli vain mahdollista. Eli tällä hetkellä on tosiaan toi toinen tapahtuma rekrytoinnissa ja voi lähteä mukaan yrityssuhdetoimintaan, viestintään, markkinointiin, tapahtumatoimikuntiin, luonsijuhlatoimikuntaan, perinneviikkotoimikuntaan. Joo, sitten mitä tapahtuu ensi vuonna? No, ensinnäkin jos kaikki menee hyvin, meillä on vähän niin kuin kahdet UV-bileet Smekissä. Ei niistä myöskään sen enempää, mutta sanotaanko vaikka, että meillä on erittäin isoja suunnitelmia sen suhteen. Yritetään tehdä esimerkiksi Espoon kaupungin kanssa yhteistyötä siitä. Saadaan toivottavasti tässä pian selviteltyä, että onko toi meidän näkyvän paikan projekti.
ok vai ei ok. Tarvii muun muassa lupaa Akrelta ja muilta tahoilta siihen. Mutta se on selvityksessä. Sitten jos se on no go, me tehdään joku muu projekti. Mutta toivottavasti saadaan, koska meillä olisi kaikki suunnitelmat siihen jo valmiiksi olemassa, niin halutaan ne hyötykäyttöön. Sitten maaliskuussa alustavasti Teekkariheuraka, eli tekniikan taikaa, sieltä se sori lipsahti taas. Sen on tarkoitus olla näkyvä just maaliskuussa sen takia, että ajateltiin, voidaan ikään kuin vaikuttaa abeihin, joilla on just maaliskuun puolivälistä maaliskuun loppuun asti hakuaika auki tänne meidän tekniikan alan ja muiden alojen kantiohjelmiin. Eli siinä olisi viimeiset hetket päästä sitten heille näyttämään, miten siistiä tekniikka on, koska tekniikan maine on ehkä hieman kärsinyt opiskelualana viime aikoina. Sitten yhteistyötapahtuma 1, ei siitä sen enempää, liittyy vappuun. Videotapahtumaa, projektin rakentamista koko kesä, kannattaa lähteä sinne raksailee. Se on matalan kynnyksen hommaa. Projektin avajaiset olisi orientaatio viikolla. Voi olla, että tehdään yhteisöllä esimerkiksi Aalto-Reipanin kanssa tai jotain muuta sen suhteen. Ja sitten olisi noin suursitsit. Alvarilla tarkoitus olla syksyn alusta. Näillähän ei ole tosiaan vielä mitään päivämääriä, mutta ne olisi tarkoitus työdä mahdollisimman pian lukkoon. Sitten esiinoja otatarhassa, eli vähän niin kuin otatarhan ajojen yhteyteen. Eli samaan syssyyn synergiaedut. Sitten olisi yhteistapahtuma 2, historiatapahtuma 1, tämä on hauska näin nimetty näin. Mutta tosiaan, eli meillä on perinneviikon sijaan perinneviikkoja. Siellä yksi iso idea olisi, eli mennään kohta siihen, miten me halutaan just teidät niin kiltoina mukaan, mutta se olisi just tämä historiatapahtuma ja itse asiassa yksi toinen yhteistapahtuma, missä teillä olisi myös tarkoitus olla vähän roolia. Sitten on Poli ja Polysteekin ekskursio, niitä oli toivottu. Eli tämmöisiä päästään tutustumaan arkkitehtuuriin ja muihin hauskoihin juttuihin. Eli ei sitten sen enempää, Polinakrot on ollut niin suosittuja, että päätettiin, että on tullut niin paljon valitusta, että taas ei mut loppu heti, niin tehdään kaksi apuraa saman tien. Ja totta kai sitä vaatii vähän enemmän tekijöitä, mutta me uskotaan, että meiltä riittää rahkeet tähän hyvin. Joo. Sitten mahtava vuosi huipentuu tietenkin upeaan teekkariperinnejuhlaan ja sillikseen sen jälkeen kiitetään teitä, kun olitte ihosti mukana meidän kanssa hyvässä vuodessa. Ja siinä se oikeastaan sitten olikin. Onko teillä tässä kysymyksiä näissä järjestelyissä vai hypätäänkö heti siihen, miten te voitte olla mukana auttamassa meitä? Tässä on pari kolmessa. Onko? No, pari kolmessa. Joo, jos ei ole, niin mennään vaan eteenpäin. Mä en ole tästä uudempia, kerrotaan 12. Kävin vaan hassu kalenteritilanne ja ensimmäinen on lauantaina, niin sen takia käytetään hyväksi sekin päivä siitä. Niin, että kannattaa ehkä olla tänä vuonna uudena Niemessä. Joo, kannattaa jäädä Niemeen. Teillä saattaa olla jotain jännyksiä sen suhteen luvassa. Sitten tämä, mitä minun vetämällä porukka tässä on tehnyt. Joo. Tosiaankin ei välttämättä ihan hirveän selkeää, missä se on kaksi erilaisista porukkaa, mutta tuossa on ollut ideana vähän se, että vanhat osaavat pienot valmistellaan tämän vuonna, tietää sinulle mitä pystyy tehdä ja osaa ajaa niitä hyvin. Sitten ensi vuonna vedetään uusia jakselia henkilöitä, malleja, eli minä, tekemässä sen koko homman ensi vuonna. Tietenkin sillä pistillä, että heillä jonkun verran sitä tuotaan, niin päätetään varmaan mitä ne pystytään tekemään. Sanoit siis nuoria. No, mutta kuitenkin nuorempia ja jaksaa. Mutta kuitenkin tämmöinen kätevä pyöräko, että ei tarvitse tästä kohtaa ihmetellä. Ja tarkoituksella mekin taas tosiaan jättää hommat tämmöinenkin pois. Eli mitä ollaan siis tehty? Päivän paikkaa varattu siinä keväällä jonkun aikaa. Saatiin lopuksi jatkopaikkaa hoidossa, sivistöpaikkaa pari potentiaalia, mutta niissä ei ole hirveän kiire ollut tämän tilojen puolesta. En tullut suoraan kommentti. Ei tarvitse vielä varata, niin se on niin sanotusti kesken vielä. Toivottavasti teille käytetty vähän omia ideoita, totta kai toiveiden pohjalta. Ja sitten ohjelmasuunnitelma tosiaan päätettiin, että niin kuin säästöjakalla nähtiin. Katsottiin paljon vapaaehtoisia tarinoita homman pyörittämiseen, sitten tuli ihan mukava porukka. Ja mittas kohtaa rekrytää. Sitten on totta kai suunniteltu, mitä nämä kaverit tulee tekemään tästä syksystä eteenpäin. Ensi vuoden aikana totta kai tarkentuu, mutta sille alustavasti. Viestintä ollaan pohdittu pari workshopin verran jo. Toivottavasti tulokset alkaa näkyä pikkuhiljaa, kun saadaan sinne tekijät.
varahankinta on aloitettu. Kiitos siitä Reunan rahastolle esimerkiksi. Sieltä huomattiin ihan hyvä summa juhlavuoden järjestelyihin. Sitten tässä on paljon viestintöjä eri sidosryhmien kanssa. Ollaan käynyt moikkaamassa aallonjohtaja PTK, teitä Kilto ja tätähän muuta. Ah, monen monta prinsistaa tullut periaatteessa näitä ihan parikymmentäkin kaatoista näkyvillä. Ja sitten hallituksen kattokaa aina välillä keskustan suunnitelmasta hyväksytty tarpeellista asiaa, kuten vapaaehtoja ja tämmöisiä. Eli tämä on niin kuin vähän se, mihin on tänä vuonna iso osa ajasta. Sitten tilannekatsas järjestelyihin. Tämä on kalvoa tehty viikkoaksi, että on saattanut jotain muutoksia tulla, mutta ei siitä ihmeempää. Tosiaan tekijöitä vaikuttaa löytyvät, hakekaa ihmiset tekemään. Saattaa todennäköisesti mennä semmoiseen asiaan, tai semmoisen rakentaisin myös, meillä on se jonkun verran toimikuntia, mutta sen itse tarjotaan paljon. Niin saattaa nakkilaisia, mitä on perus AY-videosta tuttuja. Tietenkin varmaan sinne mennä jossain kohtaa raksailemaan jotain, koska se on helppoa ja hauskaa. Vähän antamaan sitä omaa kirjoittamista vielä juhlavuodelle. Mutta siitä totta kai siinä kohtaa, kun suunnitelmat tarkentuisivat lisää jatkoa. Suosittelen lähtemään, se on aina kivaa tehdä. Sitten on toivottavasti pikkuinen rahallinen tuki, mikä on ilmestynyt. Eli saadaan tosiaankin, ei ole tässä kohtaa riskettä, että meidän turskaa keneltäkään, että päästään todella pitkälle jo, mutta jatketaan totta kai vielä, mitä seuraavassa voisi lukea, että Yrmän kautta koitetaan hommaa lisää virukkaa. Ja konkreettaan puuttuu, koska tosiaan meillä on vapaaehtoja tässä kohtaa jonkun verran myöhässä. Mutta tässä itsekin oli aamulla palveluissa ja firman kanssa, kannattaa onnistua. Sitten yliopisto tosiaan innossa juhlavuoden kanssa. Vuodet jaosta peitottanut toppia, ei siitä varmaan enempää tässä kohtaa. Ja sitten tosiaan vikana, että lisää vapaa tarvitaan. Toimikuntahakku on alkanut 7.11 asti, eli nyt sunnuntaina. Muistaakseni? Joo, sori. 7.11 asti. Mutta sunnuntaihin mennessä, kun istatte hakemuksen tai innostatte nuoria kiltalaisia hakemaan, niin ehtii vielä. Ja sitten tosiaan niitä nakkilaita tullaan tarvimaan kyllä. Katsotaan sitten milloin saa kompensaatiolla, niistä mennään eteenpäin. Mutta mekin on vielä keskustelussa. Tässä on vielä hyvin aikaa, kuukausi tai kaksi. Jes, sitten kaikki on kiinnostaa, mitä vapaaehtoja rekrytoidaan. Okei, tämä nyt ei ole ihan hirveä salaisuus, mutta jaosto on valitettavasti toimikuntahallinto on auki, mutta tuommoisella, mitä se on, 10 toimikuntaa, 10 kaveria jaostossa, että tuosta siellä vähän kattelee perään. Tämmöisellä mennään eteenpäin. Sitten raha kiinnostaa joitakin henkilöitä. Tämän hetken pikaisen laskeminen on tuossa vajassa 500 000. Yrittäjys onnistuu, niin saatetaan päästä 500 000 paremmalle puolelle. Että ei mitään ihan pikku nappikauppaa tänä vuonna. Onko asia jotain ihmeellisempää vielä? Ei ehkä tässä. Voidaan palata, jos tulee kyssäri. Yes. Sitten mitä killoita toivotaan? Eli Heikko pääsee vaihtamaan. Yes, palaan taas ääneen. Eli tosiaan, koska haluttiin tutustua kiltojen ominaisuuksiin, omituisuuksiin, perinteisiin ja historiaan, niin haluttaisiin teiltä tähän apua, koska eihän me jaoston kanssa oikeasti tiedetä, että mitä kaikkea historiaa ja hauskaa löytyy killalta. Eli kiltojen kulttuuriesittelyihin meillä on sitä varten tulossa eräänlainen tapahtuma. Eli tässä on tämä kiltahistoria-tapahtuma syksyllä 2022, alustavasti siis marraskuun ekalla taitopalla viikolla. Teekkariperinnön viikolla ja yritetään teidän kanssa sopia päivämäärä ASAP. Eli pysykää sitten vielä tai jälkeen jotenkin kuulolla tai yhteyksessä yritetään saada toi sovittua sen takia, että halutaan, että jokaiselta killalta tulisi pieni osallistuja määrä tai järjestämään mukaan järjestelytiimiin. Alustavasti tämä oli tämmöinen kiltahistoria juopeli festivaalin hässäkkä, jossa samaan aikaan pyörii juonpelit Alvarin aukiolla eri paikoissa ja samaan aikaan on sellaista paneelia ja standeja siitä, eli jokaiselle killalle oma ja jokaiselle killalle on oma niin kuin sellainen pieni puheenohjelmaosuus, että samaan aikaan kun jengi pelaa niitä juonpelejä, niin kuulee myös äänenvahvistuksen avulla sitten kiltahistoriaa. Ja tämäkin on tämmöinen skaalautuva tapahtuma, eli tehdään niin paljon kuin mitä teiltä vaan löytyy intoa osallistua mukaan. Ja oli tämmöinen villi ajatus, koska 3 vuotta sitten oli todella suosittu vähäjoulun yöuinti Serenassa, jonne kaikki olivat tervetulleita. Ja se oli todella suosittu ja menestynyt tapahtuma tilaisuus, niin mietittiin, että ehkä jatko tälle tapahtumalle voisi olla jonkin sortin yöuinti. Eli katsotaan, ja se olisi vähän niin kuin sitten ehkä arkkitehtikillan omituisuuksia, mutta
Eli tavallaan halutaan jokaiselta oikeasti, mitä teille milloin tekee. Onko teillä joku hassu juomapeli tai joku tämmöinen traditionaalinen leikki tai tapahtuma ja sitten niitä esitellä. Ja se olisi sellainen vähän festarihumutyyppinen juttu. Oli siis varmaan puolelle kiinnosta tuli toivetta, että halutaan antaa muiden jollekin. Joo, tämä myös, eli siksi olemme tätä toteuttamassa ja siitä tästä järjestelystä ollaan tosiaan lisää yhteyksissä myöhemmin, mutta tämä ei ole mahdollista ilman teitä. Tässä teille pyyntö, eli kun meillä on iso viestintämarkkinointitoimikunta, joka sitten valmistelee kaikenlaisia tiedotteita ja muita, lähdetään toki erityisasemat yhdistykset listalle, niin toivottavasti viesti sitten aktiivisesti, eli vähän niin kuin pitää sitten mielessä, ja nyt kun tapahtuu kilpeen vaalit, niin kertokaa teidän seuraajille, että hei, juhlavuosi tulee ja please viestikää aktiivisesti, niin silloin teidän kiltalaiset pysyy hyvin kärryillä perus meidän viestinnän lisäksi. Eli esimerkiksi jos teillä on kiltojen viikkiä, nettisivuja, niin olisi tosi kiva, että sinne jaatte myös meidän tiedotteet. Ja olkaa silleen avoimin positiivisin mieliin ja kannustakaa teidän kiltalaisia lähtemään mukaan juhlavuosi huminoihin. Joo, eteenpäin. Ja tää on tämmönen, voin välätellä snippikkiä, mutta vähän niin kuin Harry Potterissa on sellaiset kiltaturnajaiset. Mekin ollaan vähän mietitty, mitä jos olisi sellainen pisteiden keruuhommeli. Eli tavallaan jokaiset killat, toivottavasti myös muut yhdistykset katsotaan, että olisi mahdollisimman niin kattava. Eli myös kiltarit ja artsilait sais muodostaa omat joukkueet, esimerkiksi just nude ja artarit ja kaikki. Niin kaikki saisi tavallaan kerätä omalle yhdistykselle pisteitä tässä vuoden aikana. Ja niin on siis tulossa myös kilpailuja, mutta niitä ei haluta vielä paljastaa teille. Saatte itse päättää, että miltä tämä kuulostaa. Joo, eipä siitä ehkä sen enempää. Historiallistiimi tekee todennäköisesti suurimman työt itse kaiken työn, mutta saattaa ottaa teihin yhteyttä ja pyytää jotain. Eli jos teillä on jo postettuna jotain kiltojen historiaa, niin, niin hyvä. Ja jos ei ole, niin varautukaa siihen, että yhteydenottoa todennäköisesti tulee. Joo. Tässä oli meidän suurimmat toiveet killalle. Joo, otetaanko tähän kohtaan ehkä paussi, että kuulostaako suunnitelmat hyviltä ja onko kiinnostus, kun lähtee tekemään tätä kiltoa ensi vuonna? Jep, eli kuulostaako pelottavaa toi marraskuu ja historia ja ohjeli ilta pläjäys? Me ollaan ainakin aika fiiliksissä tästä. Me ollaan tässä. Mites, meillä olisi joko tarjolla tosiaan yhdet pienet kisat tai sitten useampia tämmöisiä kilpailuja tai osallistumispointteja tyyliin. Jokainen voi vähän niin kuin Aalto X:n tyyliin keräätä ehkä pisteitä, kun on osallistunut tapahtumiin. Ei tule ainakaan eitä. Okei. Okay. Hiljaisuus on myöntymisen merkki. Tässä itse puuttuu yksi kohta, koska me tehtiin tää niin hitsin nopeasti. No. Se oli tämmönen kiltojen omituisuuksiin tutustumiskiintiö sitseille. Ja tää oli myös pyydetty useamman killan ja yhdistyksen toimesta. Eli että halutessaan olisi sellainen teekkarassa olisi kiintiö, mihin voisi kaikkiin sitseihin tavallaan päästä, vaikkei olisi killon jäsen. Ja tämä on sellainen, että riippuu tosi paljon IE:stä, että mikä fiilis. Niin, tätä pitäisi lähteä kanssa selvittämään. Ja se on hyvä tehdä nyt, kun vuosi ei ole vielä alkanut, että onko tämä mahdollista. Ideana, jos vaikka sitten oikein oli se, niin perusisoisessa mökkissä sitten semmoinen 10-20 kiintiö, niin voisi tulla niin ihan omista killoista. Mutta tosiaan se on teidän kieltäni iästäni kiinni, että onko tähän halua? Onko halukkuutta ja onko mahdollisuutta? Eli saattaa sitä, että pitäisi olla vähän avoimemmat ilmat kuin normaalisti. Mutta sille on tosiaan tullut tota kiinnostusta ja pyyntöä. Eli tämä on ehdottomasti meidän yhteisen toive. Eli haluaisi päästä tutustumaan toisten sitseihin. Sitten yksi mulle tulee tässä mieleen, että tämä on monikielta toivoa, oli yhteiskiintiskierros, mutta miettikää sitä meitä. Niin. Katsotaan tätä ideaa pistä eteenpäin, katsotaan onnistuuko. Jos haluaa itse lähteä tekemään, niin toivotetaan, että on tosiaan auki. Mä en tehty se niitä eikä ohjata, mutta eikö tätä toivissa. Kyllä se herätti haastuilta kuulmista. Jep. Yes. Joo, no mutta tässä nämä meidän toiveet kiltojen suuntaan. Ehkä kiloillakin on sitten vielä jotain toiveita meille, mutta voidaan ehkä käydä ne myöhemmin. Yes. Sitten tässä oli tämä itse. Pääsisältö. Ui, CTD vielä. Oli siellä vielä tämä, koska yleensä teekkariperinnön juhla on ihan toiseen ajankohtaan, niin
kannattaa kyllä asat laittaa johonkin kilttakalenteriin toi varaus, että 19.11. on TVI ja 20.11. Silmissä. Joo, viikkoa nopeammin. Koska kuulimme, että joku oli jo suunnitellut ison konsertin tuolle päivälle ja joutuivat sieltä. Tämä on ehkä joo. Yes. Eli, mutta sitten tämä meidän pressi ehkä ikävämpi puoli kuitenkin kaadettu tässä kohtaa käyttää tilaisuus hyväksi, koska tässä on paikalla kuitenkin iso osa Teekkarin kulttuuria Otaniemessä tekemistä, jotka kiinnostaa, mitä sillä menee tulevaisuudessakin. Niin tähän tilanteeseen ei ole päästä mitenkään ilman mitään isompia ongelmia. Ja tämä on ollut erinäisesti isompaa pienempää tuskaa tähän kyseinen syksy, mutta lopputulos näyttää tällä hetkellä ihan hyvältä. Kysykää ihmisessä kaikesta ja pahoittelut hallitusaisesti taas tulee teidän suuntaan jonkun verran tiukkaa palautetta. Onko tämä nyt oikein koko paikka tehdä näin? Me ei keksitä parempaa paikkaa saada Teekkarilta näinkin todella laaja-alaisesti paikata kertomaan tästä asiasta. No ei se siinä mitään, mutta menkää eteenpäin. Kyllä. Elikkä kesän loppuun asti meni hommat erittäin hyvin. Meillä on kaikki ollut suunnittelemat ihan ok. Rahasta ei ole siinä kohtaa ongelmaa ennen kuin varmistunut mitään, mutta myös budjetointi on ihan fine. Ja tässä kohtaa meillä on hirveä fiilis ohjelmina päällä, mitä kaikkea voidaan saada tehtyä tälläkin asialla ja halutaan nyt tässä kohtaa kovaa eteenpäin. Mutta sitten tuossa kesän lopussa aletaan käsitellä vapaaehtoisia hallituksen kanssa ja tämä oli aika ikävää hommaa. Meillä lähti siinä kohtaa suoraan puolet suunnitelmista alla, iso osa tapahtumista. Ja tässä on käytännössä koko syksy käytetty sen kanssa tappeluun sekä siitä, että saadaanko mennään vapaaehtoisella. Eli tämä ei ole tälle Teekkari-toiminnan puolesta ihan hirveän kivasti yhdessä. Tästä on aiemmin annettu palautetta hallitukselle, mutta me halutaan tässä kohtaa myös sittenkin tiedä, että tämä ei ole todella ollut helppoa tämän syksyn poliittisesti. Vapaaehtoisen rekrymissä on jonkun verran ollut ongelmaa resursseja. Ja sitten koska me joudutaan tässä kohtaa haluttaa toteuttaa teidän toiveetanne, niin me joudutaan käyttää hirveästi aikaa siihen, että saadaan taivutella, että saadaanko loppujen lopuksi toteutettuna teidän suunnitelmaa. Ja sen takia meillä on jotkut muut asiat, joilla ollaan tässä perässä. Mutta loppujen on kuitenkin ollut ihan ok. Sitten vapaat rekryaikataulu todettiin tuossa elokuun loppupuolella, että okei, tiukka, saadaan hommat hoitumaan, saadaan isot asiat tuohon alkupamaukseen, saadaan yhdenpäivän tässä syksyllä. Mutta lopputulos on se, että meidän rekrytin taas kohtaan on 3-4 viikkoa myöhässä erilaisten syyden takia, joka lähti meille täysin puskesta tunnesta. Okei, tässä kohtaa se on myöhemmin, mutta eka on tämmöinen, että jastopuheenjohtaja rekryviivästi viikolla, sitten tulee suoraan viikkoviivettä, sitten jastaket saatiin viiveellä, sitten tulee loppuun 3 viikkoa viivettä, kun hallitus sattuu olemaan lomalla vielä epäonnisesti samaan aikaan. Eli tässä kohtaa on tosi vaikea käydä tätä toimintaa tässä syksynä. Toimikuntarekrystä meni 2 viikkoa myöhäisemmäksi, koska hallituksia ei ollut aikaa käsitellä. Totta kai priorisoidaan asioita, miten priorisoidaan. Mutta tämä loppujen lopuksi on todella iso ongelma, vaikka sitten sanottiin etukäteen. Ja lopputuloksena on se, että okei, meillä on alkupauksen silleksi tulisi huikata kontenttia, mutta tosiaankin ollaan joutunut kuoppaamaan jonkun verran kontenttia. Ja avaat kaikki suunnitelmat tässä kohtaa noin kuukauden myöhässä tämän takia. Lisää rekryongelmista tosiaan. Oli hirveä paine kansainvapaiden rekrymäärästä. Loppujen lopuksi saatiin kuitenkin suunnilleen mitä haluttiin. Vähän ehkä puutteita yhteisön kanssa kommunikointiin, mutta koitetaan selvitä siitä. Tuossa on erinäisiä syitä, niin ne vähän vaihtelussa syksyn mittaan. Lopulta saatiin rekryt auki ilman tapahtumia. Tämä on aika mielenkiintoinen ratkaisu. Ei näytä siltä, että koetaan kaikki panokset tähän hommaan. Sen jälkeen tuli ehdotus, okei, oikeastaan rekkariperäinen viitto. Okei. Siinä saatiin rekrytä auki. Sitten tällainen yli 20 kilot järjestää ilman mitään konkreettiaa. Tätä järjestää tämmöisiä epärealisia ehdotuksia niin sanotusti tuli. Kuulostaako teille, että olisitte voineet vaan tuosta vaan lähteä jatkaan näitä tapahtumia? Tai niin kuin meidän jutun vaikka ilman jotain katto järjestyy. Et jos et olisi vaan pyydetty, että he järjestää nämä kaikki tapahtumat, ei ehkä olisi ollut ihan helppoa. Joo, mutta tästä onneksi päästiin kyllä eteenpäin. Joo, sitten tuli onnellinen sattuma, että yliopisto olisi konkreettia suunnitelmia, ja saatiin loput tapahtumaan koettajana, kun taas alkeen niihin tosiaan rekkyjä saadaan nyt full blast mennä eteenpäin ja tapahtumakin myös vihdoinkin. Eli tästä on ollut tämmöistä 1,5–2 kuukautta aika tuskaista vääntämistä. Ja tästäkään meille ei tiedetty, vaan voi kertoa, että tämmöinen tarve oli sitten, päästiin esittelemään asia kuitenkin vielä seuraavan viikon, että siinä kävi aika hyvät säännöt.
Sitten on muita syksyn kiistakapuolta vielä tällä ei mitkään kannattaa ajatella tulevaisuutta ajatellen. Eli juhlapuolen fokus, se on aika selkeitä viestiä tässä kohtaa, kun pandemian jälkeen aloitetaan taas suurta tapahtumaa toimintaa. Voidaanko tehdä iso teikkareiden juhlavuotta vai pitääkö koko aaltovaiheesti juhlavuosi? Tästä on aika paljon keskustelua ja tasapainoilua. Kuitenkin meidän suuntaan tuli erittäin selkeä painos tästä, että sieltä halutaan sitä, että me tehdään koko aaltovaiheesti juhlavuosi tässä näin. Se ei välttämättä palve siinä kohtaa teidän toiveitanne. Mutta mun mielestä me ollaan päästy ihan hyvää tasapainoa tässä loppujen. Sitten juhlavuoden rahoitus on erittäin mielenkiintoinen homma tässä kohtaa. Tuli yllätyksenä meille, että juhlavuoden lisävaran hanke taas tarkoitus käyttää vähän muunkin hommiin, eikä pelkästään tähän juhlavuoden järkkäämiseen. Koitetaan siihen saada vielä jotain ratkaisua. Mutta on erinäisiä kuluja ihan tapahtumista. On ilmeisesti myös palkkoihin asti, jos tarkoitus käyttää. Tämä on kustantaa näistä meidän varanhankinnasta. Ja sen takia tos yksi syy, minkä lähestymisedustajista oli, että haluttaisiin tähän on jotain järkeä. Eli koittakaa, jos olette samaa mieltä meidän kanssa, niin vaikuttaa edaattoreihin siihen, että he tekisivät sinne meidän sopivia ehdotuksia. Kysymys. Mikä tässä nyt on oikein? Ei ole tullut tarpeeksi rahaa, vaan vapaaehtoisia. Mulla on monet ongelmia. Meillä on todella vaikea saada rekryttyä tarpeellista määrää vapaaehtoisia. Joo, me ollaan siis käytetty hyvin paljon aikaa siihen sen asian lupaamiseen ja siitä on tullut yllättäviä ongelmia monessa käänteessä, minkä takia rekrytoinnit on siis viivästyneet, minkä takia meiltä puuttuu paljon konkreettia, mikä taas yllättäen vaikeuttaa esimerkiksi yrityssuhteiden hoitamista. Rahoitus on totta kai toinen ongelma, eli toki ollaan itse saatu suunniteltua budjettimme sen mukaan, että tehdään niin paljon yrityssuhdetoimintaa, että saadaan sillä rahoitus kuntoon. Mutta jos siitä yrityssuhdetoiminnasta meneekin vaikka sanotaan, että puolet meneekin johonkin muuhun kuin meidän juhlavuoteen, eli kattamaan vaikka yhteisötoiminnan muita kuluja, niin se luonnollisesti tarkoittaa sitä, että emme silloin pysty järjestämään sellaista juhlavuotta kuin mitä me haluttaisiin. Eli tällaisia ongelmia on, ja toki sitten voidaan miettiä aatteelliselta puolelta, että onko oikein. Ei siitä niin kauan aikaa kuitenkaan ole, kun AY ei ollut olemassa. Ja no, ehkä mennä siihen juuri nyt, mutta kuitenkin meillä ei ole mitään muuta yhdistystä, joka tavallaan antaisi rahoitusta tai tukea tähän, joten AY on ainut taho, jonka puoleen me voidaan kääntyä pyytämään rahoitusta meidän ja tukea meidän juhlavuodelle, 150 juhlavuodelle. Ja siihen ei ilmeisesti ole mitään budjetoitu aikaisemmin. Ei, minun tehdä sinne kysymykseen. Tavallaan, mutta minulla olisi lisäkysymys, mitä minä ymmärtää, mistä toki tulette. Eli vapaaehtoisia ei ollut saatu tarpeeksi ja rahallista ei ollut tullut sellaista, mitä niin olisi toivottu. Onko minä ymmärtänyt sinulle oikein? Vapaaehtoisia olisi halukkaita, mutta me ei saa rekrytä niitä. Te ette saa, koska on te ette saa tarpeeksi. No. Ohjausryhmän kanssa oltiin suunniteltu vapaaehtoistarve. Sitten meillä oli ehdotus vapaaehtoisrakenteesta. Se ei mennyt läpi. Sitä piti karsia moneen otteeseen. Meillä oli vaikka niin isoa jaostoa kuin haluttiin. Me toki onnistuttiin sopimaan, että saatiin vaikkapa 11 jaostolaista, mutta kaikki meidän suunnittelun roolit eivät vaikkapa täyttyneet, koska meille ei annettu lupaa rekrytoida enempää. Myöskin kun ensimmäiset rekryt avattiin, me ei haluttu rekrytä ketään tekemään vuosijuhlia tai näitä tapahtumia. Ja silloin tuli näitä ehdotuksia, että mitä jos killat järjestäisivät nämä tapahtumat. Teillä alkaa olla aika vähän vähissä, että paljon teillä on prosessista jäljellä vielä? Tässä enää mitään varmasta asiaa. Lähinnä siihen. Okei, okay. Sitten seuraavaksi mennään siihen, että kysytään näistä niinku kiltojen osallistumisista, että miten, niinku, onko killoilla kysymyksiä kiltojen osallistumisesta tähän toimintaan? Että ylioppilaskunnan keskustoimiston toimintaa käsitellään edustajistossa, ei täällä kokouksessa. Onko killoilla kysyttävää siitä, että miten te haluat, miten niinku Tekkarista 50 juhla voisi liittyä kiltoihin? Minulla nyt ei ole varmasti kiltoihin, mutta minulla olisi oikeastaan kuitenkin, tai ymmärrän, että meillä on aika korkealla, mutta myös tuntuu siltä, että
jos aiemmin puhuttiin siitä, että tämä kokous voi myös mahdollisesti ottaa kantaa siihen, että miten tällaiset rahalliset asiat resursointiongelmat ratkaistaan, niin mun mielestä se on aiheellisia huolia siitä. Ja ehkä voisin haluan niin kuulla sen, siis voiko sinne mennä siihen budjettiin kohtaan. Etkö sinne budjettikalvoa sitä vielä? Se oli Jussi, joo. Eli muistaakseni, olisiko tuo 4500 tullut NS-vapaaehtoista ja virkistysbudjetti, mä oletan. Ja tämä toki on tarvitsen karsia ensi vuonna, mutta me ollaan jo sanottu monen kertaan, että se ei ole ongelma. Eli me kukaan ei täällä oikeasti tee sen takia, että on joku vapaa niin virkistysbudjetti olemassa, vaan ihmiset haluaa rakentaa sitä juhlavuotta. Eli siitä ollaan kyllä valmiita karsimaan. Aikaisemmin ilmeisesti on ollut 15 000 € dekkariperäinen juhlaan tukea. Mutta toki emme ole täysin sokeita, eli nyt oikeasti on myös iso budjettivaje tämän suhteen, niin ymmärretään kyllä, että voi olla vaikea kantaa tukea. Toisaalta tämä on kerran 50 vuodessa ja ollaan kyllä erittäin harmissamme, jos tähän ei tämän enempää tukea pystytä antamaan. Ehkä toki eri asia, mutta ilmeisesti AY10 sai 75 000 € lisärahoitusta. Se varmaan ainakin lukee aikataulusta syksyllä 2019. Niin, että siinä voi toki vähän vertailla lukemia. 75 000. Sori. Kaikki on kuullut maskin läpi. Onko jotain muuta? No, Reje. Myöskin jos tässä on joku kokous järjestyksellisesti, niin jos sanotaan yleensä, jos on niin näitä kilpateknisiä kysymyksiä, niin on ohi. Otetaan ne, periaatteessa niitä nyt tässä vaiheessa kuitenkin, että saadaan, niin kuin, saadaan keskustelua tästä niin Tekkarista 50 vuoden toteuttamisesta ja siitä niiden kilot osallistuu, niin käytyä. Että ei mun mielestä hyödytä yhtään ketään, että täällä niin käydään tämmöisiä asioita läpi. Ne on niin tiedotuksellisesti toki ihan ok, mutta mieluummin käydään läpi niin sitä, että miten tämä vaikuttaa kiltoihin. Siellä oli kommentti. Ei liity kiltoihin, mutta mun mielestä tämä on hyvä esimerkki sellaisessa keskustelussa, mitä nimenomaan tämänkaltaisessa toimintaryhmässä kuuluu käydä. Ja kyllä. Niin kuin Eikarin liittyvässä keskustelussa niin nimenomaan puhuttiin, mitkä liittyy Eikaryyteen ja tällaisen päätöksentekoon. Mites yliopiskunnan toimistoedustaja, mitä mieltä olet tästä? No, mä ihan mielelläni vastaan toki, jos mennään tilanteeseen, jos saadaan julkista palautetta, niin vai jos sitä pääsee myös kommentoimaan. Tämä syksy on allekirjoittanut moni juttu, että on ollut niin hankalia keskusteluja ja olisi varmasti säästytty hyvällä valmistelulla niin, että oltaisiin tehty tiiviimpää yhteistyötä ohjausryhmän ja toimiston kanssa jo aikaisemmin vuodesta ja jakaa tavallaan sitä ymmärrystä siitä niin puolia toisin, että mikä on tahtotila teidän päässä ja toisaalta, että mikä on ne meidän toiminnan realiteetit, jotka ohjaa sellaisia asioita kuin vaikka vapaaehtoisten määrä ja budjetti, joka meillä on. Ja ensin mitä tulee tuohon vapaaehtoisten määrään, niin kuvailisin, vaikka killoissa te rekrytoitte toimihenkilöitä, niin silloin lähinnä kyse on siitä, että tarvitaan tekijöitä, motivoituneita tyyppejä ja rekry auki ja valitaan hyvät tyypit sisään. Ehkä mietitään sitä, että paljon pitää tehdä virkistöissä budjettia, mutta aikaisessa organisaatiossa, kun rekrytoidaan vapaaehtoisia, niin siinä ohessa kulkee ehdottomasti tämä vapaaehtoisten virkistysbudjetti, joka on merkityksellinen asia. Se ohjaa esimerkiksi jokaisella jaostolla, jokaisella toimikunnalla on oma budjettinsa. Mutta se iso kysymys vapaaehtoisten määrässä liittyy meidän resursseihin, koska kaikilla jaostoilla ja toimikunnilla on oma henkilöstön jäsen, eli tässä tapauksessa tuottaja, joka on vastuussa sitten toiminnasta. Ja silloin kun me mietitään vapaaehtoisten määrää, niin meidän on pakko tehdä vastuullisia päätöksiä siitä, että onko meillä oikeasti tyyppejä, jotka pystyy sen työajan puitteissa, joka heille lakisääteisesti on määrätty, niin pitää huolen näistä vapaaehtoisista ja pitää huolen myös meidän muista vapaaehtoisista, joita meillä on. Eli silloin kun meillä on tällaisia erikoisvuosia, kun me meidän normaalin vapaaehtoisrakenteen, missä puhutaan siis 150 vapaaehtoisista, jos me rekrytään siihen päälle vaikka toimikunta, johon tulee 50 vapaaehtoista, niin se ei ole niin sellainen päätös, joka tehdään silleen, että totta kai, vaan siinä pitää oikeasti käydä niitä keskusteluita, että kuka tämän duunin tekee. Ja meillä ei ole mahdollisuutta siihen, että meidän työntekijät pystytään velvoittamaan heitä tekemään esimerkiksi ylitöitä. Tämä on niin tavallaan se iso kysymys näissä, että minkä takia on vaikeaa välillä avata vapaaehtoishakuja, koska se ei ole niin suoraviivasta. Se vaatii nimenomaan suunnittelua esimerkiksi tulevaan vuoteen,
mikä meidän koko vapaaehtoisrakenne on. Jos me otetaan lisää paljon vapaaehtoisia teekkaritoimintaan, ja meillä on tietty määrä vapaaehtoisia, mitä meillä voi olla, niin tarkoittaa sitä, että onko meidän aavapuolet pienempi ensi vuonna. Ja sitten mitä tulee talousarvioon, niin meidän järjestökunnan talousarvio puhutaan budjettiraamista, joka tulee ylioppilaskunnan sijoitusvarojen tuotosta. Se on vuosittain 550 000 €. Ja toi raami, sen ajatus on siinä, että meidän pitää löytää niitä kohteita sen raamin käytölle, jotka parhaalla mahdollisella tavalla palvelee tätä meidän yhteisöä. Ja silloin esimerkiksi, kun on tehty pari vuotta sitten päätös, että tehdään tämä extra investointi AY-kymppiin, niin ollaan ollut myös tietoisia siitä, että hei, me panostetaan nyt tähän 75 tonnia ylitän budjetin, ja me tiedetään, että se sitoo meidän käsiä myös tulevaisuudessa siihen, että ei me voi joka vuosi tehdä budjetin ylittäviä varauksia. Mä en sano sitä, etteikö se olisi varmasti epäreilua teekkarin 150, sitä se ehdottomasti on. On epäreilua myös teekkarin 150 juuri se, että me ollaan oltu viimeiset 1,5 vuotta pandemiassa. Mutta juurikin mitä tuolla slaideilla luki, niin on se myös, missä AY-hallitus pitää kiinni tällä hetkellä, että me koetaan, että ne asiat, jotka hyödyttää aaltoyhteisöä kaikista eniten, kun siirrytään pandemiasta vähitellen pois, niin on sellaiset tapahtumat ja meidän palvelut ja meidän vapaaehtoisrakenteet, jotka hyödyttää sitä koko aaltoyhteisöä ja on olemassa koko sitä aaltoyhteisöä varten, koska sitä varten ylioppilaskunta on olemassa. Ja mä haluaisin, että olisi ihana, että me oltaisiin sellaisessa tilanteessa, että me ei tarvitsisi miettiä sellaista asiaa, kuin että miten me rakennetaan aaltoyhteisöä, koska me ollaan oltu pandemiassa. Mutta valitettavasti meidän täytyy miettiä. Tilanne olisi ehkä mahdollisesti hyvin erilainen, jos meillä ei olisi ollut koronaa esimerkiksi. Meidän täytyisi sijoittaa meidän resursseja siihen, että miten me tuodaan ja hitsataan uudestaan tämä niin yhteisö kasvaan. Mutta nämä ovat vaikeita kysymyksiä. Näitä tähän liittyviä juttuja on tulossa nimenomaan juuri edustajiston suuntaan. Tällä hetkellä me ei ole käynyt vielä edes lähetekeskustelua, mitä budjettiin tullaan kirjaamaan. Eli niin kuin nämä heitot, mitä täällä on aikaisemmin ollut siitä, että teekkaritoiminnasta tullaan leikkaamaan, niin kovin mielelläni kuulisimme lähteet tälle niin kuin näille heitoille. Jos te olette nähneet jo ensi vuoden budjetin rivejä, että paljonko me raportoidaan tai paljonko me laitetaan budjettiin eri toiminnoille, niin minä en ole vielä sellaisia nähnyt. Sellaisia ei ole hallituksessa keskusteltu. Me ollaan puhuttu meidän budjetin työkaluista, eli siitä, että mahdollisesti mistä lähdettäisiin leikkaamaan, niin siellä näissä keskusteluissa yksikään rivi ei ole se, että meidän työkalu on leikattu teekkaritoiminnasta. Tässä niin ehkä meillä on se puurot ja vellit sekaisin tässä keskustelussa. Onko tästä AY:n budjetointikäytänteestä kysyttäviä hallituksen puheenjohtajalle vielä? Kommentteja? Yleisesti vai tuosta? No nimenomaan tästä, niin kuin, onko puheenjohtajalle asia nyt niin hallituksen puheenjohtajalle suuntaan tai toiseen? Niin kuin, tämä on nimenomaan just kun puhuttiin siitä, että teekkarikokouksen idea on, että puhut teekkarin asioista ja niin teekkariset järjestetään niin aaltoyhteisön sisällä ja nimenomaan se, että mitä sinut sanoisi? Mielestäni on hyvä jutella näistä asioista täällä, mutta minun on pakko sanoa tälle puheenjohtajana, että mä en itse erityisen paljon, niin kuin painetaan pallon suuntaan ja toiseen, niin pidä siitä, että jos mä kutsun tänne henkilöitä pitämään teekkarista 50 niin kuin projektin, mitä nyt sanoisi, niin kuin tilannekatsausta, niin ei voi toimia silleen, että sitten tullaan pitää tilannekatsaus, joka päätetään siihen, että kerrotaan, että niin kuin, miten niin kuin asiat on väärin ja miten niin kuin yksipuolisesti kerrotaan, että miten niin kuin asiat olisi paljon paremmin ilman, että on ilman jotain ikäviä organisaatioita, kun mitään ei ole ylipäänsä vielä tehty. Et niin kuin, mä haluaisin nyt mun on pakko sanoa, että nyt mua ei ihan rehellisesti kiinnosta olla yötämyöten täällä keskustelemassa siitä, että onko AY rahaa, teekkaritoimintaa, n euroa vai n kertaa 1,5 €. Eli pidetään tämä keskustelu nyt siinä, että miten tämä teekkari, jos 150 projekti näkyy, mitä täällä tehdään, keskitytään nyt siihen, mitä ollaan tekemässä, eikä siihen, miten on ehkä vaikeaa päästä siihen, että niin kuin mitä tehdään. Antilon pointti. No, ymmärrän, että meidän aika on rajallista ja sen vuoksi me mietin, että tässä kun keskusteltiin, että miten tämä kokous voisi toimia, voisi vaikka kantaa ottavaa riittää. Mä tulkitsen, että tässä nyt AY tukee taloudellisesti juhlavuutta alustavien suunnitelmien perusteella.
4500 eurolla kokonaisbudjetista. Ja vaikka sen ei ole niin taattu hyviä sieltä, se ei ole niin kukkoilta ja edustajista ole päässyt käsittelemään, niin mun esitys olisi silti, että kokouksena tämmöinen esitys, että Tekkerikous esittää, että AY on tuettava Tekkerin 150 juhlavuotta taloudellisesti. Niin on. Ainakaan enemmän, jos mä katson tota mun siinä, missä mä ymmärrän pienen budjetointivaikeudet ja sitten se tavallaan mun ajatus on sitten, että tästä saadaan joku monet sillä, että sitten Tekkerikous on sitä mieltä ja sitten se puhutaan siellä toimiston ja hallituksen ja edustajiston kesken. Sitten tavallaan ainakin Tekkerikouksen, mutta mun mielestä, jos mä katson Tekkerikouksen kontekstissa, niin toi tuki ylioppilaskunnalta kuulostaa pienellä. Sen verran pakko todeta vielä tuosta ylioppilaskunnan ja TTR-osuudesta, että tuolla TTRn tukeen, joutun tietämään, koska on loppuun puheenjohtaja tällä hetkellä, niin TTR haettiin 100 000 euroa tukea, ja TTR sitten maksoi niin 31 500 euroa asioita, mitkä olisi ollut AY:n budjetissa niin lähtökohtaisesti muuten. Ainakin siinä TTR on toiminut hakemuksen talousarviossa, eli sen takia toi on niin pieni toi AY:n osuus tuossa. Sitten oli Max ja sitten Milja. Niin, sitten mä lähdin mieleen, jos mä nyt ymmärsin Miljan puheenvuorosta oikein, niin mitään budjettia tai mitään tällaista asiaa, ja ollaan vielä käytännössä ole olemassa, niin mä ajattelen, että mihin me voidaan tavallaan täällä vaikuttaa, jos me puhutaan asioista, joita paperilla ei ole olemassa. Ja sitten se on asia, mitä mä olen käsittänyt. No, mutta sitten ilmeisesti ensi vuoden budjetista ei ole vielä mitään virallista referoitavaa numeroa. Tässä on meidän juhlavuoden budjetti, johon alustavasti heitetään tämä vapaaehtoisesti virjassa. Niin, tämä on niin kuin esimerkiksi kun TTR taitettiin rahaa, niin siellä oli semmoinen alustava budjetti vähän samalla tavalla kuin mistä se muussakin on. Että siitä tämä varmaan on johdettu. Sitten Milja. Joo, mun eka pointti liittyy tuohon TTR:ään, mitä Onni jo mainitsikin. Ja en tiedä kaikille ihan selkeää, että TTR on tosiaan siis ylioppilaskunnan alla oleva rahasto. Eli kun TTR niin kuin varoista rahaa lähtee, niin ne lähtee sieltä ylioppilaskunnan ihan samoilta tileiltä kyllä. Eli jos haluaa lähestyä asiaa sillä tavalla, että tukeeko AY Tekkerikous 150 juhlavuotta mitenkään, niin kyllä meidän alaiset rahastot sitä tukee tällä hetkellä. Ja vastaus tuohon kysymykseen, että miten tähän asiaan pystyy vielä vaikuttaa. Erinomaista keskustellaan siitä tällä hetkellä. Olette ehkä joskus kuulleet sellaisen lausahduksen, että valmistelu on valtaa ja valmistelu on nimenomaan budjetin suhteen tällä hetkellä tapahtuu. Eli jos teidän mielestä nimenomaan se tämä rahallinen panostus vaikka Tekkeri-toimintaan versus rahallinen panostus niin kuin kaikkeen muuhun meidän toimintaan pitäisi olla se fokus, missä, mitä ylioppilaskunta tekee ensi vuonna. Niin ne tavat, millä voitte vaikuttaa tähän asiaan, on laittaa mulle esimerkiksi sähköpostia, laittaa sähköpostia osoitteeseen hallitus@ay.fi, puhu teidän edaattoreille tästä aiheesta. Ja niin kuin mä uskon, että esimerkiksi just hallituksessa, kun tästä keskustellaan, niin kuullaan tosi mielellään teidän mietteitä ja just niitä teekkaria ajatuksia, koska se vaikea pallottelu, niin kuin mitä me käydään, on just se, että missä menee tavallaan se tasapaino siinä, että ylioppilaskunta palvelee teekkareita, kyltäreitä ja artsilaisia, ja myös se, että ylioppilaskunnalla on se erityistehtävä ylläpitää niin kuin teekkarikulttuuria ja myös rahoittaa sitä. Kun kaikkea ei pysty saamaan, niin se on juurikin nyt sen valintojen ja priorisoinnin kysymys. Mikä on kaikista tärkeintä, mikä on sen jälkeen vasta seuraavaksi tärkeintä. Ja tuohon se kaikki taustainformaatio on meille niin tosi arvokasta. Et meillä on hallituksessa on teikkareita, mutta meillä on siellä myös muita. Ja se, mitä me lähestytään niitä aiheita, on tietty sen informaation valossa, mitä meillä parhaiten tiedossa on. Ja te olette parhaita edustamaan teikkareita tässä asiassa, niin tosi mielellään varmasti kuullaan teidän aiheita. Mun mielestä niin kuin, nimenomaan yksi aika hyvä tapa, miten tämä kokous voisi niin kuin todeta, niin on just se, että kokous niin kuin, on vaikea niin kuin päättää tällaista asiasta, mistä ei ole mitään esitystä. Esitys oli se, että niin kuin, käydään tämmöinen kuulumiskierros vähän niin kuin läpi. Eli ei ole tavallaan mitään niin kannanotto niin kuin esitystä esimerkiksi, mikä siis Tekkerikous voisi totta kai tehdä niin kuin kannanoton aiheesta ja niin edespäin. Mutta toistaiseksi sellaista ei ole. Ja jos se me nyt sitä tässä niin kuin aika äkkiä kirjoitetaan, niin ei sellaista niin kuin synny niin kuin tähän kokoukseen niin kuin mitenkään fiksusti. Eli mä koen, että ainut tapa, miten tässä voi järkevästi edetä siten, että tämä asia niin kuin oikeasti, että dialogia oikeasti käydään. Mun mielestä on ihan fiksua, että niin kuin tuodaan tavallaan tämmöiselle kokoukselle niin kuin jollain jossain määrin esille niitä, että mikä niin kuin se Tekkeri-toiminnan realiteetti aivan sisällä on. Se tuo niin kuin ilmi. Ja mun mielestä niin kuin nyt pitää pikkuhiljaa miettiä, että miten me päästään tässä kokouksessa eteenpäin. Että mikä on se, mitä me halutaan tässä kohdassa päättää.
Krysolipointti sitten. Joo, vastausta. Vähän rikin, kun ajattelin, että kun puhutette, että se lukee 4,5 tonnia ja se ei mietitä sitä TTR-osuutta, niin se miten AI tietenkin tukee myös rahallisesti, jos katsotaan budjettia, missä puolet melkein kaikista rahoista menee niin työntekijän resursseihin, niin siinähän menee niin tietenkin vahva taloudellinen tuki, niin kuin Mikä puhuu noista tuottajista, ja tietenkin kun ylipäätään 50 tonnia, niin oletettavasti vähän joutuu yrppäsektorikin olemaan mukana ja viestinnän sektori, vaikka onkin niitä viestintävapaaehtoisia, niin niinku sekin on taloudellinen panostus, vaikka se ei näy suoraan missään budjetissa. Toivottavasti ainakaan. Joo, sitten oli Antin pointti. Joo, kiitos. Hyviä pointteja. Se on toki aivan sisäinen toimija, mutta tähän kun pyydettiin, että jos on esitys, niin mun mielestä sillä resursseilla tässä on, niin mulla olisi esitys tekrikosista, että Aavion on tuettava tekoja 150 vuotta taloudellisesti enemmän kuin talousarviotiivistämisessä. Tuo on valitettavasti sellainen päätös, mitä niin tekoikos voi olla tuota mieltä, mutta tekoikos ei voi velvoittaa Aavion. Joo, mä ymmärrän sen. Mun pointti onkin, että voidaan tulee katsoa, ollaan tulee sitä mieltä. Se on ihan legit. Sitten Heikku, nopeasti. Joo, ihan nopeasti siitä, että mikään näistä luvuista ei ole täysin tuulista temmattu. Nämä on kaikki valmisteltu, jokaiselle löytyy joku lähde. Myös sille, että vaikka toki AY:n budjettia ensi vuodelle ei ole päätetty, niin mitä Tuomo sanoi aikaisemmin, eli esimerkiksi se, että hallitus ei ole ehdottomassa lisärahoitusta juhlavuodelle, on kuultu ihan toiminnanjohtajan suusta ensi käden kautta. Sen selvemmin sitä ehkä ei voi sanoa. Toki kaikki muut budjetointikohdat ovat auki. Esimerkiksi tuo viestintäbudjetointimäärä ei ole päätetty. Emme tiedä, saadaanko sitä perusvuoden 15 000 euron tukea perinnejuhlalle. Mutta on myös ollut keskusteluita siitä, että ensi vuonna tehdään mittavia leikkauksia yhteistoimintaan, mitkä ovat kuulostaneet siltä. Ei nämä ole nyt tällaisia, että koska me ei tiedetty, että tuleeko vai ei, niin arvioimme ikään kuin sen huonomman tilanteen mukaan, koska meidän ei ole tarkoitus myöskään tehdä tappiota tällä vuodella. Niin siksi olemme tasanneet summat niin kuin tukaa ei ole. Ja se voi myös näyttää toki vähän huonommalta kuin mitä ehkä muista on saanut. Siellä oli seuraavaksi Milja kommentti ja sen kommentin kaikki viimeiset puheenvuorot sitten tästä. Niin, alkaa tämä vielä tähän niin tavallaan raamitylitykseen. Eli hallitus seuraa tässä edustajiston tahtotilaa vuonna 2019. Edustajisto on velvoittanut AY-hallitusta siihen, että me suunnitellaan meidän taloutta pitkällä tähtäimellä niin, että me ei systemaattisesti joka vuosi lähdetä ylittämään meidän raamia. Ja se on se lupaus, jota me pidetään edustajiston suuntaan meidän ylioppilaskunnan ylimpänä päätöksentekijänä. Olette ehkä mahdollisesti myös huomanneet tässä viimeisen 10 vuoden aikana keskustelua erästä opiskelijakeskuksesta. Ylioppilaskunta on tänä vuonna tehnyt historian isomman investoinnin, jossa me ollaan sidottu meidän varoja lopullisesti 8 miljoonan euron edestä opiskelijakeskukseen. Se on sellainen päätös, joka on hyvin juurta jaksaan edustajassa käyty läpi, että sillä tulee olemaan konkreettisia vaikutuksia meidän ylioppilaskunnan tulevaisuuteen. Se näkyy esimerkiksi tämän tyylisissä ratkaisuissa. Me ollaan päätetty keväällä ostaa 8 miljoonan euron kokoinen kakku, ja se vaikuttaa siihen, että meillä ei ole tulevaisuudessa varaa ostaa esimerkiksi 70 000 euron arvoisia tikkareita joka vuosi. Ja se on arvopäätös, se arvopäätös on tehty edustajistossa ja se sitoo meidän toimintaa tulevaisuudessa. Ja niin kuin me ei sitä muuksi voida muuttaa myöskään hallituksessa. Joo, nyt mulla on puheenvuoro listassa Edvard ja Kriso. Jes. Ensimmäiseksi. Toi 4500, joka on tuossa, niin se on niinku yksinäinen luku. AY-budjetti on kokonaisuus ja sitä on vaikea niinku nähdä, että onko toi iso vai pieni numero. Niin mä en voi valitettavasti kannattaa, että toi pitäisi olla suurempi, kun mä en nähnyt koko kokonaisuutta. Jos toi on pieni, niin mä ehdotan, että tehdään jotain siihen niinku suuntaan, että ehdotetaan, että lähdetään edustajistolle, että tämä on tärkeä tapahtuma, ei tapahdu joka vuosi kuin 150, ja tätä pitää priorisoida. Ja sitten edustajistosta päättää, miten ne itse näkee parhaaksi. Koska ei, tässä ei ole mitään ideaa, me ollaan nyt joku tällä, että oh, tämä on niinku hyvä summa tai huono. Ei meillä ole mitään tietoa. Hmm.
Sitten Krisa. Mulla oli kysymys vielä, että mihin nämä siis lisäbudjetti kohdistettaisiin? Se ei tainnut näkyä, jos mä ymmärrän missään, vai olis mä lukenut jotain väärin? TTR-rahoitossa pystyy kustantamaan monta asiaa, mutta se puuttuu muun muassa just lisävapaaehtoisia, jos niitä halutaan enemmän. Ilmeisesti tuolla ei todellakaan kadeta nykyistä reikkiä tulee vapaaehtoisia, sitä viikys budjetti alkaa. Tuottaja oli kallis ja esimerkiksi AY10-vuonna oli puolikas tuottaja. Meillä on ilmeisesti, voit Samu korjata, 1/4 tuottaja ensi vuodelle. Max. Se. Ja eli työntekijäresursseja on kyllä. Eli just siihen, mitä sanoit, mitä ei niin näe siellä budjetissa tavallaan, paljonko AY:llä maksaa vapaaehtoiset, niin tukemaan sitä vapaaehtoistoimintaa, kun yhteistoimintaa muutenkin on tiettyjen asioiden johdosta. Ja tosiaan taustatietona kaikille, että TTR lähtökohtaisesti, kun se maksaa jotain tukia, niin tukia ei käytetä ihmisten palkkoihin tai niin kuin alkoholiseen virkistykseen tai tällaiseen, ja myöskään jatkuvaan toimintaan. Eli TTR, kun tästä niin kuin, vähän hattua tässä, niin kuin TTR niin kuin tästä tuosta päätti, niin pointti oli just se, että jos tyypit haluaa järjestää resinakisoja, niin järjestäkää vaan. Mutta meininkin on se, että TTR ei halua niin kuin rahoittaa toimintaa, mikä ei ole yliopistokunnan mielestä niin kuin kestävää. Ja TTR, niin kuin, niin nyt sanoisi, jos yliopistokunnan talousammattilaiset kertoo jotain lukuja TTR:lle, niin TTR uskoo niitä just sellaisina. Eli se on se syy, minkä takia että raha on aika paljon TTR:ltä, mutta se on kohdennettu kaikkeen muuhun kuin, niin kuin esimerkiksi palkkaresursseihin tai tällaisiin. Juuri näin. Ja sitä, sen lisäksi paitsi työntekijäresurssit kohdennettaisiin just siihen, skaalattaisiin isommin monia tapahtumia. Voitaisiin ottaa enemmän ulkopaikkakuntia mukaan, mahdollistettaisiin iso näkyvyys muillekin kuin vaan esimerkiksi meidän yliopiston sisällä tai niin pienemmin. Eli me kohdennettaisiin niitä muun muassa näkyvyyteen. Joo. Ja yksi asia, mikä tässä ei myöskään näyttää, sen on akilopaisuuden kompensointi. Siihen menee jonkun verran kyppää, mutta se ei näyttää sitä tällä hetkellä. Ehkä niitä on todennäköisesti tulossa parissa ainakin. Joo, mutta onko tähän vielä... Mä en kuullut, mitä sä sanoit, mikä kompensointi? Nakkivapaaehtoista tekemään, jotka tulee tekemään X tuntia. Niillä varmaan joku kaato järketään tai jotain. Mut joo. Onko vielä kommentteja, kysymyksiä? Mä sanoin, että vikat puheenvuorot viime puheenvuoron aikana, mutta onko niinku... Viimeisiä. Niin. Tulkitsin, että ei. Eli nyt pitäisi siirtyä niinku päättämään. Ja mun niinku oma päätösitys olisi se, että Tekrykous merkitsee tiedoksi niinku presentaation tästä Tekrykousta 50 juhlavuodesta. Ja niin sit mä olisin voittaa perään vaikka, että ja toivoo, että ylioppilaskunnassa... Niinku, no, ja ilmaisee, tai mitä sit sanois? Ottakaa kun mua. Ilmaisee toiveensa siitä, että teekkarin juhlimisille riittää. Niin. Mä olisin toivoa, että AY-hiitto tai... Toivoa, että yläskunnan edustajisto. Merkittävyyden teekkarin kulttuurille, että 150 vuotta sinua on tapahtumassa tai joku tämän tyyppinen. Niin. Laitetaan, okei, aloitetaan. Eli tämä on syy siihen, minkä takia pohjaesitykset on yleensä kiva juttu. Ja minkä takia yleensä, kun esitellään jotain asioita, niin niistä ei pitäisi päättää mitään, jos ei ole pohjaesityksiä. Mutta eli päätetään merkitä tiedoksi aiheesta käyty keskustelu. Ja lisäksi Tekrykous toivoo, että yliopistokunnan edustajisto ottaa huomioon Tekrykous 150-projektin jonkun tärkeän merkittävyyden yhteisön kannalta. Onko tämä sellainen päätösitys, mikä esimerkiksi hallituksen puheenjohtajan mielestä on hyvä päätösitys? Onko tämä sun mielestä sellainen, että tämä on niinku realistinen? Voit saa uudestaan toista. Eli että Tekrykous merkitsee tiedoksi aiheesta käydyn keskustelun ja presentaation sekä toivoo, että yliopistokunnan edustajisto ottaa niinku budjetista päättäessään huomioon Tekrykous 150-projektin merkityksen Tekkari-yhteisölle. Jos on vähän yhteisölle. Niin yhteisölle. Aalto-yhteisö. Joo. Tämä ei ole tämmöinen silleen kuitenkin. Joo. Se on kuitenkin muutenkin pelkästään Tekkari. Joo. Kuulostaa ehkä selvältä päätökseltä, mikä niinku hallitus voisi nyt vahvistaa. No mielestäni se kuulostaa hyvältä, että siitä tekisi vielä paremman sen tavallaan niinku konkreettiset ehdotukset siihen, että jos todetaan, että joku asia on tärkeä, no se on tärkeää, me kaikki tiedetään se. Mutta vielä, että jos tämä on tärkeää meille, niin kuinka pitkälle? Onko se tärkeämpää meille kuin palvelut yhdistyksille? Onko se tärkeämpää meille kuin Aalto-yhteisössä järjestettävät muut tapahtumat? Onko se meille tärkeämpää kuin muut ne vapaaehtoistoiminnot? Tai niinku, tämä tekee tästä keskustelusta aina hankalaa. Niin. Mä uskoisin, että toi sisältyy jollain niin kuin logiikalla siihen, että kun puhutaan, että edustajista ottaa huomioon tämä, edustajista on periaatteessa viime kädessä niin kuin tekee. Mikäs se, luotaan se päätös siis vielä kerran? Kuulostaakin merkitä tiedoksi Tekkari 150-projektin kuulumiset ja keskustelun siitä.
Kokous toivoi myös, että AY:n edustajista ottaa huomioon TK-Rosa 50 projektin merkittävyyden Aalto-yhteisölle. Selvä. Siellä on kommentti. Joo, tässä tuli Reijalta esitys, niin minä esitykselle. Mä jotenkin tulkitsin, että se esitys, oliko sinulla se, haluatko niin esittää sitä vielä? Mä en tiedä. Musta tuntuu, että kyllä se mun niin ajatus teemme on, että se on kiva, että se näkyisi siellä tämä tarve sille lisärahoitukselle, mutta sitten kun täältä tulee pointteja, niin joka oikeasti tietää, että miten se budjetointi toimii, niin ei se mun mielestä tarvitse olla juuri sillä sanotuksella. Niin, siinä me... Niin. Mä ehkä niin kuulisin myös, että mä yritän olla vaikeasti, niin se on pahasta. Mun mielestä se tuntuu kuitenkin liian yksioikoiselta se mun kanta, vaikka se on niin kuin, mun mielestä ajatus näkyy sitten läpi, niin se ei ole ehkä silleen muodottavissa. Sitten Saikulan kommentti. Niin, tässä on ehkä just, niin kuin, mitä Mirjokin sanoi, että meillä on se niin kuin budjettikatto ja se niin kuin kokonaisuus, niin tietyllä tapaa niin kuin hallituksen ja toimistoista niin loppupäässä myös edarin tarkoitus niin päättää, miten siellä ne menee. Mutta edustajista on tietenkin aina mahdollisuus päättää, että niin kuin, otetaan jotain sen niin kuin katon ulkopuolelta, jolla siinä tietyllä tapaa edustajista voisi päättää, että käytetään miljoona teekkarille 150 vuotta, jos ne oikeasti haluaa niin. Mutta että niin kuin, niin. Se on jotain, mitä niinku tästä niinku toimisto ja hallitus ei voi todellakaan tehdä. Oliko Miljan kommentti tähän Saikulle? Että se juuri mikä tässä tällaisesta budjettilaskelmasta niin ei käy ilmi se asia, missä ne AY-resurssit oikein, siis missä se raha liikkuu, mikä on just toi Krison pointti aikaisemmin. Siis 4500 euroa, se on ihan kärpäisen pierunen budjetissa. Se ei merkkaa mitään, ne on ihan siis ähkinöitä meille. Kyllä me voitaisiin laittaa tuonne varmaan vaikka 6000 euroa tai 10 000 euroa, niin se on meille se iso ongelma. Ne isot rahat liikkuu niissä resursseissa. Ne liikkuu tuottajien palkoissa, ne liikkuu muiden meidän työntekijöiden palkoissa ja heidän niissä henkilötyötunneissa, joita käytetään tähän asiaan. Ja se on niin se, ne oikeasti isot palikat, joista tässä puhutaan, koska ne tekee isoja kulueriä sinne meidän budjettiin, jolloin ei puhuta siitä, että ylitetään budjettiin niin pikkusen, vaan se ylitetään paljon silloin ja siihen sitoudutaan siinä vaiheessa, koska ei voi niin kuin, yhtäkkiä myöskään irtisanoa ihmisiin, tai ne voidaan, mutta se ottaa yt-neuvotteluita ja se ei ole kovin mukava tilanne kenellekään. Okei, okay. Pekalla oli joku pointti siellä. Joo, tässä mä mietin, että jos näiden tavallaan teekkarikokousten niin kuin lausuntoja tai niiden pääpointti on se, että me pystytään sanoa, niin kuin, että tämä on teekkariyhteisön mielipide ja ikään kuin lopputavoite, siinä voisi olla, että se niin kuin merkkaa edarissa tai jotain. Niin mun mielestä ehkä tarkoituksenmukaisempaa, että on sellainen avoin kysymys, että onko mahdollista kautta realistista. Tämä on selvästi asia, mikä on monille tärkeä, että mahdollisesti vaikka seuraavassa teekkarikokouksessa, jos sellainen järjestetään sopivassa aikafreimissä, niin tästä asiasta tuotaisiin ne informaatiot niin kuin esille, mikä niin kuin helpottaa sen, että me voitaisiin muodostaa sellainen järkevä mielipide, jonka pohjalta sanoo joku muu kuin, että halutaan antaa tukea, joka ei oikeasti tarkoita mitään tai saa mitään aikaiseksi. Niin käytännön kysymys on se, että onko mahdollista, että tästä aiheesta, joka on selkeästi monille tärkeä, tehtäisiin semmoinen järkevä informaatiopaketti, mikä olisi selvästi johonkin päätökseen tähtäävä, joka esitettäisiin esimerkiksi seuraavassa teekkarikokouksessa, jotta teekkarikokous voisi antaa konkreettisen mielipiteen, joka voisi ottaa sitä esille esimerkiksi edallissa. Niin, no, tämä varmaan aika olettavasti seuraava kokous on ensi vuoden puolella, eli silloinhan tämä budjetti ensi vuodelle on niin kuin löyty lukkoon jo. Eli se aikataulun suhteen aika haastava tämä mun mielestä, mitä Milja on tästä niin kuin Pekan pointista. Joo, se on aikataulullisesti niin kuin nimenomaan ehkä siinä se niin kuin vaikein kysymys. Että... Niin. Siellä. No, siis me voitaisiin kutsua kolle tämä kokous niin kuin vaikka heti, jolloin se pitäisi kokoontua 4 viikon päästä. Joten niin kuin, miten se suhtautuu sitten siihen niin aikatauluun? Meillä on tulossa ensimmäinen siis lähetekeskustelu budjetoinnista. Tässä on ollut viimeinen edari peruutu, joten lähetekeskustelu on aloiteltu siltä, että on kysytty edariryhmiltä mielipiteitä just näihin niin kuin erilaisiin budjettityökaluihin, että vähän niin kuin just näitä valintoja, että jos pitäisi jostain lähteä säästöjä löytää, niin ottaisitko tästä, ottaisitko tästä. Sitten on tulossa oikein lähetekeskustelu nyt 2 viikon päästä, ja sitten joulukuun edarissa, joka on 8. päivä joulukuuta, niin siellä tehdään se itse niin päätöskeskustelu tästä asiasta. Mutta se, mistä tulee niin se vaikeus tavallaan kuvata sitä meidän talouden niitä rakenteita, niin ne on niin tosi monimutkaisia ja siihen pitäisi löytää niin kuin, niitä tunteja, että joku pystyy tavallaan niin koostamaan tietoa sellaiseen muotoon,
joka olisi selkeää ja ymmärrettävää ja tavallaan just siitä tulisi paremmin välittyisi nämä, että miten ne rahavirrat muodostuu. Ja siihen mä luulen, että meillä on valitettavasti niin kuin tämä marraskuu ihan super jumissa. Just sen takia, että tässä vaihtuu edari, tässä rekrytään vapaaehtoiset ja muita niin kuin tämänhetkisiä meidän resurssihaasteita, niin mä en kyllä uskalla luvata, että me pystyttäisiin sellaista valmistelutyötä valitettavasti tällä aikataululla tekemään, koska me ei olla osattu valmistautua siihen, että sellaista tulisi. Yksi hyvä työkalu, mitä voi käyttää, on yliopiston jäsenaloitteet. Kuinka moni on kuullut niistä joskus? Niin. Yliopiston jäsenaloitteet on siis sellainen systeemi, että onko se nyt 30 henkilöä, kun vetää nimmari alle, eli tyyli, jos joku laittaa lapun kiertää täällä, niin pitäisi tulla aloite täyteen, jolla voi velvoittaa ja se voi osoittaa niin kuin edarille tai hallitukselle ja siihen pitää niin kuin vastata. Eli periaatteessa niin kuin yksi tapa voisi olla se, että TECR-kokous kerää niin kuin nimiä sellaiseen aloitteeseen, jolla niin kuin, esimerkiksi niin kuin pyydetään, että tämmöisestä niin kuin TECR-toiminnan rahoituksesta niin kuin käytäisiin aiempaa keskustelua täällä kokouksissa. Mut valitettava fakta on se, että meillä on hyvin vähän työkaluja tässä kooksessa tästä asiasta enempää päättää. Toivon, että kaikki ymmärtää sen realiteetin. Eli mun oma esitys puheenjohtajana on edelleen se, että mennään tuolla päätössysteemillä ja mä veikkaan, että yhtään kukaan tällä kooksessa paikassa ollut ei unohda tätä asiaa, ellei nyt enää ihan hirveitä perseitä jälkeen. eli niin kuin, mä väitän, että tämä asia ei nyt niin kuin jää pois tutkalta kellekään tai missään mielessä, ja mä ehdotan nyt päätään tää mun esitys, voitko lukea silti vielä kerran? Mä oon taas yrittänyt korjaa omia kielioppivirheitä. Ja jos sillä on muutosesityksiä, niin ne pitää kertoa nyt. Kokous päätti merkitä tiedoksi TECR-150-projektin kuulumiset sekä siitä käydyn keskustelun. Kokous toivoi myös, että AYY:n edustajista ottaa huomioon TECR-150-projektin merkittävyyden autoyhteisölle. Pitäisikö siihen lisätä vielä, että autoyhteisölle tulevissa budjetointipäätöksissä. Onko jollain muutosesityksiä? Käsi ylös on. Tulkitsen, että ei ole. Siirrytään päättämään. Tässä olisi haluan kiittää teitä. Reissu oli ihan hyvä. Häkkökin sisällöltä vähän semmoinen kuin mitä mä en olisi toivonut. Mutta ensi kerralla presiksit etukäteen sitten mailille. Mutta kiitos teille tästä ja tsemppiä hei Matti, se on sitten teidän ensi vuoteen. Me ollaan kyllä fiilissä tästä. Joo, tulee kyllä siisti vuosi varmasti. Yes. Siirrytään päättämään ja päätetään esityksen mukaisesti päättäneen päättyy. Sitten mä haluan tämän läppärin takas. Peistä dongle irti. Yes. Voit tehdä seuraa kokousta kyllä ihan. Muistakaa eteen, jos täällä minkä lähtee. Oli yksi kohta, mikä lisättiin vielä. Se oli tämä seuraavasta ajankohdasta päättäminen, mikä on varmaan aika hyvä käydä tässä nyt, kun on puhuttu näistä. Tämä ajankohdassa on suunnitellut tämän homman. Tuon muiden päälle. Jes, tää me käytiin. Ja sitten oli tää kohta, onko se nyt 13 seuraava TECR-kokouksen ajankohta. Vai mikä se oli se? TECR-kokouksen kokouskutsuminen. Joo. Mitä ajatuksia herää siitä? Mä ehdotan siten, että seuraava kokous pidetään 4 viikon kuluttua. 4 viikon kuluttua, eli mitä se tekee? Kalenterin mukaan. Toinen. Kato taas. No neljä sillä on se viimeinen pelis, eli otetaan täältä kalenteri auki. Ja 4 viikkoa meinaa sitä, että se olisi viimeistään toinen päivä joulukuuta. Mitä se olisi sanoa sanoo kuoksen kuolle kutsumisesta? Oliko siinä joku, että tietty määrä pitää haluta sitä? 1/3. Joo, okei. Tässä vaiheessa, ketkä haluaa, että teikäri kokous kokoontuu viimeistään kuukauden sisällä? Kädet ylös nyt. Tämä on TECR-kokouksen jäsenistä, eli kiinnostaa. Joo, eli nyt TECR-jaosto ei voi äänestää tässä. Mutta ei ole edustajista, vaan jäsenistä. Niin, eli nimenomaan killoista. Eli käydäänpäs killat nyt yksi kerrallaan läpi. Sori, tämä on vähän sääntöä. Hyvä. Erittäin hyvä pointti sieltä. Eli työjärjestyspuheenvuoroja, eikö me tämä voidaan niinku myös puhuttavaa sille, jos me kutsutaan koolle, vai onko se muuten vaan kokous? Eikö tässä pitäisi tehdä? Kokouksen voi pitää. Ja sitten, niinku, mitä sä sanoo se, pitääkö siellä olla joku niinku agenda sinne, vai onko se
Siis kyllä se voit niin kokouksen pitää. Ja niin kuin, sit jos sinne ei tule mitään, niin kukaan estä sinne mitään niin asiaa, niin sitten sit sinne vaan tullaan ja ollaan 5 minuuttia ja lähdetään menemään. Että niin kyllä kokouksen pitää. Mitäs se on jossain sanoo? Jäsenille on lähetettävä kokouskutsu sähköpostitse viimeistä 14 päivää ennen kokousta. Kokouskutsun kanssa tulee lähettää alustava esityslista ja liitemateriaalit. Joo, oliko siellä siellä kokouksen koolle kutsumisesta jotain? Joo, tuossa oli toi, mitä mainittiin tuossa. Tekkarikokouksen tulee kokoontua, jos on haluttu tai vähintään 1/3 jäsenistä sitä pyytää tekkarikokouksen jäsenistä. Selvä. Eli aletaanpa sitten käymään läpi näitä jäseniä ja ketkä sitä haluaa. Eli... Missä se? Mä yritän etsiä sitä, tätä. Tuossa on jäsen. Kysymys. Mä voisin kysyä, että onko sulla jotain ideaa, että mitä siellä käsiteltäisiin, että sitten tämä vaikuttaa merkittävästi tähän päätökseen, että haluanko olla sitä mieltä, että kokoista 4 viikon päästä vai ei. Mä uskon, että tässä tilassa on sellaisia henkilöitä, jotka on valmiita tekemään tässä tämän kokouksen jälkeen erilaista pohdintaa ja mietintää erilaisista asioista, jotka liittyy tähän juuri äsken tulleeseen asiaan. Joo. Kommentti? Joo, voisin kommentoida, että onko asioita, mitä parhaiten saadaan uudessa teekkarikokouksessa edistettyä, vai onko se esimerkiksi semmoista, mitä edustajiston suuntaan pitäisi aktiivisemmin viedä? No, teekkarikokouksessa voi kokoontua vain todeta, että ne on jotain mieltä. Jeppu, mutta tässä välissä esimerkiksi yksi sitten edustajiston kokous, jossa mystiedotapaa niin kuin menetetään sitten mahdollisuus sinne suuntaan vaikuttaa. Onko se vanhan vai uuden edellinen kokous? Kaksi uuden, yksi vanhan. Okei. Okay. No mitä tapauksessa kiltoilla? Oikeus vaatii sitä kokousta. Aletaan käymään kiltojen läpi. Haluuko arkkitehti kilta, että järjestetään kutsunkoulu teekkari kokous? Haluaa. Okei, okay, yksi. Halutaanko Atene? Haluuko Atene? En näe tarpeelliseksi. Ei näe tarpeelliseksi. Haluuko Aas? Kyllä. Kaksi kiltaa. Haluuko Fysko kilta? Haluaa. Haluuko Inkubio? Ei näe tarpeelliseksi. Haluaako kemistikilta? Kyllä haluaa. Haluaako koneisnöörikilta? Kyllä. Kyllä haluaa. Haluaako maamittarikilta? Ei näe tarpeelliseksi. Haluaako Prodeco? Joo. Prositeekkarit? Kyllä. Pojelustajakilta? Kyllä. Raksa? Joo. Aalto-yliston sähkösnöörikilta? Kyllä. Selvä. Täffä? Katsotaan mitä tulee, jos sit ei saada päätösvaltaiseksi, niin kaikki tulee tänne, mm. ei ole kokousta. Katsotaan mitä tulee siinä esityslistalla 14 päivää. Okay, eli ei vaadi. Tietokilta? Kyllä. Tietokilta 11 soistuseksi ja vaarimieskilta? Ei tarvitse paikalla ketään. Mitäs datakuilta, oliko sieltä paikalla? Ei tarvitse olla. Ei ollut jäsenpäätössä. No, nyt tämä on päätty siihen. Niin, okay, okay. Elikäs 11 kiltaa vaatii tekrikouksen kokoulu kutsumista, joka tarkoittaa sitä, että sellainen järjestyy viimeistään 4 viikon kuluessa. Ja puheenjohtajana toimin varmaan minä sitten. Sinne meni tää... Näin tänään juhlia, että viimeinen vapaat sinä kiinni. Ei se mitään. Ei se mitään. Voitte valita uudenkin puheeksi, jos haluatte. Mutta voin sen kyllä vetää. Jos te luotatte siihen, että vedän sen fiksusti, niin mä voin kyllä hoitaa sen. Haluatteko valita uuden puheeksi ennen sitä? Ihan tekit pointti. Mullakin täytyy luottua suuhun. Eihän mitään syytä soittaa, jos ei välttämättä kiltaa voi vaihtaa sitä. No niin, selvä homma. Eli merkataan, siirrytään, jos on kommentteja tästä aiheesta, hallituksen kommentteja. No mä voin ainakin itse sanoa sen, että riippuen, että mitä sinne halutaan sitten saada valmisteluksi, niin mulla on niin kuin omasta puolesta, joka sitä varsinkin liittyy niin kuin hallituksen yhteisö- ja vapaaehtoispuoleen, niin mulla on loppuvuodelle mitoitettu noin silleen ehkä 2 tuntia vapaata työaikaa. Että katsotaan, jos mä pystyn siinä yrittää auttamaan, mutta kaikkeen ei pysty. Et sinänsä niin kun, tietysti toivotaan, että siitä on hyötyä, mutta niin kun en lupaa, että toimiston puolelta pystyy siihen mitenkään liikaa resursseja tässä oikeasti marraskuun aikana antamaan. Mutta eikä siinä. Eli siirrytään päättämään. Teekkarikokous päätti, että seuraava kokous järjestetään viimeistä 4 viikon kuluttua. Ja laittakaa kaikki, jotka sitä halusi multa, niin laittakaa mulle vielä mailia
että tämä kilta haluaa sen, niin saadaan pöytäkirjaa, mitkä ne killat oli. Mulla on se listo. On vai? Okei, okay. Ei sitä tarvitse laittaa maailmaa. Eli lista siellä, ja mirkataan pöytäkirjat, nämä killat sitä pyys. Ja OSR:n mukaan niin 9 päivää ennen kokousta pitää viimeistään tuoda ne asiat etsilistalle. Ja niitä voi tulkita kokouksessa kiinni, mutta sitten ne pitää niinku tuolla merkittävällä enemmistöllä. Esimerkiksi nämä kaksi asiaa, mitkä tuotiin ihan fiksusti, niin ne oli niinku enemmistöpäätöksiä. Ja homma menee nyt silleen, että me katsotaan joku päivä tuohon 4 viikon sisälle, missä tämä kokous järjestetään. Sen jälkeen se tulee olemaan kuitenkin silleen, että 2 viikkoa ennen tulee kokouskutsu, ja sitten viikon sisällä siitä tulee esityslista. Siis 2 viikkoa ennen sitä kokouspäivämäärää, mä ilmoitan sen päivämäärän. Sitten 9 päivää ennen sitä kokousta, niin pitää viimeistään tulla kaikki asiat, niin se halutaan käsitellä. Ja sitten viikko ennen kokousta niin esityslista, niin lähetän sen teille. Oletteko kokenut, että tämä sähköpostitiedotus on toiminut? Onko tämä ollut teidän mielestä niin kuin... Yes. Hyvä. Mä oon valitettavasti kyennyt tekemään sitä lähinnä vain suomeksi, mutta toivottavasti se on toiminut. Okei. Päätetään, että kutsutaan, tai seuraava teikkarikokous kokoontuu viimeistään 4 viikon päästä. Päättäneen päätetty. Sitten siirrytään kohtaan 14. Muut esille tulevat asiat. Onko muita esille tulevia asioita? Herra. Mä haluaisin ehdottaa, että teikkarikokous päättäisi, että alkaen seuraavasta teikkarikokouksesta aakkosjärjestyksessä jokainen kiltavuorolla hoitaa kokoustarjoilun aina teikkarikokoukseen. Tämä on erittäin hyvä ehdotus mun mielestä. Laitaa hieman niin korkealle. Tämä on hyvä ehdotus. Yksi vielä. Onko tämä paikka sellainen, että tämä voisi olla seuraavakin kokous? Tämä on hyvä. Täällä ei oikeasti saisi syödä, mutta ei kerro tehdä. No, onne kukaan ei tässä kokouksessa syönyt vielä mitään tässä salissa. Ei tapahtunut vahinkoa. Mitäs muita? Onko muita esille tulevia asioita? Ei ole siis mikään kiire pois. Jos ei mitään lakin käyttöoikeuskeskustelua aloittaisi tässä. Semmoinen halusin ehkä keskustella vähän siitä, että mitä niinku muut yhdistykset on nähnyt. Tässä on meitä muutama vanhempi paikalla. Että miten te olette nähneet, ketä täällä niinku teidän mielestä on hyvä, nyt kun te olette yhden kokouksen käynyt, että pitäisikö täytyy edustaa istuvat hallitukset vai niinku vähän vanhempia edustajia, tietenkin se on jokaisen oman jäsenen niin kuin, päätettävissä, mutta mun mielestä on mielenkiintoista kuulla, että miten te olette kokenut, oletteko te niin kuin, ymmärtänyt hyvin ja pysynyt käytännössä, vai onko se tosi hyödyllistä, että niin kuin, myös sen kannalta, että mitä täällä esitellään, jos täällä esitellään niin kuin, suoraan sanottu hallitukselle juttuja, niin ihan todella turhaan joku vanhempi tulee paikalle ja ehkä tietää sit, niin kuin, ihan eri asioista. Mulle niin kuin, nämä informaatiot ihan nolla markkaa, kun mä ensi vuonna varmaan teen kouluun, enkä istumista hallituksessa. Toivottavasti teen kouluun. Mun mielestä tässä tilanteessa paras on tehdä se, mitä kiltaa tekee parhaaksi. Eli vapaa kilta saa päättää, mitä haluaa laittaa tänne edustamaan. Mun mielestä on paras ratkaisu tässä kohtaa. Ja sitten kantaa vastuuta siitä päätöksestä. Kyllä. Joo, henkilökohtaisesti tuntuu aika jänkiltä heittää nyt niin kuin vähän seuraamaan 4 viikon sisällä olemaan kokouksen joku tyyppi, joka niin kuin, ei edes tiedä kunnolla, mikä on teekkarikokous, ja silleen myöskään tehdä sitä 2 kuukauden päästä, kun on uusi hallitus. Että niin kuin, mun mielestä toi systeemi toimii, ja tässä, tai niin kuin, että tämä, että kukaan saa nimittää ne parhaaksi katsomallaan tavalla ne edustajat. Mutta niin kuin, silleen, uskon, että omassa kilassa tätä jatkuvuutta peräänkuulutetaan silloin. Joo. Muita kommentteja? Muita esille tulevia asioita? Saa sanoa, ei ihan oikeasti ole kiire mihinkään. Jos on jotain mielen päällä, niin sanokaa ihmeessä. Siellä. Tämä oli vähän kommentteja tuohon, mikä sä asiat on tyhjällä. Mä halusin vaan mainita, että kyllä, kun helpompi voisi miettiä, että tässä on se, että meillä oli pieni porukka, joka kokoontui myös rajallisilla resursseilla niin myöhään, että ei enää käytännössä siis heidän illalla. Ja meillä on ollut myös se, ehkä mun pointti täällä on niin kuin nostaa esiin se, että
tarkoitus ei ollut mitenkin ensimmäiseen teekkarikokoukseen, vaan siis sapelit kalisteelle, mutta sitten myös meidän osalta kävi se, että me valmistauduttiin huonosti ja sen takia tässä niin on varmasti myös kokouksen aikana tämmöiset, niin kuin, no meidänkin suolta voisi tehdä varmasti tehokkaammin valmistella paremmin ja sen takia niin kuin, ehkä vähän on tämmöinen kommentti, jos mä haluaisin nostaa sellaisesti esiin, että tarkoitus ei ole tuotteellisesti riitaa haastavaa, vaan että mihin tehtiin tosi näitä resursseja, että pientä valmistelua, mitä saatiin ihmisiä kasaan. Niin ei mulla ainakaan sellainen fiilis, kun tulisi tänne riitelemään, että niinku... Niin just, että ja hyvä kaiken kaikkiaan se, että jos kohta saapuu vuoron, se, että jos teillä oli jo kerran jotain juttu, mistä olisi halunnut täälläkin jo jutella nyt, niin jos tulee kokous kohta, niin tota, siis kuukauden sisällä, niin tuokaa ihmeessä nyt asioita tänne sitten sinne keskusteluun. Mutta muistakaa, että jotta niistä voidaan päättää, niin pitää olla päätösesitykset ajoissa ja vielä silleen, että niin hallituskin ehtii niistä niin jutella ja niin. Mulla on vielä kysymys, koska mä oon myös tavallaan pahoillani, että me ei valmistunut tätä meidän esimerkiksi paremmin. Mä en oikeastaan edes ollut ihan varma että siitä, että mikä on teekkarikokous. Musta tuntuu, että tämä ei näy tavalliselle AY:n jäsenelle ihan hirveästi. Mutta mä näin yhden kohdan, että ilmeisesti tämä on niinku avoin kaikille AY-jäsenille. Pitääkö tämä paikkaansa? Kuka tahansa AY-jäsen saa tulla paikalle? Jäseniä on 15 000. Joo. Ja okei, tämä tila on tosi pieni ja varmasti tämä oli helpompi mobilisoida sen takia, että on näin vähän osallistuja. Mutta eikö käytännössä on niin, että kuka tahansa kiinnostunut AY-jäsen voisi tänne osallistua? Kyllä. Niin kuin esimerkiksi teikällä. Niin. Kyllä, juuri näin. Mutta mä en olisi tiennyt tästä, ellei mä olisi kuullut esimerkiksi mun tuottajalta tästä tapahtumasta. Se on ihan... Mulla ei ole mitään hajottaa kokous on olemassa. Se on ihan, myös ihan by design, koska kilat kuitenkin on vastuussa siitä, että ne nimittää tämmöiset tyypit. Joo. Jos kiltojen hallitukset... Ja siis jos mä lähetän niinku 250 ihmisille käytännössä kaikille killoille, maille tää tulee, tässä piirretty perityksestä keväällä ja niin edespäin. Mm. Mä oon niinku pyytänyt kiltoja laittaa niinku kalenteriin silleen, että et siinä ei mitään ne muut päällä. Siinä on sitten myös aika hyvin täällä, aika hyvin niinku puiksi ja muut paikalla. Niin ei se niinku, mun mielestä ei ole mikään itseisarvo, että joku rivin jäsen voi tulla tänne vaan niinku satunnaisen ohikulkijana paikalle. Sen takia täältä esimerkiksi tallennetaan tää juttu, että voi katsoa YouTubesta selikäteen. Okei, siistiä. Se on niinku se pointti, miksi täällä on tää tallennus niinku käynnissä. Joo, kiitos. Ymmärrän. Haluaisin tuohon jatkaa vähän, vaikka tää on niinku pääosin kiltojen juttu, kun tää on niin vahvasti kuitenkin kaikkien teekkarikulttuuriin ja muuhun, niin sit se olisi aika jees, että sais muuten niinku muut Otaniemen yhdistykset myös jollain tavalla mukaan, vaikka ne ei olisi päättämässä, niin sitten ääneen, koska jos ne ei tiedä mitään tapahtuu, niin sitten siitä jää niin varmaan reippaasti puolet niin kuin Otaniemen semmoisesta seisvarjuudesta niin kuin kokonaan ilman mitään niin kuin tietoa siitä, että tämmöisiä asioita puhutaan edes. Joo, toki. Mutta mä luotan myös siihen, että yritykset propagoivat tätä jäsenistölle eteenpäin tätä tietoa, että tähdetään hakea muotoa ja se, että miten tästä tiedotetaan ja mitä, niin esimerkiksi mä tuun tämän kokouksen jälkeen laittaa palautelomakkeen, minkä kautta te voitte kaikki kokouksen osallistuneet kertoa, että koitteeksi teille tästä on helppo tiedottaa esimerkiksi teidän jäsenistölle ja niin edespäin. Onko muita kommentteja siinä? Muistais osittain tähän, että se, että tämä on asia, josta niin jos miettii, että 75%, niin se, että 10 000 AY:n teekkarijäsenelle tästä informoitaisiin, niin se hyöty, mitä siitä saadaan, että heistä sitten osa tulee tänne kuuntelemaan pelkällä läsnäolo-oikeudella, niin ei välttämättä ole sitten taas niin kuin sen haitan niin kuin arvoinen. Et tietotapaa tässä myös niin kuin luotetaan siihen, että te niin kuin teekkarikokouksen niin kuin jäseninä viette sitten teidän omissa yhdistyksissä, koska niin kuin mun matikan mukaan niin kuin kaikkien teekkarikokouksen jäsenten niin kuin verkko pitäisi aika yksi yhteen olla AY-teekkarijäsenet. Se ei tietenkään ole, koska on ihmiset, jotka ei kuulu mihinkään kiltoihin tai muihin niin kuin teekkariainejärjestöihin, mutta siinä myös tietotapaa niin kuin menee osa siitä niin kuin kokonaisuudessa sit just niin kuin teidän jäsenten kautta. Joo. No ei älä keskustele tästä enempää, niin kuin, että mitkä yritykset pitäisi kutsua tai ei. Todetaan vaan, niin kuin, kirjataan pöytäkirjaa, että käytiin keskustelua siitä, että miten tässä kokouksessa jatkossa tiedotetaan ja otetaan huomioon järjestelyissä se, että niin kuin, miten tavallaan miten tänne niinku porukkaa tulee paikalle. Mä itse tykkään siitä, että tämä on aika niinku pieni porukka siitä, että täällä voi esimerkiksi puhua suomea, ei tarvitse järjestää semmoista tulkkeja paikalle, pahoittelut teknofreinin edustajille. Niin, et se niinku helpottaa niitä järjestelyä vaan niin älyttömästi. Meikäläinenkin kuitenkin päivätöissä käyvä tyyppi, niin jos pitäisi järjestää jotain edarin kokouksen tasoisiin kokouksiin, niin jäisi kyllä järjestämättä. Mutta se on vaan mun pointti.
siellä. Ja varsinkin niin kuin tässä vaiheessa, kun pitää kuitenkin muistaa, että on ensimmäinen TK-kokous täällä ikinä, niin sille ei meidän tarvitse olla niin ankaria itsellemme, että me nyt vuosittain sitten siitä, että ollaanko valmistautunut tarpeeksi hyvin tai tiedotettu tästä 10 000 ihmiselle. Nimenomaan. Siellä. Oli kysymys siitä striimaamisesta, että onko se niin kuin jatkossa mahdollista? Voihan se tehdä, mutta mulla oli semmoinen ajatus tässä kanssa, että kun tää täällä esimerkiksi puhutaan niin kuin, eikä kokousi täällä, niin ei välttämättä haluta sitä, että jossain Otanimi-kanavalla on niin kuin live-kommentointi tästä, mitä ihmiset puhuu täällä, vaan että niin kuin, tää tallennetaan, että voi käydä katsomassa kyllä, ja on tosi tärkeää, että tämmöistä asiaa, että puhutaan niin kuin julkisesti näistä jutuista. Mutta se just, että niin kuin striimaaminen mun mielestä tuo aika vähän lisäarvoa, mutta voidaan toki tehdä, jos kuinka monen mielestä striimaaminen olisi kiva juttu. Ja se pystyy. Äänivaltaisista jäsenistä. kuinka monen mielestä on ihan ok, että on pelkkä tallenne? No niin, no. Tulkitsen, että mennään jatkossakin pelkällä tallenteella. Kuinka moni haluaisi siihen esimerkiksi tulkkauksen siihen tallenteeseen? Koska kyllä voisi laittaa tulkit tuonne puhun nauhalle, että tämä on maailman englanniksi ruotsi, jos me haluttaisiin. Niin kuin eri kokouksissa on. Kommentti. Mä ehkä kommentoisin tähän, että se striimaaminen ja tuommoiset tulkkaukset ja tämmöiset niin on ehkä oleellisempia sitten, kun oikeasti täältä alkaa tämä kokous on ottanut muotoon, niin täältä alkaa tulla vahvempaa kannanottoa asioihin. Niin siinä vaiheessa niin mä sanoisin, että on hyvä alkaa ottamaan näitä, ja sitten kun tavoittaa suurimman osan jäsenistöstä, niin pysyy perillä, mitä siellä on ollut puhuttu. Selvä homma. No tulkitsen, nyt ei ole enää muita puheenvuoropyyntöjä, niin siirrytään kohta 14, siirrytään kohtaan 15, kokouksen päättäminen. Ja päätän kokousajassa 20.25. Kiitos kaikille osallistujille. Ja muistakaa palauttaa tämä palautetta sen lomakkeen kautta, minkä mä laitan tänään vielä illalla teille mailitse. Ja jos on jotain palautetta, minkä haluatte antaa myös, niin se tulee olla anonyymi. Jos haluatte antaa palautetta niin privana, niin saa laittaa. Ja jos on jotain parhaisehdotuksia tai mitä vaan, niin laittakaa ihmeviestiä. Kiitos.